Auringon poika, seikkailuja Etelämerellä, Jack London. Ensimmäinen osa, Auringon poika. Ensimmäinen luku. Vilivaava oli ankkurissa rantasärkkäin ja ulkosärkkäin välisessä väylässä. Viimeksi mainituilta kuului heikon mainingin kohina, mutta niiden suojaama vesi oli sadan jaardin leveydeltä rannan korallihiekalle asti sileä kuin lasi. Kapeassa ja matalassa väylässä oli aluksen ankkuriketjua ulkona sadan jalan verran. Ruosteisena kiemurteli höllällä oleva ketju jättiläiskärmeen lailla elävää korallipohjaa pitkin useasti itsensä, yli kulkien ja päättyen lopulta jouten lojuvaan ankkuriin. Iso kariturska pistäytyi ruskean täplikkäänä vuoroin korallien suojaan ja sieltä pois. Muita kaloja, oudonmuotoisia ja värisiä, uiskenteli välinpitämättömästi kalahainkin kavalasti ohi uidessa, silloin turskat nopeasti pujahtivat piiloonsa. Keulakannella oli toistakymmentä mustaa miestä teakkuisen reelingin raaputtamistouhussa. Ne olivat siihen työhön kömpelöitä kuin apinat. Olivatkin hyvin apinamaisia, aivan kuin jotakin isoa esihistoriallista apinalajia. Niiden silmissä oli apinan surumielinen ilme, ja puvuttomina ne olivat alastomampia kuin mikään apina. Mutta koristeltuja ne olivat enemmän kuin apinat konsanaan. Lävistetyistä korvista roikkui lyhyitä savipiippuja, kilpikonnan kuorirenkaita, puunkappaleita, ruosteisia nauloja ja tyhjiä kiväärin patruunia. winchester kaliberin suuruinen reikä oli pienin niiden korvissa, suurimmat olivat tuumia läpimitalleen, ja joka korvassa oli kolmesta puoleen tusinaan reikiä. Nenän läpi oli pujotettu siloitetusta luusta tai kivettyneestä simpukankuoresta tehtyjä puikkoja. Erään rinnalla riippui valkoinen ovenripa, toisella kahvikupin korva ja kolmannen rinnalla herätyskellon messinkiratas. He pakisivat omituisella falsettiäänellä eivätkä yhteensä tehneet enempää työtä kuin yksi valkoinen merimies. Perässä, aurinkokaton alla, oli kaksi valkoista miestä. Kummallakin oli yllään kuuden pennyn aluspaita ja miehustalla kangaskappale. Vyössä revolveri ja tupakkamassi hiki oli heidän pintaansa muodostanut myriadeja vesihelmiä. Siellä täällä oli hikivirtoja, jotka tipahtelivat kuumalle kannelle ja haihtuivat miltei heti. Laiha, tummasilmäinen mies pyyhki otsaltaan sormiensa hikeä ja pudisti sitä kädestään väsyneesti kiroten. Uupuneena ja toivottomana hän katseli merelle päin yli ulkoriuttojen ja sitten rannikon palmujen latvoihin. Kello on jo kahdeksan, puolipäiväksi tulee helvetin kuuma, hän valitti tulisi edessä siunattu tuuli. Eihän täältä päästä ollenkaan lähtemään. Toinen, solakka saksalainen, jolla oli oppineen kookas otsa ja veltostuneen heikko leuka, ei välittänyt vastata. Hän tiputteli kininjauhetta savukepaperiin. Pyöritteli sitä puolensataa graania suppiloon ja kaatoi kurkkuunsa nieleksien sen ilman vettä. Olisipa vähän viskiä, sanoi edellinen mies huohottaen noin neljännes tunnin väliajan jälkeen ja sama aika kului, ennen kuin saksalainen vastasi välinpitämättömänä. Olen kuumeessa ja ihan lopussa. Jätänpä sinut, Griffith, kun päästään sydneyhin. Enkä lähde enää tropiikkiin. Olisipa minun ollut tiedettävä tämä, kun kontrahdin kirjoitin. Eipä ole sinusta ollut paljoa perämieheksi, vastasi Griffith, liian kuumissaan voidakseen puhua kiivaasti kun kuulivat kuvutun rannalla, että olin ottanut sinut, nauroivat kaikki. Mitä, Jakobsenin? Sanoivat. Et voi piilottaa pisaraakaan, et viinaa etkä karbolihappoa, jota hän ei nuuskisi käsiinsä. Ja kyllä oletkin maineesi ansainnut. Enpä ole itse saanut ryppyäkään sinä, kun kiskoit naamaasi koko varaston. Jos olisit kuumeessa niin kuin minä, niin ymmärtäisit, vikisi perämies. Enpä minä sitä itke, vastasi Griffith. Jospa vain Jumala lähettäisi ryypyn, tai tuulen, tai mitä tahansa. Huomenna se tulee minun kuumekohtaukseni. Perämies tarjosi hänelle kiniiniä. Pyöritellen itselleen 50 kraanin annoksen hän heitti sen suuhunsa ja nieli kuiviltaan. Herra Jumala, hän huokasi. Minä uneksin maasta, jossa ei olisi kiniiniä. Helvetillistä ainetta olen sitä aikoinani nieleskellyt tonnimääriä. Taas tähyyli hän taivaalta tuulen merkkejä. Tavalliset purjetuulen pilvet olivat näkymättömissä, ja aurinko, vielä alhaalla meridiaaneen kiipeämismatkallaan, muutti kaikki pilvet hehkuvaksi pronssiksi. Sen kuuman ihan näki samoin kuin tunsi nahassaan, ja turhaan griffit etsi helpotusta rannalle päin tähyämällä. Valkoinen ranta häikäisi pistävästi hänen silmiään palmut, aivan liikkumattomina, kuvastuivat latteina taajan viidakon virkistämätöntä vihreää vasten ja näyttivät korttikuvilta. Pienet mustat pojat, jotka leikkivät alastomina auringon ja hiekan hehkussa, ärsyttivät aurinkokipeää miestä. Hän tunsi helpotusta, kun eräs niistä juostessaan kompastui haaleaan veteen. Keulasta kuuluva huudahdus saattoi miehet katsomaan merelle päin. Läheisen niemekkeen takaa tuli neljännesmailin päässä pitkä musta kanootti näkyviin. Koomapoikia lahden takaa arvasi perämies. Muuan mustista tuli peräänpäin astellen kuumaa kantta pitkin kuin se ei olisi polttanut ensinkään. Tämäkin ärsytti Griffithsiä ja hän sulki silmänsä. Mutta hetipä ne taas avautuivat. Valkoherra olla koomapoika kanssa sanoi musta. Molemmat miehet olivat samassa jalkeilla ja tuijottivat kanoottiin päin. Perässä näkivät he valkoisen miehen pettämättömän sombrerohatun. Nopea hätäännys näkyi perämiehen kasvoilla. Se on Griff, sanoi hän. Griffit katsoi kauan, sitten pääsi häneltä kiukkuinen kirous. Mitä se täällä tekee, kysyi hän perämieheltä, pistävältä mereltä ja taivaalta, auringon säälimättömältä helteeltä ja koko tulikuumalta, liikkumattomalta kaikkeudelta, johon hänen kohtalonsa oli kytkeytynyt. Perämies nauraa hihitti. Sanoinhan, että siitä pääse, sanoi hän. Mutta Griffith ei kuunnellut. Ja niin rikas kuin onkin, tulee hän tänne kuin verojen ryöstäjä. Hän purki sisuaan, miltei raivosta suunniltaan hänellä on lastittain rahaa, hän on täynnäin rahaa, hän halkeaa rahaansa. Hänhän myy yringaplantaasinsa 300 000 punnasta. Vel kertoi ollessamme viime kerran päissämme kuvutulla. Miljoonia ja miljoonia hänellä on, ja kuin sylok hän velkoo minulta summaa, jolla voisi piippunsa sytyttää. Hän käännähti perämieheen päin. Sanoidan sinä. Mutta sano taaskin. Mitä sinä taas sanoitkaan hänestä? Minä sanoin, että huonosti tunnet hänet, jos luulet pääseväsi Salomonin saarilta hänelle maksamatta. Tämä Grief on piru itse, mutta hän on suora mies. Minä tiedän. Minähän sanoin, että hän saattaa heittää tuhannen menemään huvikseen, mutta tappelee kuuspennisestä kuin haikala ruosteisesta rasiasta. Minä sanon, että tiedän. Antoihan hän balakulansa Queenslandin lähetysasemalle, kun ne menettivät Evening Starinsa San Cristobalissa, ja Balakula oli kolmen punnan laiva, jos se oli penninkään arvoinen. Ja pieksi hän Hans Rothersin pyörryksiin kahden punnan ja kymmenen shillingin erotuksen takia, kun Rothers vielä yritti sysätä sitä hänen tiliinsä. Iskeköön Jumala minut sokeaksi, kirosi Griffith voimat omassa raivossa. Perämies jatkoi esittelyään minä sanon, että vain suora mies voi hänet voittaa, mutta eipä ole Salomoneilla sitä miestä, joka sen tekisi. Meikäläiset eivät hänelle mahda mitään. Olemme siksi mädät läpeensä. Sinulta jäi 1200 gineaa maksamatta hänelle. Maksa, niin että pääset hänestä rauhaan. Mutta Griffith puri hampaansa yhteen ja veti ohuet huulensa tiukasti niiden päälle. Minä näytän hänelle, mutisi hän, enemmän itselleen ja auringon hehkuvalle tulipalolle kuin perämiehelle. Hän kääntyi ja oli lähteä alas, mutta kääntyi takaisin taas. Kuule, Jaakobsen. Hän ei ennätä tänne neljännes tuntiin. Oletko sinä minun mieheni? Pysytkö sakissa? Totta kai. Olenhan juonut sinun viskisi. Mitä aiot tehdä? en aio tappaa häntä, jos se ei ole tarpeellista. Mutta minä en maksa. Ymmärrätkö? Jakobsen kohautti olkapäitään, tyynesti mukautuen kohtaloonsa, ja Griffith meni kannen alle. Toinen luku. Jakobsen seurasi silmin kanootin tuloa maatalan särkkäin takaa. Se poikkesi niiden aukosta sisään. Griffith tuli kannen alta oikeassa peukalossa ja etusormessaan musteen tahroja. 15 minuutin kuluttua tuli kanotti laivan viereen. Sombreropäinen mies nousi. Hallo, Griffith, sanoi hän. Hallo, Jakobsen. Käsilaivan laidalla sanoi hän miehilleen, pojat, seis nyt. Hänen heittäytyessään ylös, yli laidan ja astuessaan kannelle näkyi hänen näennäisesti painavassa ruumiissaan kissamaisen notkeuden ilmaus. Kuten toisetkin, oli hän vähissä vaatteissa. Halpa aluspaita ja valkoinen vaate lonkilla eivät peittäneet kaunisrakenteesta ruumista näkymästä. Hänellä oli vankat lihakset, mutta ei hän ollut mikään lihasrykelmä. Ne olivat pehmeästi kaartuvat ja liikkuessaan lioukuivat ne pehmeästi ja solevasti joustavan, päivettyneen pinnan alla. Hehkuvat auringot olivat pahtaneet hänen kasvonsakin tummiksi kuin espanjalaisen. Keltaiset viikset tuntuivat olevan vieraassa ympäristössä ja kirkkaansiniset silmät panivat niihin katsojan vavahtamaan. Oli vaikea uskoa, että tämän miehen pinta oli kerran ollut vaalea. Mistä teidät tuuli toi, kysyi Griffit käsiä puristettaessa. Luulin teidän olevan Santa Cruzissa. Minä olin siellä, vastasi äsken tullut. Mutta purjehdimme nopeasti. Vonde on tuolla Gooman poukamassa tuulta odottamassa. Bushmannit kertoivat täällä olevan kuunarin, ja minä pistäisin katsomaan. Mitäs kuuluu? Eipä paljoa. Koprakasat miltei tyhjät, eikä puolta tusinaa norsun lupähkinöitä. Naiset ovat kaikki kuumeessa, eivätkä miehet saa niitä raahatuksi takaisin suolle. Sairasta väkeä. Pyytäisin ryypyille, mutta perämies on ennättänyt juoda jo viimeisenkin pullon. Tulisi vain tuulta. Grief katseli tiukan huolettomasti kumpaakin ja nauroi. Minulle tämä tyven teki hyvää, sanoi hän. Pääsin hän teitä tapaamaan. Päällysmieheni kaivoi esille sen teidän pienen lappunne, ja minä otin sen mukaan. Perämies hiipi hiljaa pois jättäen laivurin katsomaan kiusaajaansa silmiin. Ikävä kyllä, Grief, hiton ikävä, sanoi Griffith, mutta minulla ei ole sitä rahaa nyt. Saatte antaa minulle vähän aikaa vielä. Griff nojasi kajutan ovenpieltä vasten, kasvoillaan kiusaantuneen hämmästyksen merkit. "Sehän on helvetti", sanoi hän. "Kuinka ihmiset oppivat täällä Salomoneilla valehtelemaan? Ei ole totuutta heissä." Sekin kapteeni Jensen olisin voinut vannoa, että hän on rehellinen mies. Vain viisi päivää sitten hän sanoi minulle: "Tahdotteko tietää mitä hän sanoi?" Griffit nuoleksi huuliaan. "Antakaa tulla." Niin, hän kertoi teidän myyneen, myyneen kaiken pois ja tekevän lähtöä Uusille Hebrideille. Helvetin vale, kiljaisi Griffit. Griff nyökkäsi. Sitähän minäkin. Olipa sillä otsaa kertoa, että oli ostanut kaksi asemaa teiltä, Maurin ja Kahulan. Oli maksanut teille 1700 kultasovereignia kimpsuista ja kampsuista, tynnyreistä, hyvästä tahdosta, kauppatavarasta, kreditistä ja koprasta. Griffitsin silmät kapenivat ja välähtivät. Liike oli tajuton ja Griff huomasi sen silmissään välinpitämätön ilme. Ja Parsons, asiamiehenne hikkimavilla, kertoi fulkrumyhtiön ostaneen teiltä sen aseman. Mitä varten hän olisi valehdellut? Griffit, auringon ja kuumeen vallassa ollen, räjähti. Hänen henkensä kaikki katkeruus kohosi hänen kasvoilleen ja veti hänen suunsa vinoon. Kuulkaas nyt, Grief, mitäs tässä näytellään. Te tiedätte, ja minä tiedän, että te tiedätte. Pysytään sillä pohjalla. Minä olen myynyt, ja teen juuri lähtöä. Mitä aiotte tehdä te? Grief kohautti olkapäitään, eikä hänen kasvoillaan näkynyt päättäväisyyden vivahdustakaan. Hänen ilmeensä oli ihan neuvoton. Ei täällä ole lakia, julisti Griffith etunsa. Tulagi on 150 mailin päässä. Minulla on selvät paperit ja olen omalla aluksellani. Ei mikään estä minua lähtemästä. Ei teillä ole oikeutta estää minua sillä syyllä vain, että olen teille jonkun lantin velkaa. Ja hitto vieköön, että te minua pidätäkään. Pistäkää se piippuunne. Tuskaisen hämmästyksen ilme Kriefin kasvoilla syveni. Ette kai tarkoita, että aiotte petkuttaa minulta ne 1200 griffit. Juuri sen aion tehdä, vanha rehju. Eikä siinä auta kovat sanat. Tuuli on tulossa. Teidän on paras kiivetä yli laidan ennen kuin lähden tai jää kanoottinne alle. Tosiaankin olette melkein oikeassa. En voi teitä pidättää. Grief tavoitti laukkua, joka riippui hänen revolverivyönsä vierellä, ja veti esille joitakin ryppysiä virallisen näköisiä papereita. Mutta ehkäpä tämä pidättää teidät. Siinä on töskää teidän piippuunne. Polttakaa pois vaan. Mitä siinä on? Amiraliteetin tuomio. Uusille hebrideille pako ei teitä pelasta. Tämä voidaan panna täytäntöön missä vain. Griffith epäröi ja nielaisi katsottuaan asiakirjaan. Otsa rypyssä harkitsi hän tätä asiain uutta käännettä. Sitten, äkkiä, hän katsahti ylös ja sanoi oikoisesti. Olitte pauvelampi kuin luulinkaan, mies. Saitte minut satimeen. Minun olisi pitänyt tietää eikä yrittää peijata teitä. Jakobsen sanoi, etten voisi. Ei uskonut häntä. Mutta hän oli oikeassa, ja oikeassa olette tekin. Minun rahani ovat tuolla alhaalla. Tulkaa sinne ja teemme välit selviksi. Hän lähti kajutan ovelle päin, astui sitten sivuun ja laski vieraansa edelle, samalla katsahtain merelle päin, missä nouseva tuuli juuri pani merenpinnan tummana karehtimaan. Vetäkää ankkuri kireälle, sanoi hän perämiehelle. Nostakaa purjeet ja olkaa valmiit lähtöön. Oh, enpä välitä, vaikka jäinkin kiinni likaisen tempun yrittämisestä, sanoi Griffit ylimielisesti. Istahtaessaan perämiehen makulaverille kajuutassa, pienen pöydän ääreen huomasi Griff revolverin perän pistävän esille pieluksen alta. Pöydällä, joka riippui saranain varassa seinästä, oli kynä ja paperia sekä kulunut lokikirja. Olen ollut tropeikissa liian kauan. Olen sairas mies, kirotun sairas mies. Ja viski ja aurinko ja kuume ovat tehneet minut moraaliltanikin sairaaksi. Ei ole mitään liian alhaista minulle nyt, ymmärränpä hyvin, miksi neekerit syövät toisiaan ja ottavat toisiltaan pään ja muuta sellaista. Voisin tehdä niin itsekin. Niinpä pidänkin yritystäni päästä teille tuota pikkusummaa maksamasta varsin vähäpätöisenä temppuna. Tahtoisinpa tarjota teille ryypyt. Griff ei vastannut ja toinen oli touhuissaan yrittäen saada auki isoa ja moninaarmuista kassa-arkkua. Kannelta kuului falsettiäänisiä huutoja ja pyöryköiden kitkunaa sekä mäjähdyksiä mastain merimiesten kiskoessa ylös isoa purjetta ja halkaisia. Griff katseli isoa torakkaa, joka asteli likaisella maalauksella. Griffit kirosi ja kantoi kassa-arkun portaille paremmin nähdäkseen. Hänen seisoessaan näin, selin vieraaseensa kumartuneena yli kassa-arkun, hänen kätensä äkkiä ampuikin käsiksi pyssyyn, joka oli asetettu portaiden vierustalle, ja samassa hän pyörähti ympäri. Älkääpäs liikahtako nyt, komensi hän. Grief hymyili, kohotti kulmakarvansa kujellisesti ja totteli. Hänen vasen kätensä oli vuoteella, oikea nojasi pöytään. Hänen revolverinsa riippui oikealla puolella näkyvissä. Mutta hän muisti sen toisen, vuoteella olevan revolverin. Ho, irvisteli Griffith. Kaikki te olette Salomonin saarilla saanut hypnotisoiduiksi, ettepä minua. Nyt heitän teidät ulos aluksestani vangitsemiskäskyinenne, mutta sitä ennen on teidän tehtävä jotakin. Nostakaa ylös tuo logikirja. Toinen katsahti uteliaana logikirjaan, mutta ei liikahtanut. Minä sanoin teille, Grief, että minä olen sairas mies, ja minä voin ampua teidät yhtä helposti kuin tapan torakan. Nostakaa ylös tuo lokikirja, sanon minä. Sairaalta hän näyttikin, laihat kasvot vääntyivät hermostuneesti kuvastaen hänessä kiehuvaa raivoa. Grief nosti kirjan sivuun. Sen alla oli paperiarkki, jolle oli jotakin kirjoitettu. Lukekaa se, komensi Griffit. Lukekaa ääneen. Griff totteli, mutta hänen lukiessaan alkoivat hänen vasemman kätensä sormet hyvin hitaasti ja kärsivällisesti hiitiä pieluksen alla olevaa asetta kohti. Viilivaa valuksella Bombi Biktissä, Annan saarella, Salomoneilla, hän luki. Tietäkööt kaikki tämän kautta, että minä täten kuittaan, saatuani täyden arvon, kaikki saatavat, mitä Harrison J. Griffith on minulle ollut velkaa, ja on hän tänään maksanut minulle 1200 puntaa sterlinkiä. Tuo kuitti kädessäni, irvisteli Griffith, ei teidän amiraliteetin tuomionne ole sen paperin arvoinen, mille se on kirjoitettu. Kirjoittakaa alle. Ei siitä mitään hyvää lähde, Griffith, sanoi Grief. Pakonalaisena allekirjoitettu paperi ei ole lain edessä pätevä. Mikä teitä sitten estää kirjoittamasta? Oh, eipä mikään, säästäisin vain teiltä kiusoja olemalla kirjoittamatta. Griefin sormet olivat päässeet revolverin asti, ja hänen puhuessaan sekä leikkiessään oikealla kädellä kynällä alkoi vasen käsi hiljaa ja huomaamattomasti vetää sitä lähemmä. Kun hänen kätensä vihdoin tarttui siihen, pitkä keskisormi liipasimella ja etusormi sylinterin ympärillä, ihmetteli hän, kuinka voisi onnistua vasemman käden pikaammunnassa. Älkää minusta huoliko, ivaili Griffith, Muistakaa vain, että Jaakobsen todistaa nähneensä minun maksavan teille rahat. Kirjoittakaa siis, kirjoittakaa täysi kuittaus ja alle David Grief ja päivämäärä. Kannelta kuului nuora pyöryköiden kolina ja reivinuorain ratina purjeita vasten. Kajuutassakin tuntui, kuinka villivaav kallistui, kääntyi tuuleen ja nousi pystyyn. David Grief yhä viivytteli. Keulasta kuului halkaisijan koukkujen kilke, pieni alus kallistui taas, ja kajutan seinän takaa kuului veden solina. Joutukaa nyt, ankkuri on nostettu, huusi Griffith. Hyssyn suu oli suoraan griefiä kohti ojennettuna neljän jalan päässä, kun hän päätti toimia. Hyssy heilahti Griffithsin pitäessä tasapainoa vihurin epätasaisesti heilautellessa alusta. Griff käytti sitä hyväkseen, oli kirjoittavinaan ja samassa räjähti toimintaan kuin kissa. Samalla kuin hän kumartui alas ja lennähti eteenpäin, lensi hänen vasen kätensä pöydän alitse esiin ja niin tarkka oli sormen painallus liipasimeen, että luoti lähti juuri revolverin suun kohotessa eteenpäin. Mutta eipä ollut hidas griffitskään. Hänen aseensa suu tipahti kyyristyneen miehen mukaisesti ja yhtä aikaa laukesivat pyssy ja revolveri. Griff tunsi luodin raapaisevan hartiaansa ja tiesi itse ampuneensa ohi. Hänen vauhtinsa toi hänet Griffithsin eteen, ennen kuin toista laukausta ennätettiin ampua, ja hän sulki tämän sylinsä puristaen molemmat pyssyä pitelevät kädet itseään vasten. Revolveri oli yhä hänen kädessään, ja hän ohjasi sen suun toisen vatsaa vasten. Kiukuissaan hän jo kohotti hanaa, kun kiukkunsa laantuikin, ja hän hillitsi itsensä. Ulkoa kuului hänen koomapoikiensa suuttuneita huutoja. Kaikki kävi sekunnissa. Pysähtymättä hän kohotti Griffithsin syliinsä ja kiiti tämä mukanaan kannelle. Hän tuli häikäisevään päivänpaisteeseen. Musta mies seisoi irvistellen peräsinrattaan ääressä ja villivaav kallistui tuulessa ja kiiti eteenpäin. Hänen koomakanoottinsa oli jäämässä nopeasti jäljelle. Griff käänsi päänsä. Keskilaidalta juoksi perämies revolveri kädessä häntä kohti. Kahdella loikkauksella, sylissään yhäkin avuton griffit, Griff hyppäsi mereen. Toisiinsa kietoutuneena miehet menivät veden alle, mutta Griff, nostaen polvensa nopeasti toisen rintaa vasten, irroitti syleilyn ja painoi toista alas. Molemmat jalat griffitsin hartioilla hän potkaisi tämän vielä syvemmälle ja kohosi itse pinnalle. Tuskin oli hänen päänsä pistänyt esille vedestä, kun läiskäys veden pinnassa ja toinen jalan päässä hänen päästään ilmaisi, että Jaakobsen osasi käyttää revolveria. Ei ollut aikaa ampua kolmatta laukausta, sillä täytettyään keuhkonsa ilmalla sukelsi Grief jälleen. Veden alla hän ui, kunnes näki yllään kanootin ja poreita synnyttävät melat. Kun hän nousi siihen, käänsi villivav tuuleen. Vosi, vosi, huusi Grief pojilleen. Pojat, nyt pian rantaan. Kaikessa häpeämättömyydessään hän käänsi selkänsä taistelulle ja kiiti suojaa hakemaan. Vilivavin täytyi ensin ottaa kapteeninsa ylös ja siinä se menetti aikaa. Kanootti kiiti täyttä vauhtia päin rantaa ja sen väki kaapaisi kivakasti yli sannan kohti puiden suojaa. Mutta ennen kuin he ennättivät sinne, pöllähti santa heidän edessään kolmasti. Sitten he sukelsivat viidakon kätköön. Grief seurasi silmillään tarkasti, kuinka Villivaav laski ulos väylästä ja sitten hellittäen purjeet lähti etelää kohti. Ja sen kadotessa niementaa oli latvapurje kohotettu. Muuan hänen koomapojistaan, lähes 50 ikäinen mies, jonka pinta oli täynnä hirveitä ihotautien ja tappeluiden haavoja ja arpia, katsoi häntä silmiin ja irvisti. Helkkari, selitti mies, vieras kapteeni teille kiukku. Grief nauroi ja johti joukkonsa rantaan kanootille. Kolmas luku. Kuinka monta miljoonaa David Griefillä oli, sitä ei kukaan Salomonin saarilla tietänyt, sillä hänen omaisuuttaan oli kaikkialla pitkin eteläistä tyyntämerta. Samoalta uuteen Gineaan ja pohjoiseen päiväntasaajalle asti oli hänen plantaasejaan. Hänellä oli helmenpyyntilupia Paumotusaarilla. Vaikka hänen nimeään ei näkynytkään, oli hän se saksalainen yhtiö, joka kävi kauppaa ranskalaisilla Markveesa saarilla. Kauppa-asemia hänellä oli joka saariryhmällä, ja niiden väliä kulkivat hänen lukuisat laivansa. Hän omisti asemia niin kaukaisia ja pieniä, että pienimmät kuunarit ja jahdit kävivät niiden yksinäisten asiamiesten luona vain kerran vuodessa. Sinnissä, Kastleri-kadun varrella, olivat hänen konttorinsa erään talon kolmannessa kerroksessa mutta harvoinpa hän siellä oli. Mieluimmin hän näet kierteli saarilla etsien uusia rahansijoituspaikkoja, tarkastellen ja ravistellen hereille vanhoja sekä eläinseikkailuja ja hauskuuksia tuhansissa oudoissa tilanteissa. Hän osti suuren kavonnehöyryn hylyn pilahinnalla ja onnistui saamaan sen ylös, mahdottomana pidetty temppu, joka teki puhdasta neljännesmiljoonan. Lusiadeille hän istutti ensimmäisen kumipuun kaupan tekotarkoituksessa, ja Boraboralta hän poisti Etelämeripuuvillan ja pani iloiset saarelaiset työhön kaakaota viljelemään. Hän se otti haltuunsa hylätyn lallukoaan saaren ja vei sinne polyneesialaisia Ontonjavan korallisaarelta sekä istutti 4000 akrea kookospuita. Tahitin sotaiset heimot hän lepytti ja sieppasi suuren osan hikihun fosfaattisaaresta. Omat laivat hankkivat hänelle värvättyä sopimustyöväkeä, kuljettivat Santa Cruzin poikia uusille hebrideille, uushebridiläisiä vankeille ja malaitan ihmissyöjiä uuden Georgian plantaaseille. Tongasta Gilberteille ja kaukaisille Lusiadeille hänen pestauslaivansa kampasivat saaria työväkeä hakien. Hänen aluksensa kyntivät kaikkia valtameriä. Kolme hänen höyrylaivaansa suoritti säännöllisiä vuoroja saarten välillä, mutta niissä hän ei juuri välittänyt matkustella, vaan mieluummin käytti vapaampaa ja alkuperäisempää purjealusta. Vähintään 40 ikäinen hän oli, mutta näytti tuskin 30 vuotialta. Rannalla maleksiat muistivat vielä hänen tulonsa saarille parikymmentä vuotta sitten, jolloin keltaiset viiksenhaivenet työntyivät silkkisinä hänen huulestaan. Toisin kuin muut valkoiset miehet hän oli tropeikissa siitä syystä, että hän piti siitä. Hänen ihonsa suojaavat pigmentit olivat mainiot. Hän oli syntynyt aurinkoon. Yksi kymmenen tuhannen joukossa hän oli, mitä tuli pahteen kestämiseen. Näkymättömät ja nopeat valonsateet eivät häneen pystyneet. Muut valkoiset miehet olivat onnettomia. Aurinko pisti läpi heidän ihonsa, raadellen ja tuhoten kudoksia ja hermoja, kunnes heidän ruumiinsa ja sielunsa oli sairas, ja silloin he heittivät kymmenet käskyt hiiteen, vajosivat petomaisuuteen, joivat itsensä aikaiseen hautaan tai mellastivat niin pirullisesti, että sotalaivoja täytyi lähettää heitä kurissa pitämään. Mutta David Griff oli oikea auringon poika ja menestyi kaikissa toimissaan. Hän vain ruskettui vuosien vieressä, mutta hänen ihonsa ruskeassa hohti kultainen vivahdus kuin polyneesialaisten pinnassa. Hänen siniset silmänsä säilyttivät sinensä, hänen viiksensä pysyivät keltaisina, ja kasvojen piirteet olivat sellaiset kuin ne olivat olleet vuosisatoja hänen englantilaisessa rodussaan. Ja englantilainen hän oli vereltään, mutta ne, jotka luulivat tietävänsä, väittivät, että hän ainakin oli Amerikasta syntyisin. Eikä hän toisten lailla tullut Etelämereltä hakemaan rahoja omaan kotilieteen ja satulaan, vaan toinen mukanaan. Paumotusaarille oli tullut. Pienoisella kuunariahdilla, sen isäntänä ja omistajana hän tuli nuorukaisena romanttisia seikkailuja etsimään tropeikin aurinkoisilta teiltä. Ja tuli hirmumyrskyssä, jonka jättiläisaalot heittivät hänet jahteineen päivineen kookosviidakkoon 300 jardin päähän rannasta kuusi kuukautta myöhemmin pelasti hänet helmenpyytäjä Kutteri. Mutta aurinko oli mennyt hänen veriinsä. Tahitissa hän ei noussutkaan laivaan kotiin lähteäkseen, vaan osti kuunarin, täytti sen kauppatavaralla ja rihkamalla sekä lähti risteilemään vaaralliselle arkipelakille. Ja samalla kuin kultainen kullanvälke imeytyi hänen pintaansa, virtasi se ulos hänen sormenpäistään. Kosketuksellaan hän loi kultaa mutta hän pelasi peliä, ei kullan takia, vaan pelin. Se oli miesten peliä, raakaa leikkiä ja kiivasta kisailua seikkailijain kanssa, jotka olivat hänen omaa vertaan ja puolen Euroopan verta ja muun maailman verta, ja se oli hurjaa peliä, mutta sen yläpuolella oli hänen ihastuksensa kaikkeen, mikä muodostaa etelämereläisen merenkulkijan elämän, särkkäin tuoksu, eläväin korallien loppumattomat. Ihmeet peilikirkkaissa laguuneissa roihuavat auringonnousut räikeine väreineen, jotka säännötön taituruus oli esille loihtinut, palmutuksuiset saarennot turkoosisyvyyksien yllä, purjetuulen vilvoittava viini, aaltoilevan meren vyörynä, kannen kohoilu hänen jalkainsa alla ja yllään pingoitettu kangas, kukkakiehkuraiset ja kullanvalkkeiset polyneesian miehet ja neidot. Puolittain lapsia ja puolittain jumalia, jopa melaneesian ulvovat villit, päänpyytäjät ja ihmissyöjät, Puolipirut ja täyspedot. Ja niin tämä auringon suosikkipoika, monien miljoonaan mies, pelkästä yltäkylläisen voimansa ja elämänilonsa pakosta pelasi peliään Harrison J. Griffithsin kanssa mitättömistä lanteista. Tämä oli hänen intohimonsa, päähänpistonsa, hänen itsensä ja hänen aurinkoisen voimansa ilmaus, leikki, pila, jossa henki oli pelin riemun panttina. Neljäs luku. Aikaisin aamulla kulki Vondö lähellä Kuadalkanarin rantaa. Se liikkui hitaasti rantatuulen nukahtavan huokunan vetämänä. Idästä nousevat pilvet lupasivat kakkoispasadin nousua vanhoine vihureineen ja sadekuroineen. Edellä, samaa rantaväylää, purjehti pieni alus. Se ei ollut villivaav, ja Vonderin kapteeni Ward ilmoitti merilasejaan laskiessaan sen nimeksi Kauri. Grief, joka juuri nousi alhaalta, huokasi, olisipa se ollut villivaa. Ette tahtoisi myöntää hävinneenne, nauroi toverillisesti Denby, päällysmies. Enpä tietenkään. Grief pysähtyi ja nauroi herttaisesti. Sainpa tuntea, mikä raakalainen se Griffit on, ja kierroppa se osasi olla eilen. Kirjoita, sanoi, kirjoita täysi kuittaus ja päivämäärä. Ja Jakobsen, se pieni rotta, oli sen perhanan puolella puhdasta merirosvousta, ihan kuin valiheisin heisin päivinä. Jolle te olisi isäntäni, niin tahtoisinpa hieman valistaa teitä, sanoi kapteeni Wood. Sylkekää suustanne mitä mielessänne on, kehoitti Grief. Niin rikkaan kuin teidän on hullua panna sellaisten verojen takia henkensä vaaraan. Miksi te siihen rupesitte? Totta puhuen, en minä tiedä, kapteeni. Tekee vain mieli ja voitteko te ilmoittaa parempaa tekojenne vaikutinta? Kyllä te päästänne pääsette jonakin kauniina päivänä, myörisi kapteeni vastaukseksi astuessaan kompassin luo ja katsoi ilmansuunnan kuodalkanaria peittävistä pilvistä juuri esille pistäytyvään niemeen. Maatuli ponnisteli viimeiset voimansa ja Wondö, liukuen nopeasti edelleen, pääsi kaurin rinnalle ja alkoi pyrkiä edelle. Tervehdyksiä lenteli edestakaisin, sitten David Grief huusi, onko nähty villivavia? Kapteeni paljasjaloin ja hattureuhka päässä, haalistuneet lavalavahousut nuoranpätkällä köytettyinä ja tupakkasylkiä yli laidan roiskautellen vastasi. Nähty on. Griffith oli ankkurissa Savossa viime yönä, otti sikoja ja jamssijuurta ja täytti vesisäiliöitään. Näytti olevan pitkälle matkalle lähdössä, mutta ei sanonut. Haluaisitteko tavata? Kyllä mutta jos tapaatte ennen, niin älkää sanoko, että olette nähnyt. Kapteeni nyökäytti päätään mietiskellen ja käveli omaa kanttaan eteenpäin pysyäkseen nopeamman aluksen rinnalla. Huusi sitten. Kuulkaas. Jakobsen sanoi, että tänä iltana tulevat kaberalle. Ovat siellä yötä ja ottavat makeita perunoita. Kaberallahan on ainoat johtotulet Salomonin saarilla, sanoi Grief, kun olivat päässeet ohi. Niinkö, kapteeni? Kapteeni nyökkäsi. Ja juuri niemen tällä puolen on kehno ankkuripaikka. Ei ole ankkuripaikkaa. Pelkkiä koralliriuttoja ja matalikkoja sekä hitonmoinen allokko. Siihen hän moli pirstautui kolme vuotta sitten. Grief katseli hetken eteensä ilmeettömin silmin, kuin tutkien jotakin sisäistä ilmestystä. Sitten siristyivät hänen silmänsä ja keltaiset viikset kohosivat hymyyn. Me menemme ankkureen kaveraan, sanoi hän. Ajakaa lähelle sitä pientä tämänpuoleista poukamaa. Ohimennen jätätte minut veneessä vesille. Kuusi poikaa ja pyssyt. Palaan ennen aamua. Kapteenin kasvot ilmaisivat epäluuloa, joka läheni moitetta. Pieni pila vain, selitti Grief kuin puolusteleiva koulupoika, jonka vanhempi on tavannut koirankurin teosta. Kapteeni voi mörisi jotakin, mutta Denby oli valmiina. Otatteko minut mukaan? Grief nyökkäsi suostumukseksi. Ottakaa myös kirveitä ja vesureita, sanoi hän. Sekä muutamia kirkkaita lyhtyjä. Ja katsokaa, että niissä on öljyä. Viides luku. Tuntia ennen auringonlaskua Vonde sivuutti pienen poukaman. Tuuli oli kiihtynyt ja aallot alkoivat kohoilla. Riutta kuohui jo valkeana, mutta tuulen yllä oli vesi vain tummunut. Kun kuunari kohosi päin ja otti tuulen halkaisijan taa, työntyi vene ulos. Siihen hyppäsivät vyöhousuiset Santa krutsin pojat kullakin kädessään pyssy. Denby, lyydyt kädessä, hyppäsi perään. Grief pysähtyi laivan laidalle. Antakaa pimeä yö, kippari, hän pyysi. Saatte, vastasi kapteeni. Ei tule kuuta eikä pilviä mutta tuuliaisia tulee. Ennustus kohotti Kriefin kasvoille riemun, joka kultasi päivän paahtaman pinnan. Hän hyppäsi Denbyn rinnalle. Heittäkää irti, käski kapteeni. Vetäkää isopurje kireälle, pyörä ympäri. Noin. Sitä suuntaa nyt. Wonderin purjeet täyttyivät ja se lähti kiertämään kaberaan, veneen kiitäessä kuuden airon vetämänä ja kriefin perää pitäessä rantaa kohti. Taitavasti hän ohjasi ahdasta, mutkittelevaa väylää pitkin, jota isompi alus ei olisikaan voinut kulkea, kunnes särkät ja matalikot olivat meren puolella ja he laskivat tyynenä loiskuttelevalle rannalle. Seuraava tunti tehtiin työtä. Liikuskellen metsäkookosten ja viidakkopensaikon keskellä Grief valitsi puita. Kaataa tämä puu, tämä puu, neuvoi hän mustia. Ei kaataa se puu, sanoi hän päätään pudistaen. Lopuksi oli hyvä leikkaus viidakosta avattu. Rannalle oli jätetty pitkä palmu. Aukeaman perällä oli toinen. Pimeä levisi jo, kun lyhdyt sytytettiin ja kiinnitettiin näihin kahteen puuhun. Tuo ulomainen on liian korkealla. David Griff tarkasteli sitä kriitillisesti. Laskekaa kymmenen jalkaa, Denby. Kuudes luku. Viilival halkoi aaltoja luuhampaissa, sillä haihtuvan allokon maininki oli vielä tuntuva. Mustat merimiehet kohottivat isoa purjetta, joka oli ollut pienennettynä vihurien puskeilessa. Jakobsen, joka johti sitä hommaa, käski heittämään nostoköydet kannelle ja olemaan valmiina, meni sitten keulaan alalaidan puolelle Griffitsin viereen. Miehet tuijottivat jännitetyyn silmin pimeyteen, korvat tarkkoina kuullakseen näkymättömän rannikon kuohuja. Tämän äänen mukaan he ohjasivat. Luuli helpotti, pilviverho keveni ja tähtien valossa häämötti viidakkoinen ranta. Edessä alapuolella näkyi hammaspykäläinen kallioniemi. Miehet tuijottivat siihen. Amboiniemi, sanoi griffit. Vettä kyllin. Mene sinä rattaan ääreen, Jakobsen, kunnes saamme suunnan. Anna kääntyä. Juosten perälle. Paljan säärin veden tippuessa vähistä vaatteista, perämies vapautti mustan peräsimestä. Mikä suunta? kysyi Griffith. Etelä, puolilänteen. Anna mennä luunaiseen. Joko on? Oikein on. Griffith vertasi amboiniemen muuttunutta asentoa villivavin suuntaan. Vielä puolilänteen. Puolilänteen on. Pidä siinä. Siinä on. Jakobsen luovutti rattaan raakalaiselle. Pitää tämä suunta, hän varoitti. Jos ei hyvä, minä lyö poikki pää. Hän meni jälleen keulaan, toisen rinnalle, ja taas taajeni pilvikatto, tähtien loisto sammui ja uusi tuulenpuuska puhalsi. Pidä silmällä isoa purjetta, huusi Griffith perämiehen korvaan, samalla tarkaten aluksensa liikkeitä. Se kallistui, alalaita ryyppäsi vettä hänen tutkiessaan tuulen voimaa ja harkitessaan sen helpotusta. Halea merivesi, siellä täällä fosforivälkkeisenä, huuhteli hänen nilkkojaan ja polviaan. Tuuli vinkui kiivaasti, ja vantit sekä harusköydet vastasivat kuorossa villivavin kalistuessa yhä enemmän ja syöksähtäessä eteenpäin. Alas isopurje, huusi griffit juosten piikkiköiden luo ja heittäen sivuun sitä pitelevän mustan sekä irroittain sen. Jakobsen suoritti saman tempun harusköydessä. Isopurje tuli ratisten alas ja kiljuen hyökkäsivät mustat läpättävän kankaan kimppuun. Perämies, tavattuaan yhden laiskoittelemasta pimeässä, iski häntä nyrkillä naamaan ja ajoi hänet työhön. Luulenpuuska oli yhä voimassaan ja pikkupurjeen kiiti villivav eteenpäin. Taas seisoi kaksi miestä keulassa koettaen turhaan nähdä läpi vaakasuorassa vihmovan sateen kyllä ollaan tolalla, sanoi Griffith. Tämä sade ei kestä kauan. Pidämme tämän suunnan, kunnes tulet näkyvät. Ankkuriketjua 13 syyltä. Tällaisena yönä paras vetää esille 40. Sitten iso purje kiinni. Sitä ei tarvita. Puolen tunnin kuluttua palkitsi kahden tulen pilkahdus hänen väsyneiden silmänsä työn. Tuolla ne ovat, Jaakobsen minä käyn rattaaseen. Ota alas keulapurje ja ole valmiina laskemaan. Pane neekerit hyppäämään. Perällä rattaan kädensijat kourissaan, Griffith ohjasi suuntaansa, kunnes tulet olivat kohdallaan, jolloin hän käänsi jyrkästi ja ohjasi niitä päin. Hän kuuli aallokon kuohun, mutta luuli sen kuuluvan kauempaa, kuten oli määräkin, kaberalta. Hän kuuli perämiehen kauhistuneen huudon ja kieputti ratasta voimainsa takaa, kun villivaav törmäsi. Samassa isomasto rasahti poikki. Viisi hurjaa minuuttia. Kaikkien kädet pitivät lujasti kiinni laivan rungon kohotessa ja jysähdellessä koralliriuttoihin ja lämpöisten aaltojen huhdellessa heitä. Rouskuen ja ryskyen villivaav työntyi yli särkkäin ja pysähtyi verrattain tyyneen salmeen niiden takana. Griffith istahti kajuutan katolle, pää vasten painuneena, hiljaisen vihan ja katkeruuden kuohuttaessa hänen mieltään. Kerran hän kohotti katseensa ja tuijotti kahta tuulta, jotka olivat toistensa yllä ja aivan linjassa. Tuossa ne ovat eikä tämä ole kabera, sanoi hän. Mutta mikä helvetti tämä sitten on? Vaikka mainingin kuohut vielä kävivätkin ja heittelivät pärskyjään, nukahti kuitenkin tuuli ja tähdet syttyivät. Rannalta kuului airojen loisketta. Mitä täällä on tapahtunut, maanjäristyskö, kysyi Griffith. Pohjahan on ihan muuttunut. Satoja kertoja olen tähän laskenut ankkurien 13 sylen syvällä. Tekö siellä, Wilson? Vene laski laivan viereen, ja mies nousi yli laidan. Himmeässä valossa Griffith näki automaattisen kootpistoolin suun kasvojensa edessä ja David Griefin sitä pitelemässä ei ette te tässä ole koskaan ankkuroinut, nauroi Grief. Kabera on tuon niemen takana, ja sinne menen heti, kun olen saanut teiltä ne 1200 puntaa. Ei väliä kuitista. Tässä on velkakirjanne, saatte sen takaisin. Tekö tämän teitte, kiljaisi Griffit hyökäten pystyyn äkillisen raivon vallassa. Te laitoitte nuo valelyhdyt. Te olette saanut minut haaksirikkoon, ja... Pysykää alallanne. Griefin ääni oli kylmä ja uhkaava. Minä pyytäisin vaivata teitä maksamaan ne 1200, olkaa hyvä. Griffithsin valtasi raskas voimattomuus. Häntä inhotti, häntä inhottivat nämä auringon maat, ja aurinkokipeä hän oli, häntä inhotti kaikkien ponnistustansa turhuus, häntä inhotti tuo sinisilmäinen, kultapintainen voittaja, joka oli hänet nolannut hänen omilla keinoillaan. Jakobsen, sanoi hän, avaa kassaarkkuni ja maksa tälle, tälle verenimijälle, 1200 puntaa. Toinen osa. Alousius Pankburnin sisu. Ensimmäinen luku. Niin nopea kuin silmänsä olikin havaitsemaan, milloin seikkailu odotti, ja niin varustautunut kuin olikin siihen, että jokin odottamaton oli jo hyppäisi päin silmiä lähimmän kookospuun takaa, ei David Grief tuntenut mitään erikoista, kun näki Alousius Pankburnin. Se tapahtui pienellä Berthehöyryllä. Jättäen kuunarinsa tulemaan jäljessä, oli Grief lähtenyt oikotietä rajateasta papeiteen. Kun hän ensi kerran näki Alousius Pankburnin, oli tämä jotenkin päihtynyt herrasmies ryyppäämässä yksinäistä koktailiaan pienessä välikannen baarissa parturihytin vieressä. Ja kun Grief lähti parturista puolta tuntia myöhemmin, roikkuili Alousius Pankburn edelleen kapakassa yksikseen ryyppäillen. Nyt on niin, ettei ihmisen ole hyvä yksin ryypiskellä, ja Grief teroitti huomionsa lyhyen silmäyksensä ajaksi. Hän näki hyvärakenteisen nuoren miehen, näytti olevan kolmissa kymmenissä, kaunispiirteinen, hyvin puettu ja joka ilmeisesti maailman kirjoissa luettiin kentlemannien luokkaan. Mutta ryyppyä kallistavan, tutisevan, haparoivan käden värivivahteesta ja silmien hermostuneesta, harhailevasta ilmeestä Grief luki piintyneen alkoholistin pettämättömät merkit. Aterian jälkeen hän näki Pankburnin kannella, missä tämä kaiteeseen nojaten ja jonkun matkan päässä lähekkäin istuvan miehen ja naisen hämärin hahmoihin tuijotellen itkipäihtyneen tavoin. Ei mitään itkemistä, sanoi Grief ystävällisesti. Pankburn katsoi häneen vuodattaen syvän itsesäilin kyyneleitä. Kovaa tämä on, nyyhki hän. Kovaa, kovaa. Tuo mies on talouden hoitajani. Maksan hänelle hyvän palkan. Ja noin hän sitä ansaitsee. No miksi ette sitä lopeta, neuvoi Grief. En voi. Tuo nainen voisi sulkea viskini lukontaa. Hän on hoitajattareni. Erottakaa hänet sitten ja juokaa päänne poikki. En voi. Tuolla miehellä on rahani, eikä hän antaisi kolikkoakaan ryppyyn. Tämä surullinen mahdollisuus toi uuden kyyneltulvan. Griefin harrastus heräsi monien merkillisten kohtaustensa joukossa ei hänellä ollut tällaista muistissaan. Heidät palkattiin pitämään minusta huolta, volotti Pankburn, estämään minua ryppäämästä. Ja noin ne työtään tekevät, heluttelevat vain pitkin laivaa ja antavat minun juoda itseni kuoliaksi. Se ei ole oikein, sanon minä. Ei ole. Heidät lähetettiin mukaani nimenomaan siksi, etteivät antaisi minun ryypätä, kun vain annan heidän olla rauhassa. Jos siitä huomautan, uhkaavat he, etten saa pisaraakaan. Mitä minä piruparka teen? Minun kuolemani tulkoon heidän päälleen, niin juuri. Lähdetään alas. Hän irroitti kätensä kaiteesta ja olisi kaatunut, jollei Grief olisi tarttunut hänen käsivarteensa. Hänessä näytti tapahtuvan muutos, hän jäykistyi, työnsi leukansa uhkaavasti eteenpäin ja silmissä välkähti tuikea ilme mutta enpä annakaan niiden tappaa itseäni. Saavatpa nähdä. Tarjosin niille 50 000 sitten myöhemmin, tietysti. Nauroivat. Eivät tiedä. Mutta minä tiedän. Hän tapaili taskuaan ja veti esille esineen, joka välähteli himmeässä valaistuksessa. Eivät tiedä tämän merkitystä. Mutta minä tiedän. Hän katsahti Griefiin äkkiä epäillen. Mitäs arvelette? Mitä? David Grief kuvitteli, kuinka tuo alkoholistituhokas pistäisi kuoliaksi sangen rakastettavan parin vaskinaulalla, sillä vanha laivanaula oli hänen kädessään. Äitini luulee minun täällä parantuvan juopottelusta. Ei tiedä. Minä lahjoin lääkärin määräämään minut matkalle. Kun pääsemme papeeteen, ostan talouden taloudenhoitajani kuunarin ja me lähdemme purjehtimaan. Mutta he eivät aavista he luulevat juopuneen höperöivän. Mutta minä tiedän. Minä vain. Hyvää yötä, Herra. Mene nukkumaan, jollette te tule ryypylle. Lähtöryyppy. Toinen luku. Seuraavalla viikolla Grief näki Alousius Pankburnin monissa merkillisissä tiloissa papeetessa. Ja jokainen muukin tuon pienen saaripääkaupungin asukas näki saman sillä ei vuosikausiin sen rannikolla eikä Lavinan majatalossa ollut mokomia skandaaleja tapahtunut. Kerran juoksi Alousius Pankburn keskellä päivää pelkissä uimahousuissa pitkin pääkatua Lavinan talosta uimarantaan. Hän nyrkkeili kapakassa Berthen lämmittäjän kanssa ja sai päin naamaansa. Hän yritti mielettömästi hukuttautua kahden jalan lampeen ja hyppäsi mainiosti 50 jalan korkeudelta Mariposan rikistä mereen. Osti kutteli on mielettömän kalliista hinnasta. Mutta taloudenhoitaja julisti kaupan mitättömäksi. Hän osti kaiken tavaran sokealta pitaliselta ukolta ja myi leipää, hedelmiä, parateisin viikunoita ja makeita perunoita niin halvalla, että santarmit oli kutsuttava hillitsemään alkuasukkaiden rynnäkköä. Kolme kertaa santarmit vangitsivatkin hänet yleisen häiriön tekijänä ja kolme kertaa täytyi taloudenhoitajan keskeyttää rakastelunsa maksaakseen siirtomaahallinnon tuomitsemat sakot. Sitten Mariposa purjehti San Franciscoon ja sen perhehytissä olivat talouden ja sairaanhoitaja nuorikkoparina. Ennen lähtöään oli taloudenhoitaja huolekkaasti antanut kahdeksan viiden punnan seteliä aloisiukselle, josta oli hyvin aavistettavana seurauksena, että tämä muutamia päiviä myöhemmin heräsi rahattomana ja sangen lähellä juoppohulluutta. Lavina, kuulu hyvä sydämisyydestään etelä retkujen ja roikaleiden kesken, hoiti häntä hyvin, koskaan antamatta hänen palavan tajunsa ymmärtää, ettei ollut rahaa eikä sen hoitaja laskuja suorittamassa. Muutamana iltana vähän myöhemmin David Grief, lojuessaan kittivaken peräkansikatoksen alla silmäillen papeeten lehden laihoja palstoja, äkkiä kavahti pystyyn ja hieraisi silmiään. Uskomatonta, mutta totta. Etelämeren vanha romanttisuus ei siis vielä ollut kuollut. Hän luki, halutaan maksaa puoli osuutta viiden miljoonan frangin aarekätköön matkasta tuntemattomalle Tyynenmeren saarelle ja saaliin kuljetuksesta. Kysykää hullua lavinan luona. Grief katsoi kelloaan. Vasta kahdeksan. Herra Karlsen, sanoi hän hehkuvaan piippuun päin. Kutsukaa valasveneen miehistö. Menen maihin. Norjalaisen perämiehen karhea ääni kuului keulasta päin ja pian lakkasi puolitusinaa rapasaarelaista laulamasta sekä laittoi veneen kuntoon. Tulin katsomaan sitä hullua, herraksi sitä kai sanotaan, sanoi David Grief lavinalle. Hän näki nopean harrastuksen emännän silmissä, kun tämä käänsi päänsä ja sanoi jotakin alkuasukkaalle läpi kahden huoneen ja keittiön. Muutaman minuutin päästä kömpivärillinen tyttö esille ja pudisti päätään. Lavinan pettymys oli ilmeinen. Te olette kittivakella, sanoi hän. Minä kerron hänelle, että te kävitte kysymässä. Se on siis hän, kysyi Grief. Lavina nyökkäsi toivon, että voisitte tehdä jotakin hänen hyväkseen, kapteeni Grief. Minä olen vain hyväluontoinen nainen. En tiedä. Mutta hänestä voi pitää, ja ehkäpä hän puhuu totta, en tiedä. Te kyllä ymmärrätte. Ette ole niin pehmeä hupsu kuin minä. Sekoitanko koktailin? Kolmas luku taas kuunarinsa kannella ja lepotuolissa torkkuillessaan kolmen kuukauden vanhaa aikakauskirjaa selailen kuuli David Grief huohottavaa, sekavaa ääntä laidan takaa. Hän avasi silmänsä. Sileläisestä risteilijästä, neljännesmailin päästä, kuului kahdeksan helähdystä. Puoli yö. Laidan takaa kuului loiskahdus ja sama ääni taas. Se oli kuin sammakon kurnutusta, johon sekoittui itsekseen itkevän ja avaruuksille surujaan kertovan miehen nyhkytystä. David Grief hypähti alalaidan ääreen. Vellottu vedenpinta väreili fosforivaloisena. Kumartuen alaspäin sai Grief kätensä miehen kainalokuoppaan ja vetäen ja kiskoen ja nopeasti otteita siirtäen hän kiersi kannelle alousius Pankburnin alastoman olemuksen. Ei ollut lanttiakaan, selitti tämä. Täytyy uida, enkä löytänyt portaitanne. Hullua kylläkin. Antakaa anteeksi. Jos annatte vaatteen vyötäisilleni ja hyvän ryypyn, tunnen taas itseni. Olen herra hullu, ja te olette kapteeni Grief, joka kävitte minua kysymässä. Ei, en ole päissäni. Eikä vilustakaan. Ei tämä ole värisemistä. Lavina antoi minulle vain kaksi ryyppyä tänään. Olen kauhujen rajalla vain, siinä koko juttu, ja aloin jo nähdä pikku äijiä, kun en löytänyt portaitanne. Jos viette minut kannen alle, olen hyvin kiitollinen. Te yksin vastasitte ilmoitukseeni. Hän värisi surkeasti lämpimässä yössä, ja hytissä piti Grief huolta siitä, että jo ennen kuin hän sai pyytämänsä pyyhkeenkään, hänellä oli kädessään lasipuolillaan viskiä. No, antakaa kuulua, sanoi Grief saatuan vieraansa paitaan ja housuihin. Mitä ilmoituksenne merkitsee? Minä kuuntelen. Pankburn katsahti viskipulloon, mutta Grief pudisti päätään. All right, kapteeni, vaikka vakuutankin kaiken jäljellä olevan kunniani kautta, etten ole päissäni, en rahtuakaan. Siis minä kerron teille, se on totta, ja minä kerron lyhyen, sillä tiedän teidät toimen ja tarmon mieheksi. Myös on kemianne hyvä. Teille ei alkoholi ole koskaan ollut miljoona matoa kalvamassa joka solua. Ette ole ollut helvetissä. Minä olen siellä nyt. Kärventymässä. Kuulkaa siis. Äitini on elossa. Englantilainen. Olen syntynyt Australiassa. Opiskellut Yorkissa ja Yalessa. Olen maisteri ja luonnontieteiden tohtori, mutta nyt olen retku. Juoppo. Olen ollut atleetti. Olen sukeltanut 110 jalkaa. Minulla on ollut monta amatööriennätystä. Olen kala. Opin heittovetoinnin, yhtä suuri kuin krooli, ensimmäisten joukossa kavilleilta. Olen uinut allokossa 30 mailia. Toinenkin rekordi on. Olen niellyt viskiä enemmän kuin kukaan ikäiseni mies. Olen valmis varastamaan teiltä kuuspennisen saadakseni ryypyn. Ja lopuksi, puhun teille totta. Isäni oli amerikkalainen. Anapolista. Meriupseeri. Sisällissodassa. V-1866 hän oli suvaneen luutnanttina. Kapteeni oli Paul Schöli. Laiva otti hiiliä eräällä Tyynenmeren saarella, jota en välitä mainita. Se on nyt erään vallan suojeluksessa. Silloin ei ollut, ja jääköön mainitsematta rouvalla, erään yleisen laitoksen kapakkapöydän takana isäni näki kolme kuparinaulaa, laivanauloja. David Grief hymyili tyynesti, voin sanoa teille sen hiiliaseman ja myöhemmin tulleen suojelusvaltion nimet. Ja naulat, sanoi Pankpurn yhtä tyynesti. Ne ovat minun hallussani nyt. Varmaankin. Ne olivat saksalaisen Oskarin kapakassa. Pinupinissä. Jonni Black toi ne sinne kuunaristaan sinä iltana kuin kuoli. Hän tuli juuri lännestä päin pitkältä matkalta. Oli pyydellyt merimakkaroita ja tehnyt santelipuukauppaa. Koko rannikko tuntee tarinan. Pankburn pudisti päätään. Jatkakaa, pyysi hän. Se tapahtui ennen minun aikaani tietysti, selitti Grief. Kerron vain kuulemiani. Sitten tuli Ekvadorin risteilijä lännestä kotimatkalla. Sen upseerit huomasivat naulat. Jonni Black oli kuollut. He saivat käsinsä hänen perämiehensä ja lokikirjansa. Lähtivät länttä kohti. Kuuden kuukauden kuluttua taas kotiin päin tullen se pysähtyi Pinupiniin. Eivät olleet löytäneet ja juttu tuli tunnetuksi. Kun kumoukselliset marssivat kuajakuiliin, puuttui puheeseen pankpur niin hallituksen upseerit, pitäen sen asemaa toivottomana, siirsivät valtiorahaston, noin miljoonan dollaria kultaa, englannin rahana kylläkin, amerikkalaiseen Flirt-nimiseen kuunariin. Oli määräpaeta päivällä. Kapteeni livahti ulos yöllä. Jatkakaa. Vanha juttu, jatkoi Grief. Ei ollut muuta alusta satamassa upseerit eivät päässeet pakoon. Heidän täytyi tapella, ja he pitivätkin kaupungin. Rohjas Salset suoritti nopean marssin kuitoon. Vallankumous oli kukistettu, ja Ecuadorin ainoa risteilijä lähetettiin ajamaan takaa flirtiä. Saavuttivat sen Banks-ryhmän ja uusien hebridien välillä. Kapteeni oli kuollut edellisenä päivänä mustan veden kuume. Entä perämies tiukkasi Pankburn? Hänet olivat alkuasukkaat tappaneet viikkoa aikaisemmin eräällä Banksin saarella, kun hän oli vettä noutamassa. Ei ollut merenkulkutaitoisia muita. Miehiä kidutettiin. Vastoin kansainvälisiä lakeja. He halusivat tunnustaa, mutta eivät voineet. He kertoivat kolmesta naulasta sen saaren rannalla, mutta eivät tienneet, missä se saari on. Kaukana lännessä, sen vain tiesivät. Jutulla on nyt kaksi muotoa. Toinen kertoo niiden kaikkien kuolleen kidutukseen. Toinen, että henkiin jääneet ripustettiin raan nokkaan. Ainakin tuli risteilijä takaisin ilman rahoja. Jonni Black toi ne kolme naulaa pinupiniin ja jätti ne Oskarille, mutta mistä hän ne löysi, sitä hän ei koskaan kertonut. Pankpurn katsoi hartaasti pulloa. Vain kahden sormen verran vikisi hän. Grief mietti ja kaatoi laihan ryypyn. Pankburnin silmät säkenöivät ja hän pääsi taas elämisen alkuun. Ja nyt minä voin kertoa puuttuvat yksityisseikat, sanoi hän. Jonni Black kertoi kyllä. Hän kertoi isälleni. Kirjoitti levukasta ennen kuin tuli Pinupiniin kuolemaan. Isäni oli pelastanut hänen henkensä remuisena yönä valparaisossa. Kiinalainen helmenpyytäjä torstaisaarilta hakien uusia alueita Uuden Kinean pohjoispuolella teki kauppoja kolmesta naulasta Nekerin kanssa. Jonny Black osti ne kuparin painosta. Hän ei uneksinut enempää kuin kiinalainenkaan, mutta palatessaan hän pysähtyi pyytääkseen haukannokka kilpikonnan juuri sillä rannalla, missä sanoitte flirtin perämiehen tapetun. Mutta häntä ei oltukaan tapettu banks pitivät häntä vankina, ja hän oli kuolemaisillaan leukaluun myrkytyksestä, jonka oli saanut nuolesta. Ennen kuolemaansa hän kertoi jutun Jonni Blackille. Tämä kirjoitti isälleni. Hän oli henkihieverissä, syöpä. Isäni, perryn kapteenina, sai naulat Oskarilta kymmenen vuotta myöhemmin. Ja isäni viimeisen tahdon ja testamentin mukaan sain ne minä. Minulla on tiedossani sen saaren leveys ja pituusaste, missä ne naulat oli puuhun isketty. Ne ovat nyt lavinalla. Leveys ja pituusaste päässäni. Mitäs arvelette? Merkillistä, aprikoi Grief. Miksei isänne itse niitä hakenut? Ei tarvinnut. Perisedältään omaisuuden. Erosi laivastosta, hullantui sairaanhoitajattareen Bostonissa ja äitini sai eron. Hänkin peri noin 30,000 dollarin tulot ja muutti Uuteen Seelantiin. Minut jaettiin niin, että olin puolen aikaani Uudessa-Seelannissa, toisen puolen Yhdysvalloissa, kunnes isäni kuoli viime vuonna. Nyt olen äitini kokonaan. Isä jätti minulle rahansa, joukon miljoonia, mutta äitini on pannut minut holhouksen alaiseksi juopottelun takia. Olen varsin merkitseväin summain mies, mutta en saa kajota muuhun kuin mitä minulle tiputellaan. Mutta Ukko, joka oli saanut kuulla ryyppimisestä, jätti minulle ne kolme naulaa ja numerot. Jätti ne lakimiestensä kautta, joita äiti ei tuntenut, sanoi, että ne olivat paremmat kuin henkivakuutus, ja että jos minulla oli selkärankaa hakea ne, sain juoda elämäni loppuun saakka. Miljoonia on holhojillani ja kapoittain kultaa äidilläni, ja ne ovat minun, jahka hän ensin joutuu ruumiin polttouuniin, ja sillä välin minä kerjän lavinalta ryppyjä. Helvetti, eikö niin? Kun ajattelette janoani. Missä saari on? Kaukana. Nimi? Eikö hiidessä, kapteeni Grief? Te teette helpolla puolen miljoonaa. Te purjehditte minun ohjeitteni mukaan, ja kun ollaan merellä, ilmoitan, en ennen. Grief kohautti olkapäitään ja jätti sen asian. Nyt saatte ryypyn ja pääsette maihin, sanoi hän. Pankburn mietti. Ainakin viisi minuuttia hän väitteli itsekseen, sitten nuolaisi huuliaan ja antautui. Jos lupaatte lähteä, niin kerron nyt. Tietysti. Siksi kysynkin. Saaren nimi. Pankburn katsoi pulloa. Jos saan sen ryypyn nyt, kapteeni. Ette saa. Sen saatte, kun meette maihin. Jos aiotte sanoa sen saaren nimen, on teidän sanottava se selvinpäin. Francis saari, jos tietää tahdotte. Bougainville nimitti sen Barbour-saareksi. Kaukana, yksin pienessä korallimeressä, sanoi Grief. Tiedän. Uuden Irlannin ja Uuden Kinean välillä pirun pesä nyt, vaikka varsin hyvä silloin, kun flirt iski naulat puuhun ja kiinalainen niistä kauppaa teki. Höyrylaiva Kastor, joka värväsi työläisiä Upolun plantaaseille, menetti siellä kaiken väkensä pari vuotta sitten. Tunsin hyvin sen kapteenin. Saksalainen risteilijä pommitteli sen viidakkoa, potti puolen tusinaa kyliä, tappoi joukon nekereitä ja sikoja, siinä kaikki. Alkuasukkaat ovat siellä aina olleet pahanlaisia, mutta oikein pahoiksi ne kääntyivät neljä vuosikymmentä sitten. Silloin ne hävittivät sen valaanpyytäjän. Mikä sen nimi olikaan? Hän meni kirjakaapille, otti esille Etelä-Tyynenmeren hakemiston ja selaili sen lehtiä. Tässä. Francis eli Barbour, luki hän. Alkuasukkaat sotaisia ja petollisia, melaneesialaisia, ihmissyöjiä valaan pyydystä ja vestön tuhottu, se sen nimi oli. Kareja, niemiä, ankkuripaikkoja. Redskar, Owen Bay, Likikililahti, se se kai on, syvä uoma, pohja yhdeksän syltä syvällä, kun valkea juova rantatörmällä osoittaa länsilounaaseen. Grief katsoi Pankburniin. Siinä on teidän rantanne, voisin vannoa. Lähdettekö, tiukkasi toinen kiihkeästi. Grief nyökäytti päätään, näyttää huomioon otettavalta. Jos olisi ollut puhe sadoista miljoonista, en olisi puuttunut siihen. Me lähdemme huomenna, mutta yhdellä ehdolla. Te olette minun ehdottoman käskyvaltani alainen. Vieras nyökkäsi iloisena ja hartaasti. Se merkitsee, ei ryppyäkään. Kova laki, vikisi Pankburn. Se on ehtoni. Olen lääkäriä kylliksi pitääkseni huolta siitä, ettei tule vaaraa. Ja teidän on tehtävä työtä, kovaa työtä, merimiehen työtä. Teidän on suoritettava säännölliset vahtivuorot ja kaikki, mutta te syötte ja nukutte tällä puolella. Täytyy suostua. Pankburn ojensi kätensä vahvistaakseen sopimuksen. Kunhan ei olisi kuolemaksi. David Grief kaasi runsaat kolme sormelista lasiin ja ojensi. Tässä on viimeinen ryyppy. Ottakaa. Pankburnin käsi ojentui puolitiehen. Äkkiä hän päättäväisyyden puuskassa pysäytti sen, veti olkansa taapäin ja kohotti päänsä. Jos en otakaan, sanoi hän, mutta himon voittamana tarttui kiihkeästi lasiin kuin peläten, että se otettaisiin pois. Neljäs luku on pitkä matka Seurasaarilla olevasta papeetesta pienelle korallimerelle, 150 läntiseltä pituusasteelta 150 itäiselle, Korpin tietä sama kuin Atlantin poikki. Mutta Kittiveik ei kulkenut niin suoraan kuin Korppi lentää. David Griefin monet asiat mutkistivat suuntaa useasti. Hän pistäytyi katsomassa, saisiko asumat omalle Rosesaarelle kokosplantaasin. Sitten hän kävi Tuimanuan puheilla Itä-Samoalla ja järjesti juonen, jonka kautta oli pääsevä osalliseksi kauppamonopoliin tuon kuolevan kuninkaan kolmella saarella. Apialta hän otti mukaansa useita asioitsijoita ja lastin kauppatavaraa Gilberteille. Hän pistäytyi Ontonjavan riutoilla, tarkasti Ysabelissä olevat plantaasinsa ja osti maita koillisen malaitan suolavesipäälliköiltä. Ja tätä mutkittelevaa tietä matkattaessa hän muokkasi miestä Alousius Pankpurnista. Tämä Janosu sai tehdä tavallisen merimiehen työt, vaikka asuikin perällä. Hän sai seistä peräsinrattaalla ja olla tähystämässä, vetää köysiä ja purjeita, jopa suorittaa likaisimpia ja raskaimpiakin töitä. Silmukkalaudalla heiluen hän raaputti mastoja ja liukui alas. Kivellä hankeissaan kantta ja kitatessaan hän kehitti veltostuneita lihaksiaan kun kittiveik oli ankkurissa ja sen alkuasukas miehistö puhdisti sen kuparipohjaa kookosluudilla sukeltaen veden alle, lähetettiin Pankpurun vuorollaan sinne myös niin usein kuin toisetkin. Silmäilkää itseänne, sanoi Grief. Olette kaksin verroin miehistynyt laivaan tulonne jälkeen. Ette ole saanut ryyppyäkään, ette ole kuollut, ja myrkky on koko lailla haihtunut ruumiistanne. Työ sen tekee se voittaa sairaanhoitajattaret ja taloudenhoitajat. Täs on, jos janottaa. Imaiskaa tuosta. Muutamalla paksuselkäisen veitsensä iskulla Grief lohkaisi kolmikulmaisen kappaleen juotavasta kookospähkinästä. Ohut raikas neste, hieman maidonkarvainen ja poreileva, kuohui reunoille. Kumartuen otti Pankburn tuon luonnonkupin ja kumosi sen sisällyksen kurkkuunsa. Hän joi useita sellaisia joka päivä. Musta Stuartti, 60-vuotias uushebridiläinen ja hänen 11-ikäinen apulaisensa Laksaarilta pitivät huolta siitä, ettei varasto päässyt loppumaan. Pankburn ei vastustanut kovan työn teettämistä. Hän ahnehti työtä, ei koskaan välttänyt sitä ja aina ennätti alkuasukasmerimiesten edellä komennusta täyttämään. Mutta sankarillisesti oli hänen kärsittäväkin sinä aikana, jolloin ajoi alkoholia ruumiistaan. Vielä sittenkin, kun myrkyn viime tippa oli erinnyt, pysyi himo kuin päähän iskeytyneenä. Jopa hän kunniasanallaan päästessään maihin apiassa aikoi lopettaa kapakkain liikkeen kaatamalla naamaansa niiden varastot. Ja niin löysi David Grief hänet kello kaksi aamulla tivolista Charlie Robertsin ulos heittämänä häiritsevän käytöksen takia. Alousius kertoi entiseen tapaansa tähdille surujaan. Samalla hän laulun tahdissa heitteli korallinkappaleilla Charlie Robertsin ikkunoita rikki osaten ihmeteltävän hyvin. David Grief otti hänet mukaansa, mutta ei ottanut käsitelläkseen ennen seuraavaa aamua. Se tapahtui kittivaken kannella, eikä se ollut lasten tarhaleikkiä. Grief löi häntä paljain rystysin ja nyrkein antoi hänelle pahimman selkäsaunan, minkä hän elämässään oli saanut. Sielusi terveydeksi, Pankburn, noin hän iskujaan säästi. Äitisi iloksi. Jälkeen tulevaistesi siunaukseksi. Koko maailmalle hyödyksi ja kaikkeudelle ja kaikelle tulevalle ihmiskunnalle. Ja nyt alamme alusta taas, että läksyt kalloon tarttuisivat. Saat tässä sielusi terveydeksi, tässä äitisi takia, tässä vielä aavistamattomain lastesi hyväksi, joiden äitiä olet heidän tähtensä rakastava ja rakkauden takia, joka on oleva ominaisuutenasi, kun minä sinut koulustani lasken ja nyt niele lääkkeesi. Tätä riittää. Mutta se oli vasta alkua. Monta muuta järkisyytä on, joita nyt käyn selittämään. Ruskeat merimiehet ja mustat laivapalvelijat sekä kokki katselivat irvistellen. Eikä pistänyt heidän päähänsä tutkistella valkoisten miesten salaperäisiä tapoja ja käsittämättömiä menoja. Perämies Karsen oli täydelleen isäntänsä menettelyn kannalla ja Albright Päällysmies vain kiersi viiksiään hymyillen. He olivat meren miehiä. Elivät karkeaa elämää. Ja alkoholikysymykseen suhtautumisessa he olivat käyneet kurssin, jota tohtorikouluissa ei opeteta. Poika! Sanko raitista vettä ja pyyhe, komensi Grief lopettaessaan. Kaksi sangollista ja kaksi pyyhettä lisäsi hän käsiään silmäillen. Olettepa te siisti, sanoi hän pankpurnille taas olette kaiken turmellut. Olin jo saanut myrkyn lähtemään teistä. Ja nyt sitä höyryää joka lävestä. Alusta on taas alettava. Herra Albright. Tuolla rannalla on vanhaa ketjua. Hakekaa sen omistaja, ostakaa se ja tuokaa tänne. Sitä on kai 150 syltä. Huomisaamuna alat hieroa siitä ruostetta. Kun se on tehty, kiilotat sen hiekkapaperilla. Sitten maalaat. Etkä muuta työtä tee, ennen kuin se ketju on niin siisti kuin uusi. Alousius Pankburn pudisti päätään. Minä lähden. Francis Saari saa jäädä helvettiin minun puolestani. Olen saanut tarpeekseni teidän orjankohtelustanne. Laskekaa minut maihin heti. Olen valkoinen mies. En siedä tällaista kohtelua. Herra Karlsen, te piätte huolta siitä, että Herra Pankburn pysyy aluksella. Minä panen teidät tästä syytteeseen, kirkui alousius. Te ette voi minua pidättää. Minä voin antaa teille toisen selkäsaunan, vastasi Grief. Ja sen sanon teille, te päihtynyt penikka, että minä kolkutan teitä minkä vain rystyseni kestävät, kunnes te halajatte päästä ketjuruostetta hinkkaamaan olen ottanut teidät käsiini, ja minä teen teistä miehen, vaikka siinä leikissä henkenne menisi. Menkää nyt alas ja vaihtakaa pukua. Olkaa valmis vasaroimaan tänä päivänä. Herra Albright, tuottakaa ne ketjut tänne heti. Herra Karlsen, lähettäkää vene noutamaan. Ja pitäkää herra Pankburnia silmällä. Jos hän näyttää menettävän tasapainonsa tai saa väristyskohtauksia, niin antakaa hänelle ryyppy, pieni saattaa tarvita viime yön jälkeen. Viides luku. Lopun aikaa, minkä kittiveik oli apiassa, kilkutti Alousius Pankpurn kahleruostetta. Kymmenen tuntia päivässä. Ja koko pitkän merimatkan Gilberteille hän yhä kilkutti. Sitten seurasi hiekkapaperilla hieronta. 150 syltä on 900 jalkaa, ja joka rengas koko kahleiden pituudesta oli puhtaampi ja sileämpi kuin koskaan ennen. Ja kun sen viimeinen rengas oli saanut toisen silauksen mustaa maalia, puhui hän Kriefille. Tuokaa enemmän likaista työtä. Puhdistan muutkin ketjut, jos haluatte. Eikä teidän tarvitse minusta enää murehtia. En enää maista pisaraakaan. Minä tahdon treenata päähän asti. Kyllä te minun sisuni otitte minua pieksäessänne, mutta minä sanon, että vain toistaiseksi minä treenaan nyt itseni niin kovaksi läpeensä kuin nämä kahleet ovat. Ja jonakin päivänä, herra David Grief, jossakin, jotenkin minä pääsen siihen, että pieksän teidät niin kuin te pieksitte minut. Minä kolhin naamaanne, kunnes omat neikerinne eivät teitä enää tunne. Grief riemuitsi. Nyt te puhutte kuin mies, huusi hän. Ainoa tapa, miten voitte päästä minua pieksämään, on, että tulette mieheksi. Ja sitten, ehkä. Hän pysähtyi, toivoen toisen tarttuvan juoneen. Alousius tunnusteli ensin, mutta sitten välähti ymmärtämys hänen silmistään, ja hän sanoi. Ja sitten en enää halua, tarkoitatte. Grief nyökäytti päätään. Siinä se kirous onkin, valitti Alousius. Uskonpa itsekin, etten sitten enää halua. Ymmärrän kyllä. Mutta minä jatkan silti ja kehitän itseäni edelleen. Griefin kasvojen lämmin, päivän polttama hehku näytti lämpimämmältä. Hän ojensi kätensä. Pankburn, minä pidän teistä sen takia. Alousius tarttui käteen ja puristi sitä totisen vakavana. Grief, hän valitti, te otitte ylpeän sisuni ja pelkäämpä, että se tapahtui ainaiseksi. Kuudes luku tukahduttavana troopillisena päivänä, jolloin kaukainen kaakkoinen puhalteli viime henkäyksiään ja oli aika luoteismon suunnin nousta, tuli kittivaken näkyviin Fransissaaren viidakkoinen rannikko. Grief haki kompassin ja merikeikarin avulla Redskaaria merkitsevän tulivuoren. Sitten kuljettiin ohi Owen Bain ja tuulen tykkänään nukahtaessa laskettiin likikililahteen. Kahden veneen hinaamana ja Carlsenin etsiessä väylää pujahti kittiveik kapeaan ja syvään vuonoon ei ollut mitään avorantaa. Risofora kasvoi vedenrajaan asti ja sen takana kohosi jyrkkä viidakko, jonka katkaisi vain silloin tällöin kallion törmä. Mailin matkan päässä, kun jyrkänteen valkea juova osoitti länsilounaiseen, varmisti lyijyluoti, hakemiston, tiedonannon ja ankkuri painui ratisten yhdeksän sylen syvyyteen. Sen päivän he pysyivät kittivakella ja odottivat vielä seuraavaan iltapäiväänkin. Kanootteja ei ilmestynyt. Ei mitään ihmiselämän merkkejä. Ei muunkaan elämän, paitsi joku kalan polskaus tai papukajan kirkuna. Kerran myös iso perhonen, 12 tuumaa siiven päästä toiseen, leijaili heidän mastojensa yli vastapäiseen viidakkoon. Ei kannata lähettää venettä, ne eristävät sen, sanoi Grief. Pankburn ei uskonut, vaan tarjoutui menemään yksin, uidenkin, jos ei saisi lainaksi pikkuvenettä ne eivät ole unohtaneet saksalaista risteilijää, selitti Grief. Ja lyömpä vetoa, että rantapensaikko on väkeä täynnään. Mitä arvelette, herra Karlsen? Tämä vanha saarten seikkailija oli epäröimättä samaa mieltä. Myöhään toisena iltapäivänä Grief komensi veneen vesille. Itse hän istuutui keulaan, suussa palava savuke ja lyhytlankainen dynamiittipuikko kädessään, hän aikoi ampua kaloja. Tuhdoille asetettiin puolitusinaa Winchesterejä. Albright, joka asettui peräsimen varteen, piti mauserinsa kätensä ulottuvilla. He soutelivat vihreää kasviseinää pitkin. Aika ajoin pysäytettiin airot ja syvä hiljaisuus vallitsi. Kaksi kineaa yhtä vastaan vetoa, että tuopensaikko on täynnä niitä, kuiskasi Albright. Pankburn kuunteli vielä hetken ja hyväksyi vedon. Vähän myöhemmin he tapasivat parven punakaloja. Ruskeat soutajat pysäyttivät aironsa. Grief kosketti savukkeellaan lyhyttä sytytyslankaa ja heitti puikon. Niin lyhyt oli lanka, että puikko räjähti heti veteen satuttuaan. Samassa hetkessä riehahti pensaikko eloon. Hurjia kiljahduksia kuului ja alastomia mustia olentoja tuli rantapuiden välitse kuin apinoita. Veneessä oli joka pyssy koholla. Sitten seurasi odotus. Satakunta mustaa, joilla kuilla vanhat sniderkiväärit, muilla aseina tomahavkeja, tulessa karkaistuja keihäitä ja luupäänuolia, oli rantapuitten suojassa. Ei sanaakaan puhuttu. Kumpikin puoli piti toistaan silmällä 20 jalan päästä yli veden. Vanha, silmäpuoli, pörhönaamainen musta nojasi Snideria lannettaan vasten pyssyn suupäin Albrightia, joka vuorostaan tähtäsi häntä mauserillaan. Tätä kuvailmaa kesti muutamia minuutteja. Iskun saaneita kaloja nousi vedenpintaan ja niitä räpiköi puolipökertyneinä pinnan alla. Selvä on, pojat, sanoi Grief tyynesti. Laskekaa pyssyt ja yli laidan. Herra Albright, heittäkää tupakkaa tuolle silmäpuolipeikolle. Kun rapamiehet sukelsivat kaloja ottamaan, heitti Albright puntin tupakkaa rannalle silmäpuoli nyökäytti päätään ja väänsi naamaansa ystävyyttä tarkoittavaksi. Aseet laskeutuivat, jouset heltisivät vireestä ja nuolet pistettiin viineen. Tunsivat tupakan, ilmoitti Grief heidän soutaessaan takaisin laivalle. Saamme vieraita. Avatkaa yksi tupakkalaatikko, herra Albright, ja ottakaa esille joitakin kauppaveitsiä. Tuossa on kanootti. Vanha silmäpuoli, kuten päällikön ja johtajan sopi, souti esille yksin, antautuen vaaraan koko heimon puolesta. Kumartuessaan yli laidan häntä ylös auttamaan käänsi karsen päätään sanoen, ovat kaivaneet rahat esille, herra Grief. Tällä äijärehjulla on niitä lastillinen. Silmäpuoli kiertyi kannelle irvistellen leppyisästi ja voimatta salata pelkoaan, jonka oli tukahduttanut, mutta jonka vallassa vielä oli. Hänen toinen jalkansa oli halvattu. Se johtui hirveästä arvesta, joka monta tuumaa syvänä juoksi lantiolta polveen asti. Vaatteita ei ollut minkäänlaisia, ei nauhanpätkääkään, mutta kymmenkunnasta kohdasta oli hänen nenänsä puhki ja joka reiästä törrötti luusta kiskottuja puikkoja, jotka rapisivat kuin piikkisian harjakset. Kaulan ympäri likaiselle rinnalle roikkuen oli kultapunnan rahoista tehdyt vitiat. Korvissa kellui hopeisia puolikruunuja, ja siereinten välisestä rustosta riippui iso englannin peni, tahrainen ja vihreä, mutta selvästi tunnettava. Hoi, Grief, sanoi Pankburn erinomaisen tyynesti. Te sanoitte, että nämä ymmärtävät vain koruja ja tupakkaa. Hyvä. Kuulkaapas nyt. He ovat löytäneet aarteen, ja meidän on vaihtokaupalla saatava se pois. Viekää koko miehistö sivulle ja selittäkää, että vain pennyjä otetaan vastaan. Ymmärrättekö? Kultaa ei huolita, hopeaa juuri suvaitaan. Pennyjä yksin halutaan. Pankpurn kävi kauppoja välittämään. Silmäpuolen nenässä olevasta pennystä hän antoi kymmenen tupakkapötkyä. Kun ne maksoivat David Griefille sentin kappale, oli kauppa huono. Mutta puolikruunusista antoi Pankpurn vain yhden pötkyn. Kultavitjoja hän ei huolinut ollenkaan. Mitä enemmän hän torjui, sitä innokkaammin silmäpuoli tyrkytti. Vihdoin, ilmeisesti kiusaantuneena ja kuin armosta suostuen, hän antoi kaksi pötkyä kymmenestä punnan rahasta. Minä kohotan teille hattuani, sanoi Grief illallista syötäessä. Asema on mainio. Te olette kääntänyt arvoasteikon ylösalaisin. He pitävät nyt pennyä aarteena ja puntia arvottomina. Seuraus, he piilottavat pennyt ja tunkevat meille kultaa. Pankburn, maljanne. Poika. Toinen kuppi teetä herra Pankburnille. Seitsemäs luku. Seurasi kultainen viikko. Aamunkoitosta pimeän asti oli kanottirivi 200 jalan päässä. Se oli kuoleman raja. Kiväreillä asestetut rapamerimiehet pitivät sitä siinä etäisyydessä. Vain yksi kanotti kerrallaan pääsi laivan sivulle, ja vain yksi musta kerrallaan oli oikeutettu tulemaan yli laidan. Ja aurinkoteltan alla teki neljä miestä nyt kauppaa kaiket päivät. Vaihdon mittapuuna oli Pankburnin silmäpuolelle aluksi käyttämä asteikko. Viisi puntaa vastasi tupakkapötkyä, sadalla punnalla sai kaksikymmentä. Ja niin saattoi ihmissyöjä, joka kauppailme kasvoillaan oli lyönyt pöytään tuhat dollaria kullassa, kiivetä veneeseensä hyvin tyytyväisenä kantaen 40 sentin arvoista tupakkakääryä. Toivonpa, että tupakkamme riittää, mutisi Karsen epäillen, kun toinen laatikko sahattiin kahtia. Albright nauroi, meillä on 50 laatikkoa ja kolmella saa jo 100 000 dollaria. Miljoonahan niillä pitäisi olla, niin että kaipa 30 laatikkoa riittää vaikkakin, tietysti, hopea ja lantit on myös otettava huomioon. Tuo ekuadorilainen sakki näyttää haudanneen kaiken saatavissa olleen rahan. Vain harvoja pennynlantteja ja hopeashillinkejä esiintyi, vaikka Pankburn aina niitä halukkaasti haki. Hän näytti himoitsevan pennyjä ja hänen silmänsä kiiluivat, kun lantin näki. Teorialleen uskollisina nuoraakalaiset päättivät, että arvoton kulta oli ensin saatava menemään. Peni, joka oli 50 kertaa puntaa arvokkaampi, oli pidettävä arteena. Epäilemättä harmaapartaiset viisaat viidakkopesissään neuvottelivat ja päättivät kohottaa pennyn hintaa, kun arvottomasta kullasta oli päästy. Kuka tiesi? Ehkäpä nuo vieraat valkoiset miehet saataisiin antamaan 20kin tupakkapötkyä peniarteesta. Viikon lopulla alkoi kauppa laimeta. Kultaa tuli vain vähän. Joku peni annettiin viivytellen kymmenestä pötkystä, mutta hopeaa tuli tuhansin dollarein. Kahdeksannen päivän aamuna kauppa pysähtyi. Harmaapartain suunnitelma oli kypsynyt ja nyt vaadittiin 20 pötkyä pennystä. Silmäpuoli ilmoitti uuden taksan. Valkoiset miehet näkyivät ottaneen asian vakavalta kannalta ja neuvottelivat matalin äänin. Jos silmäpuoli olisi ymmärtänyt englannin kieltä, olisi hän vähän valistunut. Olemme saaneet vähän 900 000 hopeita laskematta, sanoi Grief. Ja siinä lienee koko niiden varasto. Peremmällä asuvat metsäheimot ovat luultavasti saaneet pari sataa tuhatta. Jos palaamme kolmen kuukauden kuluttua, niin ovat rannikkoheimot vaihtaneet ne itselleen ja tarvitsevat taas tupakkaa. Olisi synti ostaa kuparilantteja, irvisteli Albright. Sitä ei kauppasieluni siedä. Maa tuli puhaltaa, sanoi Grief pankpurniin katsahtain. Mitä sanotte? Hyvä on. Grief tunnusteli poskellaan tuulen liepeyttä ja säännöttömyyttä. Herra Karlsen, ankkuriketjut kireälle, purjesi teet auki. Veneet valmiiksi vetämään. Tuuleen ei voi luottaa. Hän otti laatikon osan, jossa oli kuusi tai 700 tupakkapötkyä, pisti sen silmäpuolen kainaloon ja auttoi hämmästyneen villin yli laidan. Ja kun keulapurje kohosi, nousi ällistyksen huuto odottavain kanottien rivistä. Ja kun ankkuri nousi sekä kittivaken keula kääntyi hitaasti myötäiseen, meloi vanha silmäpuoli uhmaten häntä kohti ojennettuja pyssyjä ja innokkain merkein halusi selittää, että hänen heimonsa on valmis antamaan pennyn kymmenestä pötkystä. Poika! Juomapähkinä, sanoi Pankburn. Siis sydneyhin mennään, sanoi Grief. Mihinkäs te sitten? Tulen takaisin noutamaan niitä 200 000, vastasi Pankburn. Sillä välin rakennutan saarikuunarin. Myös haastan holhojani oikeuteen tekemään tiliä siitä, miksei isäni rahoja minulle makseta. Näytän niille. Hän ojensi käsivartensa, tarttui kahteen mustaan kokkipoikaan ja löi ne päänsä yllä yhteen kuin nostopainot. Hohoi! Helittäkää tuota etupuomin nuoraa, huusi karsen perästä, jossa isoa purjetta leviteltiin. Pankpurn laski maahan pojat ja voittain kahdella loikkauksella rapamerimiehen tarttui köyteensä. Kolmas osa. Fuotinon pirut. Ensimmäinen luku. Etelämerellä risteilevistä kuunareistaan, jahdeistaan ja kuttereistaan piti David Grief enimmin ratlerista. Se oli jahdintapainen 90 tonnin kuunari, niin nopeakulkuinen, että se oli tullut kuuluisaksi entispäivinä salakuljettaessaan opiumia San Diegosta Puketsalmelle, rosvotessaan hyljevarastoja Beringin merellä ja kuljettaessaan aseita kaukaiseen itään. Se oli ollut harmin ja närkästyksen aihe valtion virkamiehille, mutta merimiesten ilo ja valmistajansa ylpeys. Vielä nyt, 40 vuoden kuluttua, se oli yhä sama vanha Rattler, joka kykeni kiitämään samalla ihmeellisellä tavallaan, joka pakotti merimiehet näkemään, että he uskoisivat, ja aiheutti äkäisiä yhteentörmäyksiä sanoin ja käsin kaikilla satamarannikoilla valparaisosta Manilan lahteen asti. Tänä yönä se pingoitettujen purjeiden laitain lepattaessa liukui kepeästi maatalan maininkialtojen neljän solmun vauhdilla vienon tuulen viemänä. Lunnin ajan oli Grief seisonut alalaidan taklauksen luona katsellen fosforivälkettä vesirajan kuohussa. Ison purjeen vastaveto löyhytti hänen kasvoilleen viileyttä ja hän oli täynnä ihastusta alukseensa. Kylläpä on komea tämä, taute, sanoi hän tähystävälle kanakille kuin hyväilen silittäessään laidan teakpuista päällystä. On se isäntä, vastasi tämä polyneesialaisen syvällä rinta -aineellä. 30 vuotta olen laivoja nähnyt, en koskaan tämänlaista. Meillä rajatealla on sen nimenä Fanauao. Päivässä syntynyt, käänsi Grief sen lempinimityksen. Kuka sen nimen antoi? Vastaamatta tuijotti taute eteensä äkkiä käyden tarkkaavaksi. Grief tarkisti myös katsettaan. Maata, sanoi taute. Niin on, Fuotino, yhtyi Grief yhä katsoen paikkaa, missä tähtikirkkaan taivaanrannan peitti pimeä paikka. All right. Ilmoitan kapteenille. Rattler liukui edelleen, kunnes maa näkyi yhtä hyvin kuin tuntuikin, kunnes mainingin unelias rantakohina ja vuohien mäkätys kuului, kunnes maatuulen tuoma ilma oli kukkastuoksun täyttämä. Jollei olisi sitä halkeamaa, voitaisiin laskea sisään tällaisena yönä, huomautti kapteeni Klaas miettien, samalla kuin peränpitäjä sitoi rattaansa kiinni. Rattler jäi mailin päähän rannasta odottamaan päivänkoittoa yrittämättä yöllä fuotinon vaarallisesta väylästä satamaan. Oli täysi troopillinen yö. Ei minkäänlaista sateen eikä tuulenpuuskan merkkiä. Etukannella painautuivat rajatealaiset merimiehet nukkumaan samaan kohtaan, mihin työstään jäivät. Peräkannella levittivät kapteeni, perämies ja Grief vuoteensa yhtä juoheasti. Helojuivat huovillaan tupakoiden ja unisesti mutisten juttuja Mataarasta, Fuotinon kuningattaresta ja tämän tyttären naumoon lemmenseikkailuista Motuaron kanssa. Ovatpa ne romanttista joukkoa, sanoi Brown, perämies. Yhtä romanttista kuin valkoiset. Yhtä romanttista kuin Pilsa, nauroi Grief ja se merkitsee jotakin kauanko siitä on, kapteeni, kun hän karkasi teiltä? Yksitoista vuotta, murisi kapteeni. Kerrohan, pyysi Brown. Sanovat, ettei hän siitä pitäen ole Fuotinolta lähtenyt. Onko totta? Totta, mörisi kapteeni. Rakastaa vaimoaan, sitä pientä töpykkää. Varastautui irti minusta. Parhaita merimiehiä, mitä on olemassa, hollantilainen saksalainen, oikaisi Kriif. Samaa väkeä, kuului vastaus. Mereltä meni hyvä mies sinä yönä, jona hän meni maihin ja notutu katsahti häneen. Luulempa, että ne heti pikentyivät. Ennen kuin ennätit sanoa sanaakaan, jo oli naikkosen päässä valkeita kukkia ja he kulkivat käsikkäin rantaa pitkin ja nauroivat kuin lapset. Toivonpa, että hän on räjähtänyt sen koralliriutan pois salmesta siinä menee aina kuparipeitteestä puhkilevy tai pari. Jatkahan juttua, pyysi Brown. Siinähän se olikin. Mies oli sillä valmis. Meni naimisiin sinä yönä. Ei tullut enää laivalle. Etsin häntä seuraavana päivänä. Löysin ruokomajasta lehdosta. Oli paljon säärin, valkoinen metsäläinen, kukitettuna ja koristeltuna. Soitteli kitaraa. Täysi aasi käski lähettämään tavaransa rannalle. Minä sanoin, että ennen ne saa piru. Siinä kaikki. Saat nähdä sen naikkosen huomenna. Ovat saaneet kolme pentua, ihmeellisiä pikkuveitikoita. Minulla on häntä varten fonografi ja miljoonan verran levyjä. Teitte siis hänestä kauppamiehen, kysyi perämies Kriefiltä. Mitä muuta olisin voinut tehdä? Fuotino on rakkauden saari ja Pilsah on rakastaja tuntee myös alkuasukkaat, parhaita kauppamiehiäni. Vastaa puheensa. Saat huomenna nähdä hänet. Varo itseäsi, nuori mies, uhkasi kapteeni Klaas perämiestään. Oletko romanttinen, jos olet, niin laivalla pysyt. Fuotino on romanttisen hulluuden saari. Jokainen on pihkaantunut johonkin. Lemmestä ne elävätkin. Se on kokosmaidossa, ilmassa, meressä. Saaren historia viime kymmentuhatvuotisajalta on pelkkiä rakkaustarinoita. Minä tiedän. Olen puhutellut vanhoja miehiä. Ja jos tapaan sinut samoamasta rantaa pitkin käsi jonkun kädessä, niin... Hänen äkillinen keskeytyksensä saattoi toiset katsahtamaan häneen. Käänsivät sitten silmänsä hänen katseensa suuntaan ja näkivät laivan laidalle ilmestyneen ruskean käden ja käsivarren, lihaksisen ja märän. Sen rinnalle ilmestyi pian toinen. Seurasi pää, vetehisen hiusten ympäröimä, sitten mustasilmäiset kasvot, joilla leikki ikimetsän naurun jälki. Herra Jumala, henkäisi Braun. Ahtiko siellä? Metsänpeikko, sanoi Glass. Mauriri, sanoi Grief. Veriveljeni maan pyhän tavan mukaan. Hänen nimensä on minun, minun nimeni hänen. Laidan yli kohosivat leveät ruskeat hartiat ja mahtava rinta, ja ilman näkyvää ponnistusta heilahti komea vartalo kannelle kolahdustakaan aiheuttamatta. Brown, jonka olisi pitänyt olla muualla eikä saarelaislaivan perämiehenä, oli haltioissaan. Kaikki mitä hän oli kirjoista lukenut, vakuutti ahdin astuneen alukselle. Mutta surumielinen vetehinen päätteli nuorukainen tuon kellanruskean luonnonjumalan astuessa David Griefiä kohti, joka istui kädet levällään. David, sanoi David Grief. Mauriri, suuri veli, sanoi Mauriri. Ja sitten he veriveljöyttä luvanneiden miesten tavan mukaan nimittivät edelleen toisiaan omalla nimellään. Myös puhuivat he fuotinon polyneesialaiskieltä, ja Brown saattoi vain arvailla. Pitkä uintimatka, Talofa, sanoi Grief toisen istuessa vettä valuen. Monia päiviä ja öitä olen tähystänyt tuloasi, suuri veli, vastasi Mauriri. Olen istunut isolla kalliolla, jossa olen dynamiitin vartijana. Minä näin sinun tulevan salmen suuhun ja sitten katoavan pimeään. Minä tiesin sinun odottavan aamuun ja lähdin. Meillä on asiat hullusti. Matara on pitkät päivät ikävöiden itkenyt tuloasi. Hän on vanha vaimo ja Motuaro on kuollut ja hän on suruissaan. Menikö hän naumoon kanssa naimisiin, kysyi Grief tavan mukaan pudistettuaan päätään ja huottuaan. Kyllä. Ja vihdoin he pakenivat vuohien luo, kunnes Matara antoi anteeksi, ja he palasivat elämään hänen luokseen isoon taloon. Mutta hän on nyt kuollut, ja pian kuolee naumookin. Huonosti ovat asiamme, suuri veli. Pori on kuollut, ja Tatitori, ja Pekto, ja Nari, ja Pilsa, ja muut. Pilsaskin, huudahti Grief. Tautiko tuli? Paljon on tapettu. Kuule, suuri veli. Kolme viikkoa sitten tuli outo kuunari. Isolta kalliolta näin sen latvapurjeet. Veneillään vetivät sitä satamaan, mutta, kun eivät tunteneet isoa väylää, törmäsivät usein kariin. Nyt sitä rannalla korjataan. Paikkaavat katkenneita laitalankkujaan. Kahdeksan valkoista miestä niitä on. Kaukaa etäisiltä saarilta on niillä naisia mukana. Ne puhuvat meidän kielemme tapaista kieltä, mutta toisenlaista. Voimme ymmärtää niiden puhetta. Kertovat, että sen kuunarin miehet ovat heidät varastaneet. Emme tiedä, mutta ne laulavat ja tanssivat ja ovat iloissaan. Entä miehet, keskeytti Grief. Ranskaa puhuvat. Tiedän siitä, kun sinun kuunarillasi oli kauan sitten ranskalainen perämies. Kaksi on päällikköä ja ne ovat toisenlaisia kuin muut niillä on siniset silmät kuten sinulla, ja ne ovat piruja. Toinen on suurempi piru kuin toinen. Ne kuusi muuta miestä ovat piruja nekin. Ne eivät maksa meille jamssi, eikä tarojuurista, eikä leipähedelmistä. Ne ottavat meiltä kaikki, ja jos valitamme, tappavat ne. Niin tappoivat Porin, Tatitorin ja Pektoon ja muut. Emme voi taistella, kun ei ole pyssyjä, vain pari kolme vanhaa rääkkäävät myös naisiamme. Niinpä tappoivat Motuaron, joka puolusti Naumota, kun olivat ottamassa häntä laivaansa. Sen takia Pilsaskin tapettiin. Niiden päällikkö, Pääpiru, ampui hänet veneeseen ja vielä ampui kaksi kertaa, kun hän yritti rannalle. Pilsa oli urhea mies ja Notutu istuu nyt majassaan ja itkee lakkaamatta. Monet ovat pelästyneet ja paenneet vuohien luo mutta vuorilla ei ole ruokaa kaikille. Eivätkä miehet enää tahdo lähteä kalaan eivätkä tee työtä puutarhoissaan, kun pirut ottavat heiltä kaikki. Ja me olemme valmiit taistelemaan. Suuri veli, me tarvitsemme pyssyjä ja paljon ampumavaroja. Minä annoin sanan, ennen kuin lähdin uimaan, ja miehet odottavat. Ne valkoiset muukalaiset eivät tiedä tulostanne anna minulle vene ja pyssyt, ja minä menen takaisin ennen auringon nousua. Ja, kun tulet huomenna, odotamme käskyjäsi valmiina tappamaan ne miehet. Ne ovat tapettavat. Suuri veli! Olet aina ollut meidän vertamme, ja miehet sekä naiset ovat rukoilleet monia jumalia, että tulisit. Ja sinä tulit. Minä tulen veneeseen mukanasi, sanoi Grief. Ei niin, suuri veli, vastasi Mauriri. Sinun on oltava kuunarillasi. Sitä muukalaisemme pelkäävät, eivät meitä. Meillä on oleva pyssyt, eivätkä he tiedä. Kun näkevät teidän laivanne tulevan, niin he pelästyvät. Lähetä tuo nuori mies veneessä. Ja niin Brown, täynnä romantiikkaa ja seikkailua, joista oli lukenut, mutta joita ei ollut koskaan elänyt, asettui veneen perätuhdolle. Lastattuaan pyssyjä sekä ampumavaroja lähti se neljän rajatealaisen soutamana ja kullanruskean vetehisen ohjaamana läpi Tropeikin öisen pimeän kohti vuotinon puolisatumaista lemmensaarta, jonka olivat vallanneet 20. vuosisadan merirosvot. Toinen luku. Jos vedetään viiva maasoryhmään kuuluvasta jaluitista Salomonin saarten Bougainvilleen, ja jos tämän viivan ajatellaan leikkaavan toisella asteella päivän tasaajasta Karolina saarten ukuorista tulleen viivan, niin sillä kohdalla kohoa Fuotinon korkea saari yksinäisenä aurinkoisesta merestä. Sen asukkaat ovat sukua havailaisille, samoalaisille ja maoreille, ja se muodostaa kiilan kärjen, jonka polyneesia on työntänyt kauas länttä kohti melaneesian ja mikroneesian väliin ja tämä fuotino kohosi David Griefin eteen seuraavana aamuna kahden mailin päässä suoraan nousevaa aurinkoa kohti. Sama vieno tuuli puhalsi, ja Rattler liukui sileä vedenpintaa pitkin vauhdilla, joka olisi ollut varsin riittävä saarelaiskuun arille, vaikka tuuli olisi ollut kolminkertainenkin. Fuotino ei ollut muuta kuin muinainen tulivuori, jonka jokin luonnonmullistus ikiaikoina oli työntänyt esille merenpohjasta. Sen länsiosa, murtunut ja vedenpinnan lähelle alennut, oli itsensä kraaterin aukko, joka muodosti sataman. Täten oli Fuotino resuisen hevosenkengän näköinen aueten länttä kohti. Ja sen kantapuolen aukkoa kohti kulki Rattler. Kapteeni Glass, kiikari kädessä ja tarkaten välillä omatekoista karttaa, joka oli levitetty kajuutan kannelle, oikaisi he kasvoillaan puolittain huolestunut, puolittain välttämättömyyteen alistuva ilme. Nyt se tulee, sanoi hän. Kuume. Sen piti tulla vasta huomenna. Se käy aina kovin kiinni, herra Grief. Viiden minuutin päästä on pääni sekaisin. Saatte itse ohjata aluksen satamaan. Poika. Laita vuode. Paljon peitteitä. Täytä kuumavesipulla. On niin tyyni, herra Grief, että pääsette salmen varppaamatta ottaa vain tuulta kylliksi ja antaa liukua. Tämä on ainoa alus Etelämerellä, joka sen tempun tekee ja tehän sen tunnette. Ison kallion sivua voi sipaista, kun vain puomia pitää silmällä. Hän oli puhunut nopeasti, kuin päihtynyt, alkavan malarian iskujen sekoittaessa hänen aivojaan. Kun hän kompuroi ovea kohti, olivat hänen kasvonsa purppuraiset ja täplikkäät, silmät tuijottivat lasimaisina, kädet värisivät ja hampaat löivät loukkua puistatuksissa. Kaksi tuntia kuluu ennen kuin saan hien lähtemään, lausui hän muikeasti irvistäen. Ja sitten vähän lisää, niin olen kunnossa taas. Minä tunnen sen perhanan minuutilleen. Ottakaa! Ääni haihtui heikkoon mutinaan hänen kellahtaessaan kajutan vuoteelle ja isännän astuessa johtoon. Ratler oli juuri salmen suulla. Tuon hevosenkenkäsaaren kantapäinä oli kaksi tuhannen jalan korkuista vuorta, kumpikin miltei irtaantunut saaren rannasta, kiinnikkeenä vain kapea kannas. Näiden välillä oli puolen mailin salmi, jonka eteläreunasta lähtevä koralliriutta miltei kokonaan sulki. Pohjoiskoron laiditse kulkiväylä, josta kapteeni oli puhunut. Tässä kohti pyyhkäisi ison purjeen puomi miltei kalliota ja Grief voi alahangan puolelta nähdä Pohjan kahden sylen syvyydestä painuvan jyrkästi alaspäin. Laivavene valmiina köydessä virran ja tuulen häiriöiden varalta ja käyttäen hyväkseen vienon vihurin painoa, hän keikautti Ratlerin tuuleen ja sivuutti riutan varppaamatta. Vähäinen raapaisu kuului, mutta niin pehmeä, ettei se kuparia rikkonut. Hänen eteensä aukeni Fuotinon satama. Se oli ympyriäinen lahti, viisi mailia halkaisijan kohdalta, reunustoinaan valkeat korallirannat, joilta lähtien vihannat rinteet kohosivat kohti tulivuoren karua huippupuolta. Jokainen epätasaisen laavan kohoke ja halkeama tarjosi jalansijan kiipeäville, hiipiville viinikönnöksille ja puille vehmaalle kasvullisuudelle. Ohuita vesiputouksia, jotka olivat miltei kuin sumuverhoja, syöksyi ja leijaili satoja jalkoja korkeilta törmiltä alas. Ja paikan tarumaisuutta kohotti vielä lämmin, pehmeä ilma, joka oli raskasta keltakukkaisen kassin tuoksusta. Keveitä, häilyviä tuulia vastaan luovaillen rattler pyrki satamaan. Kutsuen venevään kannelle tutkisteli Grief rannikkoa laivakiikarilla. Elämää ei ollut näkyvissä. Seutu uinui trooppilisen auringon kuumassa hehkussa. Ei ollut tervehdyksen merkkiäkään. Pohjoisrannan ylävällä rantatörmällä, missä kookospalmut siimestivät kylää, hän näki kanojen mustat kaulat vajoissaan. Rannalla oli outo kuunari. Ei näkynyt liikettä sen kannella eikä ympärillä. Vasta 50 jaardin päässä rannasta Grief laski ankkurin 40 sylen syvyydellä. Vuosia sitten oli hän yrittänyt pohjaa keskivaiheelta löytämättä sitä kolmensadankaan sylen päästä, kuten tulivuoren kraaterista sopi odottaa. Ankkuriketjun ratistessa hän näki joukon alkuasukasnaisia nousevan toisen kuunarin kannelle. Ne olivat komeita, kuten ovat aistillisen polyneesian naiset, pukuina vain kukkia. Myös näki hän, mitä he eivät nähneet, kuinka kyyryinen mies livahti alukselta rantahiekalle ja pujahti pensaikkoon. Sillä välin kuin purjeita pantiin kokoon, varakatto levitettiin ja köydet vyhdittiin satamassaolon tapaan, käveli David Grief kantta pitkin ja katseli turhaan nähdäkseen elämän merkkejä muualta kuin tuolta toiselta kuunarilta. Kerran vain hän kuuli kaukaisen pyssynlaukauksen ison kallion suunnalta päin. Muuta ei kuulunut, ja hän arveli jonkun metsästäjän ampuneen vuohen. Toisen tunnin lopussa alkoi kapteeni Klassin väristys helpottaa Huopavuoren alla ja hän hikoili hirvittävästi. Puolessa tunnissa olen all right, sanoi hän heikosti. Hyvä on, sanoi Grief. Paikka on kuollut ja minä menen maihin tapaamaan mataraa päästäkseni selville tilanteesta. Ne ovat kieroa sakkia, pitäkää silmänne auki, varoitti kapteeni. Jos ette tunnin kuluttua palaa, niin lähettäkää sana. Grief asettui peräsimeen ja neljä rajatealaista airoihin. Rannalle päästen katseli hän oudostellen toisen laivan naisia. Hän heilautti kättään ja he vastasivat nauraa kikatellen. Taloja, sanoi hän. He ymmärsivät tervehdyksen, mutta vastasivat Iorana ja hän tiesi heidän olevan seurasaarilta. Huohine mainitsi eräs hänen miehistään saaren nimeksi. Grief kysyi, mistä he tulivat, ja kikattaen ja nauraen he vastasivat, huahine. Näyttää vanhan dapuin kuunarilta, sanoi Grief hiljaa tahitilaiskielellä. Älkää katselko kovin uteliaasti. Mitä ajattelette? Eikö se ole valetta? Noustessaan veneestä ja vetäessään sitä ylemmäksi rannalle heittivät miehet huolettomina syrjäsilmäyksiä alukseen. Valetta se on, sanoi Taute. Sen mastonpää katkesi seitsemän vuotta sitten. Papeetella laittoivat uuden. Se oli kymmenen jalkaa lyhyempi. Tämä se on. Jutelkaa naisten kanssa, pojat. Tehän voitte miltei nähdä huohinen rajatealta ja saatatte tunteakin jonkun niistä. Ottakaa selvä kaikesta mitä voitte. Ja jos joku niistä valkoisista tulisi esille, niin älkää aloittako mellakkaa. Joukko erakkoäyriäisiä pakeni ratisten hänen astuessaan rantaa pitkin, mutta palmujen alla ei ollut sikoja laitumella. Kokospähkinät olivat siinä, mihin olivat pudonneet eikä vajoissa ollut työnmerkkejä. Poissa oli aherus ja yritteliäisyys. Ruokomajan toisensa jälkeen hän havaitsi tyhjäksi. Tapasi vanhan miehen, sokean, hampaattoman ja ryppynamaisen, joka istui varjossa ja vapisi kauhusta, kun hän puhutteli. On kuin rutto olisi raivonnut, ajatteli Grief tullessaan heimon isoon majaan. Sielläkin vallitsi hävitys ja sekamelska. Ei ollut kukitettuja neitoja eikä miehiä, ei avokadopuiden varjossa kuppelehtiviä ruskeita lapsukaisia. Ovella istui kyyryissään ja huojutellen matara, vanha kuningatar. Tämä purskahti itkuun nähdessään hänet, kertoi vaivoistaan ja aina lomassa valitti, ettei ollut ketään jätetty edes vieraanvaraisuutta osoittamaan. Ja he ovat ottaneet naumoon, lopetti hän. Motuaro on kuollut. Kansani on paennut, ja näkee nyt nälkää vuohien luona. Eikä ole ketään, joka sinulle avaisi juomakookoksen. Oi, veljeni, sinun valkoiset veljesi ovat piruja. Ne eivät ole minun veljeäni, Matara, lohdutti Grief. Ovat rosvoja ja sikoja, ja minä puhdistan saaren niistä. Hän keskeytti, ja äkkiä käännähtäessään hän sieppasi koltin ojentaen sen miestä kohti, joka tuli juosten metsästä. Hän ei vetänyt liipaisinta eikä mies pysähtynyt, vaan heittäytyi pitkälleen hänen eteensä ja alkoi purkaa suustaan käsittämättömiä ääniä. Grief tunsi olion samaksi, joka oli pujahtanut maihin valettasta, mutta vasta nostettuaan hänet pystyyn hän saattoi ymmärtää, mitä miehen halkinaisten huulten höpinä merkitsi. Pelasta minut, herra, pelasta, vaikeroi mies englannin kielellä, vaikka hän epäilemättä oli Etelämeren saarelainen. Minä tunnen sinut. Pelasta. Ja hän alkoi purkaa sekavia ääniään, jotka eivät lakanneet, ennen kuin Grief tarttui häntä hartioihin ja pudisti vaikenemaan. Tunnen sinut, sanoi Grief. Sinä olit kokkina papeten ranskalaisessa hotellissa kaksi vuotta sitten. Sinua sanottiin jänishuuleksi. Mies nyökkäsi innokkaasti. Olen nyt valettan kokki, höpisi hän ja suunsa vääntyi hänen yrittäessään hallita sen viallisuutta. Tunnen sinut. Näin hotellissa. Näin lavinassa. Näin sinut kittivakella. Näin sinut mariposan laiturilla. Olet kapteeni Grief ja pelastat minut. Nämä miehet ovat piruja. Tappoivat kapteeni Dapuin. Panivat minut tappamaan puolet miehistöstä. Kaksi ampuivat raakapuilta, loput vedestä. Tunsin kaikki. Varastivat tytöt huohinelta. Ottivat vankilaväkeä Noumealta. Rosvosivat kauppiaalta Uusilla Hebrideillä. Tappoivat kauppiaan vanikorilla ja varastivat sieltä kaksi naista. Ne. Mutta Grief ei kuulut enää. Puiden lomitse kuului rannalta pyssyjen pauketta, ja hän lähti juoksemaan sitä kohti. Merirosvoja tahitilta ja vankeja uudesta Kaledoniasta. Olipa siinä hirtehissakki ahdistamassa hänen kuunariaan. Jänishuuli seurasi yhä änkyttäen juttujaan näiden valkoisten pirujen teoista. Ampuminen lakkasi yhtä äkisti kuin oli alkanutkin, mutta Grief juoksi edelleen. Päässä kiersivät oudot aavistukset. Äkkiä hän polun käänteessä näki Mauririn, joka juoksi häntä kohti rannalta. Suuri veli, huusi mies. Tulin myöhään. Olivat jo ottaneet sinun kuunarisi. Tule, sillä nyt ne etsivät sinua. Hän lähti kulkemaan ylöspäin polkua pitkin. Missä Brown on? kysyi Grief. Isolla kalliolla. Kerron sitten. Tule. Entä venemieheni? Mauriri oli hengästynyt. Ne ovat vieraassa kuunarissa naisten kanssa. Niitä ne eivät tapa. Tarvitsevat merimiehiä. Mutta sinut tappavat. Kuule. Vesiltä kuului murtuneen tenorin ääni laulavan ranskalaista metsästyslaulua. Saapuvat juuri rannalle. Ovat ottaneet kuunarisi näin itse. Tule. Kolmas luku. Vaikkakaan David Grief ei ollut arkahengestään eikä nahastaan, ei hän ollut turhan itsepintainen. Hän tiesi, milloin tapella ja milloin juosta, ja että nyt oli aika juosta, sitä hän ei rahtuakaan epäillyt. Ylös polkua, ohi sen vanhan miehen, ohi kyyryyssään istuvan matalan hän seurasi Mauriria. Ja kintereillä seurasi jänishuuli kuin koira. Jäljeltäpäin kuului takaa ajajain huutoja, mutta Mauriri johti hurjaa vauhtia leveä polku kapeni, käännähti oikealle ja nousi ylöspäin. Viimeinen ruokomaja sivuutettiin, ja taajojen kassiviidakkojen sekä suurten kultavaapsahaisparvien läpi kohosi tie jyrkästi, muuttuen sitten vuohipoluksi. Osoittain ylöspäin vulkaanisen kallion paljaita hartioita kohti Mauriri viittauksella näytti, missä polku kulki avopaikan poikki. Tuon takana olemme turvassa, suuri veli, sanoi hän. Valkoiset perkeleet eivät koskaan uskalla sinne, sillä me voimme vyöryttää sieltä isoja kiviä tulijoita vastaan, eikä muuta polkua ole. Tähän he aina pysähtyvät ja ampuvat meidän mennessämme tuolla yli kallion. Odota ja tule nopeasti, kun tulet, varoitti Mauriri lopuksi. Hän lennähti päivänvaloon ja samassa kuului useita pyssynlaukauksia. Luoteja sateli hänen ympärillään ja kivitomua pöllähteli, mutta hän pääsi vahingoittumattomana yli. Grief seurasi ja niin läheltä sipaisi luoti, että sen paine tuntui hänen poskellaan. Ei sattunut jänishuulenkaan, vaikka tämä kulki hitaammin yli avokohdan. Lopun päivää he makasivat ylempäin kukkuloiden laavalla, missä taroa ja papajaa kasvaa pengermillä. Siellä myös Grief laati suunnitelmansa ja tutustui tilanteeseen. Olipa huono onni se, että juuri tänä yönä nuo valkoiset pirut saivat päähänsä mennä kalastamaan. Oli pimeä, kun tulimme salmesta. He olivat veneissä ja kanooteissa. Pyssyt niillä on aina mukanaan. Yhden rajatea miehen ampuivat. Brown oli hyvin urhea. Me pyrimme niiden ohi lahden perälle, mutta ne pääsivät väliin ja me ajauduimme ison kallion ja kylän välimaille. Me pelastimme pyssyt ja ampumavarat, mutta veneen ne saivat. Pääsivät siten perille sinun tulostasi. Brown on tällä puolen ison kallion, pyssyt ja ampumavarat mukanaan. Mutta miksei hän mennyt yli ison kallion minua varoittamaan, kun tulin, arvosteli Grief. Eivät tunne tietä. Vain vuohet ja minä tunnemme. Ja sen unohdin, sillä ryömin läpi viidakon päästäkseni rannalle ja uidakseni luoksesi mutta ne pirut olivat viidakossa ampuen sieltä Browniin ja rajatea miehiin päin, ja minua ne ahdistivat päivän nousuun saakka, ja koko aamun ajelivat vielä alamailla. Sitten tulit sinä kuunarillasi, ja ne odottivat, kunnes menit maihin, ja minä livahdin pois läpi viidakon, mutta sinä olit jo maissa. Sinä ammuit sen laukauksen. Niin, varoittaakseni sinua, mutta ne olivat viisaita eivätkä ampuneet takaisin, ja se oli viimeinen patruunani. Kerroppas nyt sinä, Janis huuli, käski Grief valettan kokkia. Tämän puhe oli pitkä ja kiusallisen yksityiskohtainen. Vuoden ajan oli hän purjehtinut tahitin ja paumotun vesillä valettalla. Vanha Dapu oli omistaja ja kapteeni. Viime matkalleen oli hän ottanut perämieheksi ja lastauspäälliköksi kaksi muukalaista tahitilta. Näiden nimet olivat Raul van Asveld ja Karlepsius vei myös yhden muukalaisen asiamiehekseen Fanrikille. Ne kaksi olivat veljeksiä, sen tiedän, sillä olen kuullut niiden puhelevan pimeässä kannella, milloin eivät luulleet kenenkään kuulevan, selitti Jänishuuli. Valetta purjehti Alasaarten kautta kokoillen helmiä ja raakunkuoria Dapuin asemilta. Frans Amundsen, kolmas muukalainen, tuli Fanrikille Pierre Gollardin tilalle, joka tuli laivaan palatakseen Tahitiin. Fandrikin alkuasukkaat sanoivat, että hänellä oli helmiä jätettävinä dupuille. Ensi yönä Fandrikilta lähdettäessä kuului ampumista Kajuutasta. Sitten heitettiin Dapuin ja Pier Gollardin ruumiit mereen. Tahitilaiset miehet pakenivat etukanssiin ja olivat siellä syömättä kaksi vuorokautta. Raul van Asvel pani myrkkyä ruokaan, jota pakotti jänishuulen keittämään ja viemään sinne. Puolet merimiehistä kuoli. Pyssy oli minua kohti ojennettu, herra mitä saatoin tehdä, vikisi jänishuuli. Niistä toisista kiipesi kaksi rikiin ja ammuttiin sieltä. Fanriki oli kymmenen mailin päässä. Muut hyppäsivät yli laidan lähtien uimaan. Nikin ammuttiin. Vain minä jäin henkiin ja ne kaksi pirua, sillä minut ne tarvitsivat keittäjäkseen. Samana päivänä ne palasivat Fanrikille ja hakivat Frans Amundsenin, sillä hän oli yksi heistä. Sitten seurasi kuvaus Jänishuulen painajaiskokemuksista kuunarin pitkällä purjehduksella länttä kohti. Hän oli ainoa elävä todistaja, ja ne olisivat tappaneet hänet, jollei hän olisi ollut kokki. Noumealta oli viisi vankia liittynyt niihin. Jänishuulta ei koskaan laskettu maihin, ja Grief oli ensimmäinen valkoinen, jota hän oli päässyt puhuttelemaan. Ja nyt he tahtoisivat tappaa minut, sopotti hän, sillä ne arvaavat, että minä olen kertonut teille. Enpä minä silti pelkää, vaan haluan olla rinnallanne, Herra, ja kuolla kanssamme. Vuohimies nousi ja pudisti päätään sanoen Griefille, Makaa täällä ja lepää. Pitkä ointi on edessä tänä yönä. Ja tämän kokin minä vien nyt ylemmä sinne, missä veljeni elävät vuohien luona. Neljäs luku. Onpa hyvä, että oit kuin miehen tuleekin, suuri veli, kuiskasi Mauriri. Lavarinteeltä he olivat laskeutuneet lahden pohjukkaan ja pistäytyneet veteen. He uivat pehmeästi, läiskyttämättä, Mauriri edellä. Kraaterin mustat seinät kohosivat heidän kummallakin puolellaan niin, että näytti kuin he olisivat uineet suuren maljan pohjalla. Yllä pilkisti kappale tähtitaivasta. Edessään saattoivat he nähdä tulen, joka oli Ratlerin merkkinä, ja sen kannelta kuului välimatkan pehmentämättä virren sävel, jota soitti Pilsasille aiottu fonografi uimarit painuivat vasemmalle, erilleen anastetusta kuunarista. Naurua ja laulua kuului alukselta virren jälkeen, ja sitten alkoi fonografi taas soittaa. Grief irvisteli itsekseen, kun yli pimeitten vetten kaikuivat, oi johda, tähti kirkas, virren sävelet. Meidän on uitava reitille ja noustava isolle kalliolle, kuiskasi Mauriri. Ne pirut ovat alarannalla. Kuulehan, Puolitusinaa pyssyn laukausta kuului epäsäännöllisin väliajoin, ja ne todistivat, että Brownin halussa oli yhä iso kallio, ja että rosvot olivat vallanneet kapean kannaksen. Toisen uimatuntinsa lopulla he pääsivät ison kallion uhkaavan näköisen rantajyrkänteen varjoon. Mauriri, tiensä tuntien, ohjasi halkeamalle, jota myöten heidän oli kiivettävä sata jalkaa ylöspäin kapealle sakaralle. Odota tässä, minä menen Brownin luo, sanoi Mauriri aamulla palaan. Minä tulen mukaasi, veli, sanoi Grief. Mauriri nauroi pimeässä. Et sinäkään, suuri veli, voi sitä tehdä. Minä olen vuohimies, ja vain minä koko vuotinolla voin mennä yli ison kallion yöllä. Sitä paitsi, ensi kerranpa minäkin menen. Ojenna kätesi. Tunnetko? Täällä on Pilsasin dynamiittivarasto makaa tiukasti vuorta vasten ja voit nukkuakin. Nyt menen. Ja korkealla rantakuohun yläpuolella, kapealla sakaralla dynamiittitonnin vierellä nojasi Grief poskensa käsivarttaan vasten ja nukkui. Aamulla, kun Mauriri johti hänet yli ison kallion kukkulan, Grief ymmärsi, miksei hän yöllä olisi voinut siitä kulkea. Vaikka oli merimiehenä tottunut korkealla oloon ja vaaralliseen kiipeilyyn, hän ihmetteli, että voi liikkua siellä kirkkaalla päivälläkään. Oli paikkoja, joissa hänen oli aina Mauririn yksityistarkan ohjauksen mukaan heittäydyttävä käsilleen yli satajalkaisten kuilujen, kunnes sai kiinni vastapäisestä seinästä ja voi vetää jalkansa perässään. Niinpä oli kerrankin kymmenen jalan hyppäys yli viisisatajalkaisen ammottavan kuilun tyhjyyden ja sitten toiselle puolelle sylen matka pikkuruiselle jalansijalle. Ja kylmästä päästään huolimatta hän horjahti sakaralla ja näytti menettävän tasapainonsa. Silloin Mauriri, joka näki hänen kaatuvan, heilautti ruumiinsa yli kuilun ja ohimennen pukkasi häntä selkään kirkastaen hänen jo hämärtävät aivonsa. Silloin ja sen jälkeen hän käsitti täydelleen, miksi Mauriria sanottiin vuohimieheksi. Viides luku. Ison kallion puolustuksella oli hyvät jos heikotkin puolensa. Hyökkäystä vastaan voi kaksi miestä pitää siellä puoliaan kymmentä tuhatta vastaan. Se myös hallitsi tietä avoimelle merelle. Kuunarit, Raul van Asvel ja hänen kurkunkatkaisia joukkueensa olivat pussissa. Grief, joka oli lahannut sen dynamiittitonnin ylemmä, oli herrana. Sen hän näytti eräänä aamuna, kun kuunarit yrittivät merelle. Valetta johti, ja sitä hinasi vene vangittujen vuotinolaisten soutamana. Grief ja vuohimies katsoivat suoraan alas turvallisen kalliovarustuksen takaa 300 jalkaa korkealta. Pyssyt oli heillä vieressään sekä hehkuva päre ja iso kimppu dynamiittipuikkoja, sytytyslangat ja nallit paikoillaan kun vene oli alla, pudisti Mauriri päätään. Ne ovat veljämme, emme voi ampua. Valettan keulassa oli useita Kriefin omia merimiehiä. Peräsimessä myös. Rosvot olivat kannen alla tai toisella kuunarilla, paitsi yhtä, joka seisoi keskilaivalla pyssykädessä. Suojanaan oli hänellä naumoo, kuningattaren tytär, jota piti aivan lähellään se on itse pääpiru, kuiskasi Mauriri, ja hänen silmänsä ovat siniset niin kuin sinunkin. Kas, hän pitää naumoota, niin ettemme voisi ampua häntä. Heikko tuuli ja nousuvesi vaikuttivat sen, että kuunarin matka edistyi hitaasti. Puhutteko englannin kieltä, kysyi Grief. Mies sävähti, kohotti pyssynsä ylöspäin ja katsoi. Kyllä. Mitä haluatte? palatkaa tai minä räjäytän kuunarinne, varoitti Grief. Hän puhalsi päreeseen ja kuiskasi, käsken irroittautua hänestä ja juosta perään. Ratlerilta paukahteli pyssyjä ja luodit kimmahtelivat kalliota vasten. Van Asvel nauroi halveksuen ja Mauriri sanoi jotakin naiselle maankielellä. Grief näkikin tämän kiskoutuvan irralleen miehestä. Samassa hän sytytti langan, hypähti kallion reunalle ja pudotti dynamiitin. Van Asvel taisteli saadakseen tytön taas valtoihinsa. Vuohimies tähtäsi odottaen tilaisuutta ampua. Dynamiitti putosi kannelle ja vierähti koloon. Van Aswell näki sen ja juoksi tytön kanssa perälle henkensä edestä. Vuohimies ampui, mutta luoti vain repäisi särön laivan laidasta, ratlerista käsin kiihtyi tuli ja kalliolla olevat miehet kyyristyivät suojaan. Mauriri aikoi kurkistaa, miten oli käynyt, mutta Grief pidätti häntä. Sytytyslanka oli liian pitkä, sanoi hän, toiste tiedän paremmin. Kului puoli minuuttia, ennen kuin räjähdys tuli. Vähän aikaan he eivät tietäneet, mitä oli tapahtunut, sillä ratlerilta ampujat pitivät yllä kiihkeää tuulta. Sitten, luodin usein läheltä sipaistua, Grief uskalsi kurkistaa. Valetta, jonka etukansi ja reuna olivat poissa, upposi juuri ajautuen satamaa kohti takaisin miehet ja huohinenaiset, jotka olivat olleet kajuutassa, kiipesivät juuri ratlerille, johon olivat uineet. Fuotinon miehet, jotka olivat venettä soutamassa, irroittivat köyden ja soutivat hurjasti etelärantaa kohti. Niemen rannasta kuuluva neljän pyssyn ampuminen osoitti, että Brown oli miehineen päässyt tunkeutumaan viidakon läpirantaan. Luodit lakkasivat satamasta kalliolle, ja Grief ja Mauriri ryhtyivät ampumaan mutta he eivät voineet satuttaa ketään, sillä Ratlerin miehet ampuivat kansikajuuttain suojasta, tuulen ja nousuveden painaessa kuunaria lahteen takaisin. Valettasta ei näkynyt merkkiäkään, se oli uponnut kraaterin syvään veteen. Nyt teki Raul van Asvel kaksi temppua, jotka osoittivat hänen tarkkuuttaan ja kylmäverisyyttään ja joita Griefin täytyi ihailla. Ratlerin pyssytulella Raul pakotti pakenevat vuotinolaiset palaamaan ja antautumaan ja samalla hän lähetti puolet kurkunkatkaisijoistaan veneellä maihin estämään Brownia pääsemästä kannasta pitkin pääsaarelle. Ja pitkin aamupäivää jatkuva ampuminen kertoi Griefille, että Brownin täytyi painautua toiselta puolen takaisin isolle kalliolle. Asema oli siis muuttumaton, paitsi että valetta oli menetetty. Kuudes luku. Ison kallion heikkoudet puolustusasemana olivat melkoiset. Ei ollut ruokaa eikä vettä. Useina öinä ui Mauriri yhden miehen seurassa Lahden perukkaan eväitä noutamaan. Sitten tuli yö, jona valoja vilkkuili vesillä ja laukauksia ammuttiin. Sen jälkeen tutkittiin ison kallion rantapuolet yhtä tarkoin. Onpa tämä omituinen asema, huomautti Brown, joka nyt sai maistaa kaikkia niitä seikkailuja, joita oli uskonut Etelämerellä vielä tarjoutuvan. Me olemme saaneet otteen emmekä voi hellittää, ja Raulilla on ote, eikä hänkään voi hellittää. Hän ei pääse pois, ja meidän on näännyttävä nälkään häntä pidättäessämme. Jos tulisi sade, niin vuorenkourut täyttyisivät, sanoi Mauriri, kun he olivat olleet vedettä ensimmäisen vuorokautensa. Suuri veli, tänä iltana sinä lähdet kanssani vettä noutamaan. Se on voimakasten miesten työtä. He ottivat mukaansa neljänneksen vetoisia kookoskuoria, jotka saattoi tiiviisti sulkea, ja Mauriri johti Kriefin alas ison kallion niemenpuoleiselta sivulta veden rajaan. He uivat rannasta sadan jalan päähän. Sattoivat väliin kuulla airon kolahduksen, tai melan satunnan veneen laitaa vasten, tai näkivät tulitikun välähdyksen vartioveneissä olevain miesten sytyttäessä piippuaan tai paperossiaan. Odota tässä, kuiskasi Mauriri, ja pidä näitä leilejä. Samassa hän sukelsi. Grief näki hänen fosforivälkkyvän jälkensä katoavan syvyyteen. Pitkän minuutin kuluttua Mauriri pujahti äänettä vedenpintaan hänen viereensä. Kas tässä? Joo. Leili oli täysi, ja Grief joi suolatonta vettä, joka oli tuotu suolameren syvyydestä. Se virtaa maalta, selitti Mauriri. Pohjastako pulppua? Ei. Pohja on niin syvällä kuin nuo vuoret ovat korkealla. 50 jalkaa syvällä tämä pulppua. Sukella niin syvälle, että tunnet sen kylmyyden. Useita kertoja täytettyään ja tyhjennettyään keuhkonsa sukeltajain tapaan Grief keikautti itsensä veden alle. Suola tuntui huulilla ja lämmin oli ensin pinnan ympärillä vesi, mutta syvällä se ihan värisytti ja maistui äitelälle. Sitten äkkiä hän joutui maan alta vuotavaan virtaan irroitti tulpan leilin suulta, ja, kun raitisvesi virtasi siihen, näki hän ison kalan kuin merikummituksen fosforivälkkeen liukuvan ohi. Sitten hän vuorostaan pysytteli pinnalla pitäen leilien kasvavaa painoa Mauririn käydessä täyttämässä niitä yhden kerrallaan. Haikaloja, sanoi Grief heidän uidessaan rantaa kohti. Ho, kuului vastaus. Ne ovat kalahaita. Me fuotinolaiset olemme niiden veljiä. Entä tiikerihait? Minä näin sellaisen tuolla syvällä. Jos ne tulevat, suuri veli, ei meillä ole enää vettä. Seitsemäs luku. Viikkoa myöhemmin uivat Mauriri ja rajateamies takaisin tyhjin leilein. Tiikerihait olivat tulleet satamaan. Seuraavana päivänä kärsittiin janoa isolla kalliolla. Täytyy uskaltaa, sanoi Grief. Tänä iltana menen vettä noutamaan Mautaon kanssa huomisiltana, veli, menet sinä tehaan kanssa. Kolme neljännestä ennätti Grief saada, kun tiikerihait tulivat ja karkoittivat heidät rantaan. Kuusi oli heitä, ja päiväannos, joka heidän kunkin osalle tuli, oli tropeikin kuumuudessa riittämätön miehen ruumiille. Seuraavana päivänä Mauriri ja Teha palasivat mitään saamatta. Ja sitä seuraavana sai Brown täyden käsityksen janosta, kun huulet rakoilevat, suuhun kokoontuu limaa ja se tuntuu liian ahtaalta paisuvalle kielelle. Grief lähti illalla mautaon kanssa vettä noutamaan. Vuorotellen he sukelsivat syvälle läpi suolaveden viileään, makeaan veteen asti juoden kyllikseen leilien täyttyessä oli on vuoro sukeltaa viimeisiä leilejä täyttämään, ja tähystäen alas näki kriifmerikummitusten välkkeen ja fosforikimmellyksen, joka lähti taistelun melskeestä. Hän ui yksin rantaan, jättämättä kuitenkaan kallista vesitaakkaansa. Ruokaakin oli vähän. Mitään ei kalliolla kasvanut, ja sen rinteet, joiden laidoissa oli rakkuja veden rajassa, mihin meren kuohu ulottui, olivat liian jyrkät kiivetä. Sieltä täältä, mikäli halkeamia pitkin päästiin lähelle, koottiin joitakin simpukoita ja pyydystettiin merisiilejä. Väliin saatiin ansaan joitakin fregattilintuja ja muita merilintuja. Saatiinpa kerran frekattilintu syötillä koukkuun haikin. Ja sen jälkeen tarkasti vartioitua haikalan lihaa syöttinä käyttäen pyydystettiin sitä lisää. Vedestä kuitenkin oli suurin puute. Mauriri rukoili vuohi Jumalalta sadetta, Taute rukoili lähetyssaarnaajain Jumalaa, ja kaksi hänen saarelaistoveriaan huusi avukseen pakanuusaikansa vanhoja jumaluksia. Grief irvisteli ja harkitsi. Mutta Brown, silmät päässä harrottaen, kieli mustana esiin pistäen, kiroili. Varsinkin kirosi hän fonografia, joka vilpoisina hämärähetkinä veivasi ilmoille virrensäveliä Ratlerin kannelta varsinkin eräs virsi, joka alkoi sanoilla, oi, murheen, riemun tuolla puolen, sai hänet raivoon. Se näytti olevan noiden merirosvojen lempilaulu, sillä he soitattivat sitä yhtenään. Brown saattoi nälkäisenä ja janoisena, puolittain poissa suunniltaan, makailla kalliolla kuunnellen ukulelen ja kitaran soittoa ja aisten hula ja himine lauluja. Mutta kun kolminaisuuden kuoron sävelet kaikuivat yli vetten, hän huristui. Eräänä iltana viritti taas koneen särkynyt tenori virren. Oi murheen, riemun tuolla puolen mä kohta oon. Oi onnen, tuskan, hymyn, huolen mun päättyy, herrassa, kun kuolen. Siellä kohta oon, mä kohta oon. Silloin Brown nousi. Uudelleen ja taas uudelleen hän sokeassa raivossa tyhjensi kiväärinsä patruunavaraston kuunaria kohti. Vastaukseksi kuului miesten ja naisten naurua ja laukausten kajahtelua kannakselta, mutta se särkynyt tenori lauloi yhä ja Brown ampui, kunnes virsi loppui. Sinä yönä Mauriri ja Grief palasivat mukanaan vain yksi leilillinen vettä. Kuuden tuuman pituudelta oli nahka poissa Griefin ihosta, sen oli rapaissut Haikalan lasipaperipinta hänen väistäessään sen hyökkäyksen. Kahdeksas luku. Erään päivän aamuna, ennen kuin Helle oli vielä täydessä voimassaan, tuli neuvottelutarjous Raoul van Asveldilta. Brown toi sanan tähystyspaikalta sadan metrin päästä. Grief paistoi juuri nuotiolla Haikalan palasta. Viimeinen vuorokausi oli ollut onnekas. Leviä ja merisiilejä oli saatu. Teha oli onkinut Haikalan ja Mauririn oli onnistunut pyydystää nuori mustekala läheltä dynamiittivarastoa. Olivatpa he hämärässä saaneet tuoduksi kahden uimamatkan vesileilit ennen kuin tiikerihait olivat ennättäneet paikalle. Hän sanoi haluavansa tulla juttelemaan kanssamme, sanoi Brown. Mutta minä tiedän, mitä se peto tahtoo. Halua nähdä, kuinka likellä nääntymistä me olemme. Tuokaa hänet tänne, sanoi Grief. Ja sitten me tapamme hänet, sanoi vuohimies. Grief pudisti päätään mutta hän on miesten tappaja, suuri veli, peto ja perkele, pani vuohimies vastaan. Häntä ei ole tapettava, veli. Ei ole meidän tapanamme rikkoa sanaamme. Se on tuhma tapa. Se on kuitenkin meidän tapamme, vastasi Grief painavasti, kääntäen haikalampalasta hiilillä ja pannen merkille tehaan nälkäisen katseen ja nuuskivan nenän. Äläpäs tee noin, tehaa, kun se iso piru tulee. Ole sen näköinen, kuin sinä ja nälkä olisitte vieraat toisillenne. Kas tässä, keitä meriseilit sinä ja sinä, suuri veli, valmista tuo kummituksesi. Me pyydämme ison pirun juhlaamme. Älkää säästäkö mitään. Keittäkää kaikki. Ja yhä lihaa paistaen Griff nousi, kun Raoul van Asveld asteli leiriin mukanaan iso rieri. Raul ei tehnyt sitä erehdystä, että olisi kättään tarjonnut. Hallo, sanoi hän. Olen kuullut teistä. Toivonpa etten olisi teistä koskaan kuullut mitään, vastasi Grief. Samapa tuo, kuului vastaus. Ensin luulin olevani tekemisissä tavallisen kauppakapteenin kanssa. Siksi saitte minut rysän perään. Ikävä myöntää, että minä en osannut antaa teille täyttä arvoa, irvisteli Grief minä pidin teitä varastelevana rantalaivurina, enkä ymmärtänyt teitä todella älykkääksi merirosvoksi ja murhamieheksi. Raulin päivettyneen pinnan alle lehahti kiukun punastus, mutta hän hillitsi itsensä. Hänen silmänsä kiertelivät katsellen ruokavarastoja ja täysiä vesileilejä, vaikka hän salasikin sen yllätyksen, jonka ne hänelle tuottivat. Hänen vartalonsa oli pitkän solakka, kaunismuotoinen, ja Grief arvioi kasvoja tarkastellen hänen luonnettaan. Hänen silmänsä olivat tarkat ja kiinteät, mutta hieman liian lähellä toisiaan, ei aivan lähellä, mutta niin kuitenkin, että ne häiritsivät leveän otsan, voimakkaan leuan ja kulmien sopusointua. Voimaa sitä uhkuivat hänen kasvonsa ja kuitenkin havaitsi Grief niiden ilmaiseman vajavuuden. Me olemme kumpikin voimakkaita miehiä, sanoi Raoul kumartain. Sata vuotta sitten me olisimme taistelleet valtakunnista. Nyt oli Griefin vuoro kumartaa, mutta nyt me koetamme rikkoa niiden valtakuntain siirtomaalakeja, joiden kohtaloja me sata vuotta sitten olisimme saattaneet ohjata. Roskaa kaikki, sanoi Raul istahtain. Jatkakaa ateriaanne. Älkää häiriintykö. Ettekö tekisi seuraa, pyyteli Grief. Toinen katsoi häneen tiukasti, suostui sitten. Olen hikinen, saanko peseytyä? Grief nyökkäsi ja käski mauririn tuoda leilin. Raul katsoi vuohimiehen silmiin, mutta ei nähnyt muuta kuin ikävystyneen haluttomuuden ilmeen, kun kallis vesi vuoti maahan. Koirani on janoinen, sanoi Raul. Grief nyökäytti päätään ja toinen leili asetettiin elukalle. Taas tutkisteli Raul alkuasukkaiden kasvoja, mutta ei saanut tietää mitään. Ikävä kyllä, ei ole kahvia, pyyteli Grief anteeksi. Saatte juoda paljasta vettä. Leili, tehaa. Maistakaahan tätä haikalaa. Sitten tarjoan mustekalaa ja merisielejä ja leväsalaattia. Ikävä, ettei nyt ole fregattilintua. Pojat olivat laiskoja eilen eivätkä lähteneet pyydystämään. Ruokahalulla, joka ei olisi säikähtänyt rasvassa paistettuja naulojakaan, grifsöi ja heitti tähteet koiralle. Pelkäämpä, ettei oikein voi tottua tähän alkuperäiseen ruokajärjestykseen, huokasi hän nojautuen selkäkenoon. Maistuisivatpa nyt Ratlerin säilykkeet, mutta tämä roska. Hän heitti puoli naulaa paistettua lihaa koiralle. Mutta kaipa tähänkin täytyy turvautua, jollette pian antaudu. Raoul nauroi ilkeästi. Minä tulin tarjoamaan sovinnonehtoja, sanoi hän merkitsevästi. Ei ole mitään soviteltavaa minä olen saanut tukkapäästänne kiinni enkä aio hellittää. Luulette voivanne pitää minua kauankin tässä pesässä, kiljaisi Raoul. Ette lähde täältä elävänä, paitsi kaksoisraudoissa. Grief katseli vierastaan vakavasti. Olen ennenkin käsitellyt teidän laisianne. Ja olenpa saanut sen lajin kutakuinkin häviämään Etelämereltä. Mutta te olette, kuinka sanoisin, anakronistinen ilmiö, ajastanne myöhästynyt. Te olette sitä lajia, josta on päästävä. Omasta puolestani tahtoisin antaa teille sen hyvän neuvon, että menisitte kuunarille ja ampuisitte aivonne mäsäksi. Se olisi ainoa keino välttää sitä, mikä on tuleva. Keskustelu osoittautui tuloksettomaksi ja Raul meni väkensä luo vahvasti vakuutettuna siitä, että isolla kalliolla olevat miehet kestäisivät vielä vuosikausia mutta olisipa hän päässyt siitä luulostaan, jos olisi nähnyt tehaan ja rajatealaisten, niin pian kuin hän selkänsä käänsi ja katosi näkyvistä, ahnaasti käyvän käsiksi hänen koiransa jättämiin tähteisiin niitä imien ja kaluten. Yhdeksäs luku. Nyt me näemme nälkää, veli, sanoi Grief, mutta on parempi näin kuin että näkisimme nälkää päiväkausia. Tuo iso piru, syötyen täällä ja juotuaan hyvää vettä kanssamme kyllikseen, ei aio viipyä enää kauan vuotinolla. Jo huomenna hän yrittää lähteä. Tänä yönä sinä ja minä makaamme kalliolla, ja Teha, joka ampuu hyvin, makaa seurassamme, jos hän uskaltaa yli kallion. Teha oli ainoa rajatealaisista, joka voi kulkea tuon vaarallisen tien, ja aamulla oli hänkin kalliomuurin suojassa satakunta jalkaa oikealla Kriefistä ja Maurirista. Ensivaroitus oli pyssyjen pauke kannakselta, jossa Brown kahden rajatealaisen seurassa ilmoitti peräytymisen seuraten piirittäjiä viidakon läpi rannalle. Kallion kielekkeen takia ei Grief voinut nähdä mitään tuntiin, mutta silloin ilmestyi Rattler yrittäen merelle. Kuten ensi kerrallakin hinasivat kuunari ja vangitut vuotinolaiset venettä soutaen. Mauriri antoi Griefin ohjeiden mukaan neuvoja heille veneen hitaasti liukuessa ohi. Kriefin vierellä oli useita kääröjä dynamiittia, sytytyslangat hyvin lyhyellä. Ratlerin kansi oli täynnä väkeä. Keulassa seisoi pyssy kourassa rajatealaisten joukossa hirtehinen, jonka Mauriri sanoi olevan Raulin veljen. Peräsinrattaassa oli toinen. Hänen tiiviisti köytettynä oli Mataara, vanha kuningatar. Toisella puolella perämiestä, kädestä kytkettynä, oli kapteeni Klaas. Ja keskilaivalla oli taaskin Raoul ja hänen kiinteästi sidottuna Naumo. Hyvää huomenta, herra David Grief, huusi Raul. Minähän varoitin teitä, että vain kaksoisraudoissa te lähdette tältä saarelta, murisi Grief synkeästi. Ette voi tappaa kaikkea väkeänne, jotka ovat kannella. Kuunari oli miltei aivan kohdalla liikkuen eteenpäin pienin sysäyksin, soudun mukaan soutajat hidastuttivat soutuaan sitä keskeyttämättä ja heti ojentui heitä kohti keulamiehen pyssy. Heitä, suuri veli, huusi naumoo fuotinolaiskielellä. Minä olen täynnä surua ja haluan kuolla. Hänen veitsensä on valmiina leikkaamaan köyden poikki, mutta minä pidän hänestä tiukasti kiinni. Älä pelkää, suuri veli. Heitä heitä kohti ja hyvästi. Grief viivytteli, laski sitten päreen, jolla oli aikonut sytyttää langan. Heitä kehoitti vuohimies. Vieläkin Grief viivytteli. Jos ne pääsevät merelle, suuri veli kuolee naumoa kumminkin. Ja siellä ovat kaikki muutkin. Mitä merkitsee hänen henkensä niin monen henkeä vastaan? Jos te heitätte dynamiittia tai ammutte laukauksenkaan, niin tapamme kaikki kannella olevat, huusi Raoul. Minäpä voitin sinut, David Grief. Sinä et voi tappaa näitä ihmisiä, mutta minä voin. Suusi kiinni. Viime sanat hän lausui Naumolle, joka huusi omalla kielellään ja jota Raul ravisti niskasta saadakseen hänet vaikenemaan. Mutta silloin tyttö kiersi molemmat kätensä hänen ympärilleen ja katsoi rukoilevasti ylös. Heittäkää, Grief, ja olkoot nuo kirotut. Ne ovat verisiä murhamiehiä ja niitä on kajuutta täynnään, huusi kapteeni Klaas. Hirtehinen, joka oli sidottu kuningattareen, käännähti puoliksi uhatakseen kapteenia pyssyllään, kun tehaa piilopaikastaan laukaisi. Pyssy putosi miehen kädestä ja kasvoillaan ällistynyt ilme hän vaipui Kannelle kaataen mukanaan vanhan kuningattaren. Hei käännös, huusi Grief. Kapteeni Klaas ja kanakkimies käänsivät peräsimen, ja Ratlerin keula törmäsi päin kalliota. Keskilaivalla Raul yhä rinnusteli naumoon kanssa. Hänen veljensä juoksi keulasta häntä auttamaan, eivätkä tehaan eikä vuohimiehen laukaukset häneen osuneet. Kun Raulin veli asetti pyssyn suun naumoon kylkeä kohti, sytytti kriifpäreestä sytytyslannan. Ja juuri, kun hän molemmin käsin heitti alas ison dynamiittikäärön, kuului pyssyn laukaus. Naumo kaatui kannelle samalla kertaa kuin dynamiitti putosi. Tällä kertaa oli sytytyslanka kohdallaan. Räjähdys tapahtui sinä hetkenä, jolloin dynamiitti putosi kannelle ja se osa kantta katosi vieden mennessään Naumoon, Raulin ja hänen veljensä. Kuunarin kylki oli myös särkynyt ja se alkoi upota. Keulasta sukelsivat veteen kaikki rajatealaiset merimiehet. Kapteeni Klaas otti potkulla päin naamaa vastaan kajuutasta esiin ryntäävän hirtehisen, mutta ne törmäsivät hänen ylitseen polkien hänet alleen. Miehiä seurasivat huohinenaiset, ja kun ne hyppäsivät yli laidan, upposi Ratler tasaisesti ison kallion vierelle, ja näkyviin jäivät raakapuut. Alas katsellen saattoi Grief nähdä, mitä vedessä tapahtui. Hän näki mataran sylen syvyydessä irrottautuvan kuolleesta merirosvosta ja uivan pinnalle. Kun hänen päänsä kohosi vedenpintaan, näki hän kapteeni Klassin uppoamassa, tämä, kun ei osannut uida. Ja silloin kuningatar, niin vanha eukko kuin olikin, mutta saarelainen, ui kohti ja laahasi uppoavan miehen raakapuille. Viisi päätä, vaalakkaa ja ruskeaa, näkyi vedenpinnalle kohoa vain mastain polyneesialaispäiden joukossa, ja Grief pyssy kädessä odotti tilaisuutta ampua. Vuohimies laukaisi ensin, ja yksi mies upposi. Mutta rajatealaismiehille, jotka olivat isoja ja voimakkaita, puoliksi kaloja, oli kostontilaisuus annettu. Nopeasti sukeltaen he kävivät kaulankatkaisijain kimppuun ja ylhäältä päin nähtiin, kuinka rosvot hukkuivat kuin koiranpennut. Kymmenessä minuutissa oli kaikki ohi. Huohinenaiset yhäkin nauraen ja kikattaen pitivät kiinni veneen laidoista. Rajatealaismerimiehet määräystä odottaen olivat raakapuiden vierellä, mistä kapteeni Klaas ja Matara pitelivät kiinni. Vanha Ratler Parka valitti kapteeni. Ei sinne päinkään, sanoi Grief. Viikon kuluessa me sen nostamme, panemme uuden keskikannen ja sitten lähdemme. Ja kuningattarelle hän sanoi, kuinka voit, sisareni. Naumo on mennyt ja motuaro, mutta fuotino on meidän taas tämä päivä on suuri. Sana lähetettäköön kaikelle kansalleni, niille, jotka ovat vuorilla vuohien luona. Ja tänä iltana, taas kerran, me juhlimme ja iloitsemme isossa talossa. Kyllähän se tarvitsikin uudet kansipalkit, sanoi kapteeni Klaas. Mutta kronometrit ovat epäkunnossa loppumatkan. Neljäs osa. Leikinlasku nyy Gibbonilla. Ensimmäinen luku. Milteipä pelkään viedä teitä Ny Gibbonille, sanoi David Grief. Vasta, kun te ja brittiläiset annoitte minulle vapaat kädet ja jätitte paikan rauhaan, voitiin saavuttaa tuloksia. Wallenstein, saksalainen asiamies Bougainvillestä, kaatoi kurkkuunsa pitkän kulauksen sodavhiskiä ja hymyili. Me kohotamme teille lakkiamme, herra Grief, sanoi hän hyvällä englanninkielellä. Ihmeitä te olette tehnyt tuolla pirunsaarella emmekä me halua siihen sekaantua. Sillä pirunsaari se on, ja vanha koho on itse pääpiru. Me emme koskaan tulleet hänen kanssaan toimeen. Valehtelija hän on eikä ole typerä. Musta Napoleon, päitä katkova, ja talleyrän. Muistanpa, kun kuusi vuotta sitten tulin sinne brittiläisellä risteilijällä. Neikerit livistivät pensaikkoon tietysti, mutta tapasimmepa muutamia, jotka eivät päässeet. Yksi niistä oli hänen viimeinen vaimonsa. Oli ollut kaksi päivää ja kaksi yötä käsivarrestaan riippumassa auringonpaisteessa. Ja kaulansa myöten raikkaaseen virtaan upotettuina oli kolme muuta naista. Niiden luut oli ruhjottu ja nivelet katkottu. Kuuluvat siten käyvän mureiksi syödä. Olivat vielä hengissä. Ihmeteltävä elinvoima. Vanhin pysyi hengissä lähes kymmenen päivää. Niin, sellaista on kohon ruokahalu. Villipeto hän on. Sitä vain emme käsitä, kuinka te hänet rauhoititte. Enpä sanoisi juuri sitä, että hän on rauhoittunut, vastasi Grief. Vaikka hän väliin tuleekin ja syö kesynä kädestämme. Niin paljon emme me risteilijöillämme saavuttaneet. Eivät saksalaiset eivätkä englantilaiset koskaan saaneet häntä käsiinsä. Te olitte ensimmäinen. En ollut, McTavis oli ensimmäinen, selitti Grief. Aha, muistanpa, se on pieni kuiva skottilainen. Wallenstein maisteli viskiään. Metelin paikkaajaksihan ne häntä sanovat, eikö niin? Grief nyökkäsi. Kerrotaan, että te maksatte hänelle palkan, joka on suurempi kuin minun tai täkäläisten brittien. Pelkäämpä niin olevan asian, myönsi Grief. Mutta loukkaamatta ketään, hän on sen ansainnut. On aina siellä, missä meteliä on. Suorastaan tietäjä. Hänpä hankki minulle aseman New Gibbonilla. On nyt Malaitalla Plantaasia perustamassa. Ensimmäistä. Ei ole koko Malaitalla kauppa-asemaakaan. Työläisten värväjät pitävät vielä kannellista venettä lukon takana ja vanhaa piikkilankaa aidanlaitana. Tuolla onkin uudistilamme. Puolessa tunnissa ollaan siellä. Hän ojensi merikeikarin vieraalleen. Bangalon Henkel Bungalov vasemmalla puolella ovat venekodat. Taimpana ovat parakit. Oikealla koprakasat. Jo on kuivamassa joku määrä. Koho on jo niin sivistynyt, että panee kansansa tuomaan pähkinöitä. Ja tuossa on joen missä ne naiset olivat pehmenemässä. Vondokiitti levitetyin purjeen suoraan ankkuripaikkaa kohti. Laiskasti se kohoili ja laski sileiden takamaininkien työntelemänä. Monsuuniajan loppu oli käsissä ja ilma oli täynnä tropeikin paksua tuoksua taivas muodottomien pilvien liekehtivänä massana. Epätasainen maa oli pilvimökkyjen ja vihurin puuskausten hämärässä ja sen niemekkeet ja huiput näkyivät tummina näiden takaa. Välin läpäisi kimppu auringonsateita pilven ja tuskin mailin päässä purkautui pilvirankkasateeksi. Tämä oli Ny Gibbonin kostea, vehmas metsäläissaari, 50 mailin päässä soiseulista tuulen alla. Maantieteellisesti se kuului Salomonin saariin. Valtiollisesti halkaisi Saksan ja Britannian vaikutuspiirin rajasen kahtia, ja se oli kahden kauppa-asiamiehen yhteisen hallinnon alainen. Mutta siihen nähden oli hallinto olemassa vain noiden valtain siirtomaa hallitusten papereissa. Todellista hallintoa ei ollut eikä ollut koskaan ollutkaan. Entisajan Trepandrin pyytäjät olivat purjehtineet sen ohitse. Santelipun olivat Ankarain kokemusten jälkeen jättäneet sen rauhaan. Pestauslaivat eivät koskaan olleet sieltä saaneet yhtään työläistä värvätyksi, ja kun Kuunari Dorset meni kaikki ne miehineen, annettiin saaren olla aloillaan. Myöhemmin oli eräs saksalainen yhtiö yrittänyt kookosviljelyksiä siellä, mutta siitä oli ollut luovuttava, kun muutamat johtajat ja koko joukko sopimustyöläisiä olivat menettäneet päänsä. Eivät olleet Saksan eikä Britannian risteilijät saaneet noita mustia metsäläisiä järkeensä. Neljä kertaa olivat rauhalliset lähetysseurat yrittäneet saaren rauhallista valloitusta, ja neljä kertaa olivat taudit ja verilöylyt karkoittaneet heidät sieltä enemmän risteilijöitä, enemmän rauhoitusta oli seurannut, mutta turhaan. Ihmissyöjät olivat aina piiloutuneet metsiinsä ja nauraneet räjähteleville shrapnelleille. Kun sotalaivat lähtivät, oli helppo rakentaa jälleen poltetut ruohotalot ja laittaa kotanuotiot vanhaan tapaan. New Gibbon oli suuri saari, 150 mailia pitkä ja puolen sen mitan levyinen. Sen tuuliranta oli kallioinen, vailla ankkuripaikkoja ja lahtia sekä sotaisten heimojen asuma ainakin oli ollut, kunnes Koho oli noussut ja, kuten Kamehameha, aseitten voimalla ja melkoisella valtiotaidolla yhdistänyt suurimman osan heimosta liittoon. Hänen politiikkansa, ettei mitään kanssakäymistä valkoisten kanssa, oli aivan oikea, kun katsoi asiaa hänen kansansa elämisen kannalta, ja viimeisen risteilijän jälkeen oli hän saanut pitää päänsä, kunnes David Grief ja McTavish, metelin paikkaaja, olivat tulleet sille autioksi jätetylle rannalle, jossa oli ollut saksalaisten bangalo ja parakit sekä lukuisat englantilaiset lähetystalot. Seurasi sotia, valerauhoja ja taas sotia. Tuo kuivettunut pikkuskotti osasi kyllä nostaa metelin niin kuin sen paikatakin, ja tyytymättä vain siihen, että piti rannikkoa hallussaan, hän toi malaitalta viidakkoväkeä ja tunkeutui saaren sisäosien siampoluille. Hän poltti kyliä, kunnes koho väsyi niitä uudelleen rakentamaan, ja kun hän sai käsinsä kohon vanhimman pojan, pakotti hän vanhan päällikön neuvotteluun. Silloin Mäktavis myös määräsi päätaksan. Jokaista väkensä menettämää päätä kohti hän uhkasi ottaa kymmenen kohon miesten päätä. Kun koho oppi ymmärtämään, että Skotti oli mies pitämään sanansa, saatiin ensimmäinen tosi rauha-aikaan. Sillä välin oli mäktävis rakentanut vänalon ja parakit, raivannut puhtaaksi viidakon rannalta ja istuttanut kookokset. Sitten hän oli mennyt paikkaamaan meteliä, joka oli syttynyt Tasmanian särkillä, missä musta rutto oli puhjennut ja pantu Pirun poppamiesten viljelysten syyksi. Kerran vuodessa oli hänet kutsuttu takaisin järjestämään tolalleen New Gibbonin asioita, ja Koho, maksettuaan 200 000 kookospähkinää pakkoveroa, päätti, että on halvempi pitää rauhaa ja myydä pähkinöitä. Olivat myös hänen nuoruutensa hehkut sammumassa. Hän oli vanhentunut ja ontui toista jalkaansa, jonka pohkeen Leenfield, kiväärin luoti, oli puhkaissut. Toinen luku. Tunsinpa pojan havajilla, sanoi Grief, sokeritilan johtajan, joka käytti vasaraa ja kymmenen pennyn naulaa. He istuivat laajalla kuistilla ja katselivat, kuinka vyöt, ny Gibbonin asemanhoitaja, paikkasi sairaita. Ne olivat uuden sorgian poikia, kymmenkunta, ja se, jolla oli hammas kipeä, oli jätetty viimeiseksi. Vyöt oli juuri ensi yrityksessään epäonnistunut. Hän pyyhki hikeä otsaltaan toisella ja heilutti pihtejä toisella kädellään. Ja murti useammat kuin yhdet leuat, lausui hän irvistään. Grief pudisti päätään. Wallenstein hymyili ja kohotti kulmakarvojaan. Ei kertonut sitä, selitti Grief vakuutti onnistuvansa aina ensi yrityksellä. Näinpä kuinka siinä meneteltiin ollessani toisena perämiehenä hedelmälaivalla, alkoi kapteeni Wood. Äijä käytti tilkitysnuijaa ja teräksistä malspeikiä. Kyllä hänkin hampaan ensi iskulla irti otti, se on varma. Mutta minulla on pihdit, mutisi vöt irvistäen ja pisti ne mustan suuhun. Hänen vetäessään örisi mies ja kohosi ylös tulkaapas pitämään sitä asemillaan, pyysi toimessa oleva. Grief ja Wallenstein tarttuivat mustanahkaa kummaltakin puolelta. Tämä vuorostaan tappeli vastaan niin, että hammaskalisi pihtejä vasten. Koko ryhmä häilähteli sinne tänne. Moinen liike hehkuvassa kuumuudessa kohotti hien otsalle. Mustakin hikoili tuskan hikeä. Hänen tuolinsa kaatui. Kapteeni Ward keskeytti kätensä liikkeen, joka juuri oli viemässä ryppyä suuhun, ja yllytti rohkeuteen. Vyöt pyysi avustajiaan pitämään lujasti kiinni, puristi sitten hampaan pihtiin, niin että se nirskui, ja yritti nyhtäistä. Kukaan heistä ei huomannut pientä mustaa miestä, joka nilkutti ylös portaita heitä katsellen. Koho oli vanhoillinen. Hänen isänsä eivät olleet vaatteita käyttäneet, eikä hänkään, ei nauhan leveätä. Monet reijät nenässä ja huulissa ja korvissa kertoivat koreiluhalusta jo ammoin sitten kuolleesta. Korvalehtien reijät olivat revenneet, mutta niiden muistona oli kuivettuneen lihan riekaleita, jotka roikkuivat olkapäille asti. Nyt hän harrasti vain hyötyä ja eräässä hänen oikean korvansa puolesta kymmenestä pikkureestä roikkui savipiippu. Vatsan ympäri oli kiinnitetty halpa kauppavyö, jonka tekonahan ja ihon välissä oli pitkän veitsen paljas terä. Vyössä riippui bambuinen arekkapähkinä ja läkkilaatikko. Kädessä oli lyhytpiippuinen, isoreikäinen sniderpyssy. Hän oli kuvaamattoman likainen ja isojen arpien merkitsemä, pahin niistä oli Leenfieliluodin jättämä, joka oli pyyhkäissyt puolet pois toisesta pohkeesta. Sisäänpainunut suu osoitti, että vain joku hampaista oli jäljellä. Kasvot ja ruumis olivat kuihtuneet, mutta hänen mustat, nappimaiset silmänsä, pienet ja lähekkäin olevat, olivat hyvin kirkkaat, mutta levottomat ja pälyilevät, enemmän apinan kuin ihmisen silmät. Hän katseli ja irvisti kuin pieni, viisas apina. Hän tunsi luonnollista iloa nähdessään toisen kärsivän, sillä hänen maailmansa oli kärsimysten maailmaa. Hän oli siitä osansa saanut ja toisille paljoa suuremman osan vuorostaan antanut. Kun sitten hammas heltisi leuasta, ja pihdit kilahtivat toista hammasta vasten hermoja vihlaisevasti, kipinöivät vanhan kohon silmät ilosta, ja hän katseli nauttien mustaa, joka kiemurteli kuistin lattialla molemmin käsin päätään pidellen ja hirveästi voihkien. Taitaa pyörtyä, sanoi Grief kumartuen uhria katsomaan. Kapteeni Wood, antakaahan sille ryyppy. Ja paras on teidänkin ottaa, vyöt, värisettehän kuin lehti. Minäkin taidan ottaa", sanoi Wallenstein pyyhkien hikeä otsaltaan. Hänen silmänsä näkivät Kohon varjon maassa, ja sitä seuraten kohosi hänen katseensa vanhaan päällikköön itseensä. "Hallo, mikäs tämä on?" "Hallo, Koho", sanoi Grief tuttavallisesti, mutta tiesi, ettei ollut kättä tarjottava. Kohon tambo, poppamiehen jo hänen syntyessään antama taika, oli sellainen, ettei koskaan pitänyt hänen lihansa sattua valkoisen miehen lihaan. Vöth ja Wonderin kapteeni Ward tervehtivät myös kohoa, mutta Vöth murahti nähdessään Sniderin, sillä hänen tambojaan oli, että ei yhdenkään tilalla käyvän viidakkolaisen ollut lupa kantaa asetta. Pyssyillä oli näet paha tapa tällaisissa tilaisuuksissa lauleta varsin köykäisesti. Johtaja löi kätensä yhteen, ja musta palveluspoika, San Cristobalista värvätty, tuli juosten. Vöthin antaman merkin mukaisesti hän otti vieraan pyssyn ja vei sen sisähuoneisiin. Koho, sanoi Grief esittäen saksalaisen, tämä herra Bougainvillestä, hitto vie, suuri herra paljon. Koho, muistaen useiden saksalaisten risteilijän käynnin, hymyili silmissään ikäväin muistojen välkähdys. Älkää antako kättä, Wallenstein, varoitti Grief. Tambo, tiedättehän. Sitten koholle, hitto vie, sinä lihava taas. Pitää ottaa uusi määri, vaimo, eh. Minä vanhaa jo, vastasi koho, väsähtäneesti päätään heiluttaen. Ei minä huoli määri. Ei minä huoli kaikai, yhtä suuri kuin ruoka. Minä kuolla kohta. Hän loi merkitsevän katseen vööthein päin, jonka pää oli taapäin painunut pitkän ryypyn takia. Minä huoli rommi. Grief pudisti päätään. Tambo se musta mies. Hän musta mies, ei Tambo, vastasi koho osoittain voihkivaa työläistä. Hän mies sairas, selitti Grief. Minä mies sairas. Sinä mies valehdella, nauroi Grief. Rommi tambo, aina tambo. Nyt, Koho, puhua tämä suuri herra kanssa. Wallensteinin ja vanhan päällikön kanssa hän istuutui neuvottelemaan valtion asioista. Koho sai kehumista siitä, että oli pitänyt rauhaa, ja vanhuuden raihnaisuuttaan osoittain hän toivoi ikuista rauhaa. Sitten keskusteltiin saksalaisen viljelysaseman perustamisesta rannikolle 20 mailin päähän. Maa oli tietenkin ostettava koholta ja hinta määrättiin tupakassa, veitsissä, napeissa, piipuissa, kirveissä, delfiinin hampaissa ja näkinkuorirahassa, kaikessa muussa paitsi rommissa. Keskustelun aikana koho vilkuili ikkunaan päin, jonka takana näki vyöthin sekoittavan lääkkeitä ja asettavan hyllylle. Näki hän myös johtajan lopettavan työnsä ottamalla ryypyn skottilaista. Koho pani pullon tarkasti merkille. Ja vaikka hän keskustelun jälkeen roikkuili vielä tunnin siellä, ei sattunut tilaisuutta, jolloin ihmisiä ei olisi ollut huoneessa. Kun Grief ja Wörth istahtivat puhumaan keskenään, heitti Koho toivon. Minä mennä kuunari, hän ilmoitti, kääntyi ja nilkutti ulos. Suuri on mahtavien alennus, nauroi Grief. Ajatellapa, että tämä oli kerran koho, verisin murhaa ja koko Salomonin saarilla. Kaiken elämänsä on hän tehnyt pilkkaa kahdesta maailman suurvallasta. Ja nyt hän menee kerjäämään Denbyltä ryppyä. Kolmas luku. Viimeisen kerran Wonderin päällysmies teki pilkkaa alkuasukkaasta. Hän oli isossa kajuutassa merkitsemässä listalle, mitä tavaroita vietiin veneellä maihin, kun koho kiipesi alas portaita ja asettui istumaan häntä vastapäätä pöydän ääreen. Kyllä minä pian kuolla, ilmoitti vanha päällikkö. Kaikki lihan nautinnot olivat hyljänneet hänet. Minä ei huoli määri. Minä ei huoli kaikai. Minä paljon sairas. Minä kuolla pian. Pitkä ja ikävä väliaika, jonka kuluessa hänen kasvonsa ilmaisivat syvää huolestumista vatsan takia, jota hän taputteli ilmeen kuvaten sen tuskia. Vatsa paljon sairas. Taas hän odotti, odotti, että Denby ehdottaisi jotakin. Sitten tuli pitkä, väsynyt huokaus ja minä tahto rommi. Denby nauroi sydämettömästi. Tuo vanha ihmissyöjä oli ennenkin inunut häneltä ryyppyjä, mutta Kriefin ja McTavishin määräämistä tamboista oli ankarin se, ettei Ny Gibbonin alkuasukkaille saanut antaa alkoholia. Pahinta oli, että koho oli päässyt sen makuun. Nuorempina päivinään hän oli tutustunut humalan autuuteen silloin, kun rosvosi kuunari Dorsetin. Mutta onnettomuudeksi hän oli oppinut sen tuntemaan yhdessä koko kansansa kanssa, eikä varasto ollut pitkälle riittänyt. Kun hän sitten johti alastomat heimolaisensa tuhoamaan saksalaista viljelysasemaa, oli hän viisaampi ja varasi kaikki juomat itselleen. Seurauksena oli ollut hirvittävä sekamelska, jossa toista kymmentä juomaa teki palvelusta, kiniinillä terästetystä oluesta absinttiin ja aprikoosiviinaan asti. Se humala oli kestänyt kuukausia ja sellaisen janon se jätti, ettei se ikinä sammunut. Herkkänä alkoholille villikansain tapaan koko hänen elimistönsä huusi nyt sitä. Se himo kuiskutti hänelle korvaan ihania tunnelmia, korvissa sihisi ja soi, aivoissa kierteli lämpimiä ja ihania mielijohteita, koko olemuksen valtasi hyvinvoinnin ja onnen tunne. Ja vanhuutensa ikävystyksessä, jolloin naiset ja syömingit eivät häntä huvittaneet ja vanhat vihat olivat unohtumassa, hän kaihosi yhä uudelleen sitä elähdyttävää tulta, joka lähti pullojen nesteistä, kaikenlaisten pullojen, sillä hyvin hän ne muisti. Hän saattoi istua tuntikausia auringonpaisteessa, väliin torkahdellen, murhein miettimässä sitä hummausta, jonka oli saanut nauttia silloin, kun saksalainen asema oli hävitetty. Denby oli ystävällinen. Hän tutki vanhuksen tautia ja tarjosi tälle pastille ja lääkelaatikostaan monenlaisia pillereitä ja viattomia kapseleita. Mutta koho kieltäytyi luja luontoisesi. Hän oli kerran puraissut Dorsetista löytämäänsä Kiinakapseliä. Myös oli kaksi hänen sotilaistaan maistanut valkoista jauhetta ja kuollut nopeasti hirveihin tuskiin. Ei, lääkkeisiin hän ei luottanut. Mutta pullojen nesteet olivat leiskuavia elonantajia ja untenluojia. Eipä ihme, että valkoiset miehet pitivät niitä niin suuressa arvossa ja kieltäytyivät niitä antamasta. Rommi hyvä tavara, hän kehuskeli yhä uudelleen, selvästi ja vanhuksen väsyneellä kärsivällisyydellä ja silloin Denby teki erehdyksensä ja suunnitteli pilan. Hän kiersi kohontaa, avasi lääkelaatikon kaapin ja otti esille sinappiesanssia. Oli vetävinään korkin auki ja juovinaan. Kuvastimesta hän näki, kuinka koho puoliksi häneen päin kääntyneenä piti häntä silmällä. Denby maiskutti huuliaan, karautti kurkkuaan mielihyvissään ja pani pullon takaisin. Jättäen kaapin oven lukitsematta, palasi hän paikoilleen ja sopivan väliajan kuluttua meni kannelle. Kajutan oven lähimailta hän kuunteli. Vähän ajan päästä kuului alhaalta hirvittävä, kuristava, vinkuva yskä. Hän hymyili itsekseen ja palasi hiljalleen kajuuttaan. Pullo oli paikoillaan hyllyllä ja vanhus istui äskeisessä asennossaan. Denby ihaili hänen rautaista itsehillintäänsä. Suu ja huulet ja kieli ja kaikki aistimet olivat tulen polttamina. Jonkun kerran mies vetäisi henkeään tai yskähti pakosta kyynelten väkistenkin kieriessä hänen silmistään poskia alas. Tavallinen mies olisi tunnin ainakin yskinyt ja kakistellut. Mutta vanhan kohon kasvot olivat julman päättävät. Hän käsitti, että hänestä oli tehty pilkkaa, ja hänen silmiinsä tuli vihan ja kiukun ilme, niin alkuperäinen, niin hirvittävä, että se pani kylmät väreet karsimaan Denbyn selkäpeitä. Koho nousi arvokkaasti. Minä menen nyt, sanoi hän. Kutsu vene otta minä. Neljäs luku. Nähtyään Griefin ja Vöthin lähtevän ratsastamaan tiluksille, istahti Wallenstein arkihuoneeseen öljyämään ja puhdistamaan automaattista pistooliaan. Pöydällä hänen edessään oli välttämätön skottilaispullo ja lukuisia soodapulloja. Vieressä oli vailinainen pullo, jossa oli viskin leima, mutta joka sisälsi hevoslinjamenttiä. Vyöt oli sitä sekoittanut eikä muistanut panna pulloa pois. Akkunan läpi Wallenstein näki kohon tulevan polkua pitkin. Ukko nilkutti nopeasti, mutta kuistille päästyään hän malttoi mielensä ja astui arvokkaasti sisään. Hän istuutui katsomaan pistoolin puhdistusta. Vaikka suu ja huulet ja kieli olivat tulessa, ei hän siitä merkkiäkään antanut. Viiden minuutin kuluttua hän sanoi. Minä tahto rommi. Rommi hyvä. Vallenstein hymyili ja pudisti päätään ja sitten hänen mieleensä juolahti pila, joka oli oleva viimeinen hänen elämässään. Noiden pullojen yhtäläisyys se siihen aiheen antoi. Hän laski hajalle otetun pistoolinsa pöydälle ja sekoitti itselleen pitkän ryypyn. Seisoin pöydän ja kohon välissä hän vaihtoi pullot, tyhjensi lasinsa ja oli sitten etsivinään jotakin sekä lähti huoneesta. Ulos hän kuuli syljeskelemistä ja yskinää, mutta hänen tullessaan sisään istui vanha päällikkö entisellä paikallaan. Mutta linjamentti oli vähentynyt ja näkyi, että sitä oli liikutettu. Koho nousi, löi kätensä yhteen, ja kun poika tuli, antoi hän merkin, että halusi pyssynsä. Poika toi aseen ja tavanmukaisesti lähti vieraan edellä sitä viemään ulos. Vasta portin ulkopuolella hän antoi sen omistajalleen. Virnistellen itsekseen katseli Wallenstein vanhaa päällikköä tämän nilkuttaessa rantaa pitkin joelle päin. Muutamia minuutteja myöhemmin pannessaan pistoolia kokoon kuuli Wallenstein kaukaisen paukauksen. Hetkisen ajatteli hän kohoa, mutta se ajatus häipyi hänen mielestään. Worthilla ja Kriefillä oli pyssyt matkassaan ja he ampuivat arvatenkin kyyhkysiä. Vallenstein nojautui taapäin tuolillaan, naureskeli, väänsi keltaisia viiksiään ja torkahti. Hän heräsi vyöthin kiihtyneeseen huutoon. Soita iso kello, pian. Soita kuin helvetti. Wallenstein kiiti kuistille nähden samassa johtajan hyppäävän hevosensa selästä ja yli matalan aidan sekä lentävän kriefin perään, joka ratsasti hurjasti edellä. Kovaääninen räiske ja kookospuiden välitse kohoava savu kertoivat asian. Venehuoneet ja parakit olivat tulessa. Iso tilankello soi lujasti saksalaisen juostessa rantaa kohti ja hän näki veneiden nopeasti lähtevän kuunarilta parakit ja venehuoneet, olkikattoiset ja kuivat kuin taula, olivat tulen vallassa. Grief tuli keittiöstä kantain jalasta alastonta mustaa lasta. Sen pää oli poissa. Keittäjä on tuolla sisällä, sanoi hän Worthille. Hänen päänsä on mennyt myös. Oli liian painava, ja minun oli jouduttava. Tämä on minun syyni, sanoi Wallenstein. Vanha kohosen teki. Mutta minä annoin hänen ryypätä vyöthin hevoslinjamenttia. Luulenpa, että hän on matkalla viidakkoon. Oliver on tuolla joella. Kun hän vaan ei tapaisi häntä. Johtaja nelisti pois puiden lomitse. Muutamia minuutteja myöhemmin parakkien romahtaessa he kuulivat hänen huutavan ja menivät sinne päin. Joen törmällä he tapasivat hänet. Hän istui yhä hevosensa selässä ja tuijotti kalmankalpeana maahan. Siinä oli nuoren apulaisjohtajan Oliverin ruumis, vaikka sitä oli vaikea tuntea, sillä pää oli poissa. Mustat työläiset tulivat hengästyneenä juoksustaan työmailta ja joukkoutuivat ruumiin ympärille. Griefin johdolla he laittoivat paarit vainajalle. Wallenstein oli tosi saksalaisen surun vallassa. Vedet valuivat silmistä hänen lakatessaan valittamasta ja alkaessaan kirota. Kuohuva viha oli yhtä tosisaksalainen kuin manauksetkin, ja, kun hän yritti siepata vyöthin pyssyn, oli vahtoa noussut hänen huulilleen. Ei mitään sellaista, sanoi Grief jyrkästi. Malttakaa mielenne, mies. Älkää olko hullu. Mutta annatteko hänen paeta, huusi saksalainen hurjana. Hän on paennut. Viidakko alkaa tästä juuri. Kas tuosta hän on kahlannut yli joen. Hän on jo sianpoluilla. Sama kuin hakea neula heinä suovasta, ja jos seuraisimme häntä, saattaisivat jotkut hänen nuoret miehensä yllättää meidät, sitä paitsi ovat polut ansoja täynnään, tiedättehän, teräviä piikkejä, myrkytettyjä okaita ja muuta samanlaista. Mäktavis ja hänen viidakkomiehensä vain voivat siellä liikkua, ja viime kerrallakin menetti hän siellä kolme miestään. Palataan taloon ensi yönä kuulette torvisimpukkain ja sotarumpujen äänen ja koko helvetin olevan valloillaan. Ne eivät hyökkää taloon, mutta pidä väki koossa sen likellä, vyötä. Tulkaa! Palatessaan polkua pitkin he tapasivat mustan, joka inisi ja itki ääneensä. Suu kiinni sinä, huusi vyötä. Mikä melu tämä? Se mies koho tappa kaksi mies, vastasi musta ja vetäisi sormellaan kuvaavasti kaulaansa. Se on tappanut lehmätkin, sanoi Grief. Ette saa maitoa vähän aikaan. Lähetän joitakin ugista. Wallenstein oli lohduton, kunnes Denby tuli rannalta ja tunnusti sinappijutun. Saksalainen kävi sen takia miltei iloiseksi, vaikka yhä väänteli viiksiään kiivaasti ja noitui Salomonin saaria kirouksilla, jotka olivat kotoisin neljän kielen varastoista. Seuraavana aamuna nähtiin Vonderin maston huipusta, että viidakko oli täynnä merkkitulia. Määltä mäelle ja taajan viidakon läpi näkyi savupatsas toisensa takana. Kaukaiset kylät, Mäktavishin kaukaisimpien retkeilyjen rajan takaisilta vuorilta, yhtyivät tähän merkinantoon. Joen takaa kuului torvien hirveä räikinä, ja mailien päästä kaikui suurten sotarumpujen jymy, ne olivat isoja, onttoja puunrunkoja, tulella koverrettuja, ja kivi, sekä raakunkuoriaseilla. Kaavittuja. Niin kauan ei ole hätää, kun pysytte lähellä taloa, selitti Grief aseman johtajalle. Minun on lähdettävä kuvutuun. Eivät ne hyökkää avoimella kentällä. Pidä työläiset lähellä taloa. Ei tehdä uutisraivausta niin kauan kuin tätä kestää. Ne tuhoavat jokaisen eristyneen joukon. Ja mitä tapahtuukin, älä lähde niiden jäljestä viidakkoon. Jos lähdet, niin koho saa sinut. Odota McTavisia. Lähetän hänet ja joukon malaitan metsäläisiä. Hän vain voi tunkeutua sinne. Siis siihen asti jätän denbyn luoksesi. Jääthän. McTavis tulee vandalla ja sillä pääset takaisin vonderille. Kapteeni Ward selviää kyllä nyt ilman sinua. Ajoin itse esittää sitä, vastasi Denby. En aavistanut tällaista saattavan syntyä pienestä pilasta tavallaan pidän itseäni syyllisenä. Vastuussa olen minäkin, keskeytti Wallenstein. Mutta minä aloitin, sanoi päällysmies. Ehkä aloititte, mutta minä jatkoin. Ja koho päätti, sanoi Grief. Joka tapauksessa jään minäkin, sanoi saksalainen. Arvelin teidän tulevan kuvutulle mukanani, sanoi Grief. Niin oli aikomukseni mutta tämä on minun asiani, osaksi, ja minä olen tehnyt tuhmuuksia. Minä jäin auttamaan asiain selvittämistä. Viides luku. Kuvutulta Grief lähetti täydet tiedot Mäktavisille juurimalaitalle lähtevän pestauslaivan mukana. Kapteeni Ward purjehti Wonderilla Santa Cruzin saarille ja Grief lainasi veneen ja mustan miehistön brittiläiseltä sekä souti kanaalin poikki Kuadalkanariin tutkimaan Pendufrynin takamaita. Kolme viikkoa myöhemmin hän purjen nuorat vapaina ja iloisen vihurin puhaltaessa saapui läpi koralliriuttavyön kuvutun ankkuripaikan tyyneen veteen. Satama oli miltei tyhjä. Vain pieni alus oli lähellä rantaa. Grief tunsi sen vandaksi. Se oli nähtävästi juuri tullut tulakiväylä pitkin, sillä sen musta miehistö oli vielä purjeiden kimpussa. Veneen saapuessa sen vierelle ojensi mäktävis itse kätensä auttaakseen hänet kannelle. Mikäs on, kysyi Grief. Etkö ole vielä lähtenyt? McTavis nyökkäsi. Jo palannut. Kaikki hyvin aluksella. Entäs nyy Gibbonilla? Mikäli minä näin, puuttui maisemasta joitakin röyhelöitä. Hän oli kuin kylmä liekki, pieni kuin koho, naamakuiva, kuiva, mahongin värinen, ja siinä pienet, ilmeettömät, siniset silmät, jotka olivat enemmän näverin kuin skottilaismiehen silmäen näköiset. Peloton ja innostumaton mies, johon eivät taudit, ei ilmanala eivätkä mielialat pystyneet, hän oli laiha ja katkera ja kuolettava kuin käärme. Grief huomasi, etteivät uutiset voineet olla hyviä. Sylkäise ulos, mitä tiedät, sanoi hän. Mitä on tapahtunut? Kirous ja kuolema, kun ei osata olla leikkimättä pakananeekerien kanssa, kuului vastaus. Kallista lystiä! Tule alas, Grief! paras, kun saat ensin pitkän lasin käteesi. Miten sinä asiat selvitit, kysyi isäntä heidän päästyään kajuuttaan. Pieni skottilainen pudisti päätään. Ei siellä ollut mitään selvitettävää. Riippuu siitä, miten asiaa katsotaan. Voisi sanoa, että kaikki oli selvitetty, täysin selvitetty, ennen kuin sinne saavuinkaan. Entä plantaasi, mies? Plantaasi. Ei ole mitään plantaasia. Vuosien työ mennyt hukkaan. Siinä ollaan taas, mistä aloitimme, mistä lähetyssarnaajat aloittivat, mistä saksalaiset aloittivat ja mihin he lopettivat. Ei ole kiveä kiven päällä laiturissa. Talot ovat mustana tuhkana. Joka puu on poikki hakattu ja villisiät kaivavat jamsijuuria ja makeita perunoita. Ja ne uuden sorsian pojat, hyvää sakkia 10, 10 ja hyvät rahat maksoivat. Ei yhtään ole jäljellä sitä tarinaa kertomassa. Entä vyöt? Ja Denby? Ja Wallenstein? Selko on tehtävä niistäkin. Katsohan. McTavis veti esille riisimatosta tehdyn säkin ja tyhjensi sen sisällyksen lattialle. David Grief kauhistui, sillä hänen edessään oli kolmen hänen nyy Gibbonille jättämänsä miehen päät. Wallensteinin keltaiset viikset olivat menettäneet ylpeän kaarteensa ja retkottivat ylähuulen päällä. En tiedä, kuinka kaikki on käynyt, jatkoi skottilainen kuivasti. Mutta pelkäämpä niiden lähteneen viidakkoon sen vanhan saatanan jäljessä. Ja missä on koho, kysyi Grief. Viidakossa ja päissään kuin pääpiru. Siksi sainkin nämä päät. Hän oli niin päissään, ettei seisoallaan pysynyt. Selässään retkottivat häntä pois kylästä, kun ryntäsin sinne. Ja jos vapautat minut noista päistä, olen kiitollinen. Hän vaikeni huokaisten. Kaipa haluaisivat oikeat hautajaiset ja päästä maahan. Mutta minun mielestäni tulisi niistä mainiot näyteesineet. Jokainen hyvä museo maksaisi niistä sata sen kappaleelta. Ota toinen ryyppy. Hieman kalpea. Älä tätä nyt tunnollesi ota, vaan päätä antaa tiukat ohjeet, ettei näiden nekerien kanssa saa laskea leikkiä. Siitä koituu aina meteliä ja se tulee hiton kalliiksi. Viides osa. Pieni tilinteko Vithin Hallin kanssa. Ensimmäinen luku. Heittäen viimeisen pitkän katseen meren eheään piirien ympärillään, heilautti David Grief itsensä mastoportaille ja laskeutui hitaasti kannelle. Leuleuriutta on uponnut, herra Snow, sanoi hän huolestuneen näköiselle nuorelle perämiehelle. Jos meritiede mitään merkitsee, niin riutta on varmasti meren pinnan alla, sillä kahdesti olemme sen yli purjehtineet, tai ainakin sen paikan yli, jossa sen pitäisi olla. Joko on niin tai sitten on kronometri sekaisin, tai sitten olen unohtanut läksyni. Kyllä se on kronometrissä vika, vakuutti perämies isännälleen. Minähän tähystin myös ja tulin samaan tulokseen kuin tekin. Niin, mutisi Grief nyökäyttäen päätään jörösti, ja missä viivamme yhteen sattuvat, siinä piti olla leuleuriutan keskus. Kronometrissä sen vian täytyy olla, lieneekö hakapäässyt irti. Hän astui partaan lähelle ja loi huolestuneen katseen aluksen, toubisedän, vanaveteen. Vinhassa tuulessa kuunari teki kymmenkunnan solmua. Paras laskea ylemmä tuuleen, herra Snow. Purjeet höllälle ja luovitaan parin tunnin aika. Pilvet taajenevat eikä taida tulla mitään tähtihavainnoita tänä iltana, täytyy siis vain pysyttäytyä tuulen mukana, kunnes aamulla saadaan leveysaste selville ja tullaan leulelle sen omaa latitudia pitkin. Niin tekivät vanhat merimiehet. Leveäkeulaisena, vankkakaarisena ja korkealaitaisena oli hollantilaismallinen Toubisetä hitain, turvallisin ja varmin kuunari, minkä David Grief omisti. Sen tehtävänä oli kierrellä Banks ja Santa Cruz ryhmissä sekä luoteisilla riutoilla, joissa hänen alkuasukasvälittäjänsä kokosivat kopraa, nokkakilpikonnia ja jonkun tonnin helmisimpukoita. Kun sen kippari oli tavallista pahemman kuumeen vallassa, oli Grief vapauttanut hänet ja lähtenyt itse mukaan Tobin puolivuotiselle kiertomatkalle riutoille. Tämä oli hänen ensimatkansa Leuleelle, joka oli kauimpana, ja nyt hän huomasikin olevansa valtamerellä eksyksissä ja juonittelevan kronometrin varassa. Toinen luku. Ei näkynyt tähtiä sinä yönä eikä noussut aurinko seuraavana aamuna painava tyven vallitsi ja sen keskeyttivät vain väliin äkilliset tuulenpuuskat ja raskaat sadekuurot. Ettei mentäisi liian kauas, pidettiin toubisetää tuulta kohti. Seurasi neljä tämä päivää. Ei näkynyt aurinkoa, ja jos yöllä joitakin tähtiä pilkistelikin, olivat ne niin himmeitä, ettei voinut niistä saada selkoa. Selvää oli, että elementit olivat pääsemässä valloilleen tullessaan kannen alta katsomasta ilmapuntaria, joka yhä pysyi 29.90. Grief tapasi Jackiakkien, jonka kasvot olivat yhtä synkät kuin taivaan pilvet. Tämä kokenut tongalainen merimies oli jonkunlaisena aliperämiehenä ja sekalaisen kanakkimerimiehistön esimiehenä. Iso ilma tulee, sanoi hän. Viisi-kuusi kertaa olen ollut mukana. Grief nyökkäsi. Hirmumyrsky, all right. Pian laskee ilmapuntari, pohja putoo. Varmasti, vahvisti tongalainen. Helvetisti puhaltaa vielä. Kymmenen minuuttia myöhemmin tuli Snow kannelle. Jo alkoi, sanoi hän, 29,85 ja yhä menee alas, ihan loikkauksin. Löyhkäävän tukahduttava ilma, mitä? Hän pyyhkäisi otsaansa molemmin käsin. Sairaaksi tämä tekee. Koettamatta tässä pääsee aamiaisestaan. Jackie Jackie irvisti. Sama juttu. Kaikki on sisältäpäin ulos pyrkimässä. Niin on aina ison ilman edellä. Mutta Toby setä all right. Se menee läpi mistä vaan. Kului toinen tunti painavan tyynen yhä kestäessä ja ilmapuntari laski 29,70. Kärsimättömänä ei perämies olisi jaksanut odottaa sitä, mikä oli tuleva. Hän asteli edestakaisin, pysähtyi ja heilautti käsiään. Kun on tullakseen, niin tulkoon, hän huudahti. Mitä hiton narrittelua tämä on? Kun on paha tulossa, niin tulkoon sitten heti. Hauska asema, eksyksissä ja laivalla hullu kronometri hirmutuulen tullessa, joka taas ei tahdo puhaltaa. Raivas kävi kuparin väriseksi ja hehkui kuin kuumennetun kattilan sisus. Kukaan ei pysynyt kannen alla. Alkuasukasmerimiehet muodostivat huolestuneita ryhmiä keskilaivalla ja keulan puolella, missä puhelivat matalalla äänellä ja katselivat uhkaavaa pilveä ja yhtä ihmeellistä merta, joka henkäili pitkin, matalin, öljyisin kohoiluin. Niin on kuin petroolia ja kastoröljyä mutisi perämies ja sylkäisi inhonsa yli laidan. Äitini laittoi tuonvärisiä lääkkeitä, kun olin sairas pentuna. Herra Jumala, nyt se käy mustaksi. Kuparin hehku oli kadonnut ja pilvi tiheni sekä aleni, kunnes oli pimeä kuin illan suussa. David Grief, joka hyvin tunsi tuulispääohjeet, kuitenkin tutkisteli myrskysääntöjä jännittäen silmiään heikossa valossa. Ei ollut muuta tehtävää kuin odottaa tuulta, jotta päästäisiin selville siitä, missä suhteessa oltiin nopeasti kiitävään ja tuhoisaan myrskykeskukseen, joka oli ryntäävä esiin jostakin päin tuosta pimeydestä. Kello kolme iltapäivällä oli ilmapuntari laskenut 29.45, kun tuuli tuli. He näkivät sen merestä, jonka tummeneesta pinnasta se repi ylös pieniä valkopäitä oli kuin vinha vihuri vain, ja Toubisetä teki höllin myrskypurjeen laitasessa neljä solmua. No eikö tuon enempää, virnisteli Snow. Ja sellaisten valmistusten jälkeen. Pikkanin nyt selitti Jackie Jackie. Isoksi kasvaa pian, saatte nähdä. Grief käski vetää keulapurjeen ylös, mutta reivattuna, ja Toubisetä paransi vauhtiaan kiihtyvässä tuulessa. Pian se tuuli kasvoikin miehen mittaan, mutta ei siinä pysynyt. Vahvasti tuuli, ja yhä vahvemmin, ja sitäkin vahvemmin, ja joka kerta ilmaisi sen kiihtymistä viuhunta ja kiivaat töytäykset. Vihdoin oli aluksen laita veden alapuolella enemmän aikaa kuin yläpuolella, ja kannella kuohui vettä niin paljon, että se ei ennättänyt tyhjätä rännireikiä pitkin. Grief tutkisteli ilmapuntaria, joka yhä laski. Keskus on etelässä päin, ilmoitti hän Snowille, ja me olemme menossa sen tielle. Nyt on käännyttävä ja painettava poispäin. Eiköhän sitten lasi kohoa? Ottakaa alas keulapurje, ei kanna sitäkään enää, ja valmistautukaa kääntämään. Käännös tehtiin, ja miltei iltaisessa pimeässä laukkasi Toubisetä pohjoiseen kohti myrskyä. Tiukalla tässä ollaan, uskoi Grief perämiehelle jonkun tunnin kuluttua. Myrsky kiertää suurta kaarta, jota ei voi laskea, ja me saatamme päästä sen alta tai sitten saamme keskuksen niskaamme. Herran kiitos, lasi edes tekee tehtävänsä. Kaikki riippuu siitä, kuinka laaja se kaari on. Aallokko on meille jo liian raskas. Lasketaan ylemmä. Kaipa se eteenpäin vielä koikkuu. Luulin minä tuulen tavat jo tunteneeni, kirkuis nou seuraavana aamuna isäntänsä korvaan. Ei tämä ole tuulta. Ihan mahdoton kuvailla. Luonnotonta. Kyllä se on 90 tai 100 mailia tunnissa, kun oikein puskee. Mutta mitä se merkitsee? Kuinka tällaista voi kellekään kuvailla? Ei osaa. Olen minä itälinjani päästä päähän kulkenut, mutta en tällaista ole eläessäni nähnyt. Päivä oli tullut, ja olisi ollut aika auringon olla, jo tunti sitten ylhäällä, mutta vain hiukan vasta hämärsi. Valtameri oli yhtenä vyöryvänä vuorten sarjana. Aina kolmannes mailin päässä ammottivat laksot isojen aaltojen lomissa. Niiden pitkät rinteet suojasivat hieman tuulen puuskilta, mutta aaltojen korkeista huipuista repi tuuli irti valkoryöppyjä, jotka kohosivat mastojen yli, ylemmäkin, patsaiksi meren ylle. Pahimmasta on päästy, päätteli Grief. Lasi näyttää taas nousua. Meri kyllä vyöryy, vaikka tuuli helpottaa. Menen alas. Pitäkää silmällä tuulen vaihteluita. Niitä tulee. Kutsukaa minut ylös kahdeksan soiton aikaan. Iltapuoleen, meren korkeana käydessä ja tuulen puhaltaessa vinhana vihurina, sai tongalainen puosu näkyviin ylösalaisin kaatuneen kuunarin sedän painoi virtahylyn ohi keulan puolelta, eivätkä he saaneet selville sen nimeä, mutta ennen iltaa he näkivät pienen, pyöreäpohjaisen, kaksikeulaisen veneen, jonka laidassa oli valkoisia kirjaimia. Merikiikarilla Snow luki, Emilian numero kolmas. Hyljekuunari, sanoi Grief. Mutta mitä sellaisella on näillä vesillä asiaa, sitä en käsitä. Arteenhakijoita ehkä, arvaili Snow. Sophie Sutherland ja Herman olivat hyljelaivoja nekin, muistattehan. San Franciscosta kirjat ja kartat ja suunta selvä perille asti, kunnes sinne päästyä selviää, ettei ollakaan perillä. Kolmas luku. Saatuan kaiken yötä keikkuilla mainingin vyöryissä, ilman että tuulenhenkäyskään oli alukselle ryhtiä antamassa, oli Toubisedän miehistö meritaudissa joka päätä myöten. Aamulla heräsi vieno tuuli ja purjeiden reivit avattiin puolelta päivin oli merenpinta tasaantunut, pilvet ohenivat ja aurinko tuli näkyviin. Voitiin tehdä havainnolta. Kaksi astetta ja 15 minuuttia etelää osoitti havainto. Mutta kronometrin ollessa epäkunnossa ei pituusastetta voitu määritellä. Jossakin ollaan 500 ja L 000 hän välillä tuolla leveysasteella huomautti Grief kumartuessaan perämiehen kanssa karttaa tutkimaan. Leule on etelässä päin, ja koko tämä osa valtamerta on paljas. Ei saarta eikä riuttaa, minkä avulla saisi kronometrin kohdalleen. Ainoa tehtävä tässä on. Maa näkyy, kapteeni, huusi tongalainen kannelta. Grief vilkaisi kartan tyhjään valtamereen, vihelsi hämmästyksensä ilmoille ja painui tuoliensa selkäkenoon. Tämäpä on, sanoi hän. Ei voi olla maata näillä tienoin emme mitenkään ole voineet purjeilla tai virran vieminäkään kulkea tuollaisia matkoja. Hullu koko matka. Olkaappas ystävällinen ja menkää, Mr. Snow, katsomaan, mikä sitä jakkieta vaivaa. Maata, all right, ilmoitti perämies minuutin kuluttua. Kannelta näkyy kookospalmuja, jonkinlainen riutta. Ehkäpä sittenkin leuleu. Grief pudisti varmasti päätään katsellessaan palmutuksuja, jotka kohosivat merestä ajakaa tuuleen, Snow, tiukasti tuuleen, katsotaan sitten. Eteläpäähän päästään, ja jos se leviää sinne päin, niin luunaiseen kulmaan joudutaan. Kun palmut näkyvät kuunarin kannelta katsoen, niin ne ovat hyvin lähellä, ja vaikka Toubisetä olikin hidas purjehtija, kohosi matalamaa nopeasti merestä, samalla kuin yhä useammat kohoavat palmut osoittivat koralliriutan piirin. Kaunis on, huomautti perämies. Täydellinen ympyrä, näyttää olevan kahdeksan tai yhdeksän mailia läpimitaten. Mahtaako olla väylää? Kuka tiesi? Ehkä aivan uusi löytö. He lähenivät länsirantaa tehden lyhyitä luoveja rantakuohun ilmaisemiin korallikareihin päin ja poispäin taas. Maston huipusta ilmoitti kanakki, että palmujen yli näkyi lakuuni ja saari keskellä. Arvaampa aatoksenne, sanoi Grief perämiehelleen. Snow, joka oli mutissut ja pudistellut päätään, loi nopean ja vaativan katseen, joka tahtoi ilmaista epäilyä. Ajattelette, että väylä on luoteessa, jatkoi Grief. Kaksi kaapelia leveä, pohjoispuolella kolme erillistä kookospalmua ja etelässä koirapalmuja. Kahdeksan mailia läpimitaten saari keskellä. Niin oli aatokseni, myönsi Snow. Ja tuossa on aukko, kuten tuleekin ja kolme palmua, Snow miltei kuiskasi, ja koirapalmut. Jos vielä on tuulimylly saarella, on tämä Svithin hallin saari. Mutta ei voi olla. Kymmenen vuotta on sitä jokainen etsinyt. Se holtaisi tehdä teille likaisen tempun kerran maailmassa, kysyi Grief. Snow myönsi. Siksi olen palveluksessanne. Kaikki vei. Puhdasta rosvousta ostin Sidnissä kaskaden hyllyn kotoa saaduilla perintörahoilla. Joulusaarillahan se joutui haaksirikkoon. Niin, täyttä päätä ylös kuivalle. Pelastivat matkustajat ja postin. Sitten ostin pienen saarikuunarin loppurahoilla ja viime erää täytyi vielä pesänselvittäjiltä odottaa saadakseni sen kuntoon. Mitäpäs tekis Vithin Hall, oli silloin Honolulussa, muuta kuin meni suoraa päätä Joulusaarille ei ollut hänellä mitään oikeutta siihen. Mutta vain hylky ja kone jäi minulle kaskadesta. Se oli ollut arvokkaassa silkkilastissa. Eikä se ollut edes turmeltunut. Sain ensikättä tiedot hänen perämieheltään. Teki 60 000 dollaria puhdasta. Snow kohautti hartioitaan ja katsoi kalpeana laguunin tyyneen pintaan päin, jossa pieni viri leikki iltapäivän auringossa. Hylky oli minun. Ostin sen julkisessa huutokaupassa. Olin pelannut korkean pelin ja hävinnyt. Kun palasin synnöihin, niin miehistö ja jotkut kauppiaat, jotka olivat minulle myöntäneet luottoa, ottivat kuunarin takavarikkoon. Panttasin kelloni ja sekstanttini, lapioin hiiliä otteen, pääsin sitten kahdeksan punnan kuukausipalkalla uusille hebrideille menevään laivaan. Yritin itsenäisenä kauppamiehenä, hävisin, rupesin perämieheksi mustain halimislaivaan Tannaan ja Fidsille, pääsin sitten päällysmieheksi saksalaiselle plantaasille Apiaan ja vihdoin asetuin Toubisedälle. Oletteko koskaan tavannut Svithin hallia? Snow pudisti päätään. Vel, well, nähtävästi te pian tapaatte hänet. Tuossa on tuulimylly. Riuttajarven keskellä, heidän päästyään väylän läpi, avautui taajapuinen saari, jonka puiden välitse näkyi iso hollantilainen tuulimylly. Ei näytä olevan ketään kotona, sanoi Grief, muuten vaikka voisitte karhuta. Perämiehen kasvot sävähtivät kostonhimoisesti ja hänen nyrkkinsä puristuivat. En pääse häneen laillisesti käsiksi. On liian rikas nyt. Mutta voin minä mitata 60 000 edestä hänen selkänahkaansa toivonpa hänen olevan kotona. Niinpä toivon sitten minäkin, sanoi Grief, hyväksyvästi hymyillen. Saaren tuntomerkit saitte kai Bauotilta, arvaan. Kyllä, niin kuin jokainen muukin. Ikävä vain, että Bauoti ei voi ilmaista pituus- eikä leveysastetta. Sano vain, että pitkän matkan purjehtivat Kilberteiltä, ainoastaan sen tietää. Mitä hänestäkin lienee tullut? tapasin hänet vuosi sitten Tahitin rannalla. Aikoili lähteä purjehdukselle halkipaumoturyhmän. Kah, jopa ollaan lähellä. Koetetaan pohjaa, Jackie Jackie. Olkaa valmiina ankkuroimaan, herra Snow. Bauotin mukaan on ankkuripaikka 300 jardin päässä länsirannalta yhdeksän sylen syvällä, korallikare ja kaakossa. Tuossa ne ovatkin. Mitä sait, Jackie? Yhdeksän syltä. Antaa mennä, Snow. Loubisetä pysähtyi ankkuriketjun kiristyttyä, keulapurjeet putosivat alas ja kanakkimiehet juoksivat etumaston ja isonmaston purjen nuoran kimppuun. Neljäs luku. Laivavene laski korallikivisen laiturin viereen ja David Grief nousi perämiehensä kanssa maihin. Luulisi paikan olevan autiona, sanoi Grief heidän astellessaan hiekoitettua käytävää huvilalle mutta pistääpä nokkaani haju, jonka tunnen. Jotakin on tekeillä, tai sitten pettää nenäni. Lakuuni on täynnään simpukoita. Hemädättävät niistä lihaa irti, eikä se paikka kaukana olekaan. Haistakaahan. Outo oli tropeikin mailla tällainen huvila. Se oli lähetysasemain arkkitehtuuria, ja samaa tyyliä he havaitsivat, sisälle tultuaan, sisustuksenkin olevan. Asuinhuoneen lattia oli hienoimmilla samoan matoilla peitetty. Olipa siellä myös leposohvia, ikkunanpielipenkkejä ja nojatuoleja sekä biljardi. Ompelupöytä ja sillä ompelurasia, jonka yli oli heitetty hienoa liinaa ranskalaisin koruompelein sekä neulalankoineen, kertoivat naisen asustavan täällä. Säleoven ja kuistin avulla oli häikäisevä päivänvalo vaimennettu viileäksi, tasaiseksi säteilyksi simpukanluiset nappulat herättivät Kriefin huomion. Sähköpattereita, piru vie, ja voima tulee tuulimyllystä, huudahti hän painallettua nappulaa. Ja verhottu valo. Peitetyt lamput hehkuivat ja huoneen täytti kultainen valo. Seiniä kiersi kirjahyllyjen rivi. Lukenut mies oli Grief itsekin ja hän kiintyi tutkimaan kirjoja. Laaja oli kokoelma ja monipuolisella maulla valittu. Vanhoja ystäviään hän siellä tapasi, toisista oli kuullut, mutta ei ollut niitä lukenut. Täysin kokoelmin olivat edustettuina Tolstoi, Turgenjev ja Goriki, oli Kyyper ja Mark Twain, sitten Hugo, Sola ja Sue, vielä Flaubert, de Maupassant ja Pau de Kock. Uteliaana vilkaisi hän Metsnikovin, Weiningerin ja Schopenhauerin sivuja ja ihmetteli Elisiä, Lydstonia, Kraft-Ebingiä sekä Forelia. Woodruffin rotujen leviäminen oli hänen käsissään, kun Snow palasi tutkimusmatkaltaan toisista huoneista. Emalioitu kylpyamme, eri suihkuhuone ja istumakylpyallas, hän huudahti. Kuninkaallisesti sisustettu. Ja kun ajattelen, että minun rahoillani on tätä hankittu. Kyllä täällä on asukkaita. Äsken avattuja voi ja maitokannuja oli keittiössä ja tuoretta kilpikonnan lihaa riippumassa. Lähden katsomaan, mitä vielä löytyisi. Krievkin lähti löytöretkille, mutta toiseen suuntaan. Hän joutui ilmeiseen naisen makuhuoneeseen. Sen toisella puolen hän näki rautalankaisella verkkoseinällä ympäröidyn, himmeän makuukuistin. Leposohvalla siellä nukkui nainen. Näytti varsin kauniilta, espanjalaistummalta. Hänen edessään tuolilla oli avattu kirja, alassuin käännettynä. Naisen poskien väristä Grief päätti, ettei hän ollut pitkää aikaa ollut tropeikissa. Tämän vilkaisun jälkeen Grief vetäytyi hiljaa takaisin tullen seurusteluhuoneeseen, juuri kun Snow tuli sinne vastapäiseltä puolelta. Alastomasta käsivarresta hän riepotti mukanaan ryppynaamaista mustaa, joka irvisteli peloissaan ja teki mykänmerkkejä. Tapasin hänet eräästä luolasta pihan puolelta, sanoi perämies. Kokki, arvaanma, ei saa hänestä sanaakaan irti. Mitä te löysitte? Nukkuvan prinsessan. S.S.H.T. Nyt tulee joku. Jos se on Hall, mutisi Snow pudistain nyrkkiään. Grief pudisti päätään. Ei mitään meteliä. Naisia talossa. Ja jos se on Hall, niin toimitan teille tilaisuuden ennen lähtöämme. Ovi aukeni ja sisään astui iso, vantera mies vyössä pitkäpiippuisia kotpistooleja. Epävarman ja huolestuneen vilahduksen jälkeen tuli hänen kasvoilleen ystävällinen ilme ja hän ojensi kätensä. Tervetuloa, vieraat! Mutta jollette pidä pahana, haluaisin tietää, kuinka hitolla te ollenkaan voitte löytää tämän saareni. Siten vain, että jouduimme pois tolaltamme, selitti Grief heidän kättä lyödessään. Nimeni on Hall, Swithin Hall, sanoi toinen ojentain kätensä Snowille ja sanonpa sen, että olette ensimmäiset vieraat, mitkä koskaan ovat saarellani käyneet. Ja tämä sitten on se teidän salainen saarenne, joka on antanut kaikille rannikoille puheenainetta vuosikausiksi, vastasi Grief. Vel, well, nyt tiedän tajan, millä tänne löytää. Mikä se on, kysäisi hol nopeasti. Lyö kronometri kappaleiksi, hanki hirmumyrsky niskaasi ja odota sitten vain kookospuiden nousua vedestä. Entä nimenne, kysyi H. perinpohjaisen naurun puuskan jälkeen. Ansti, Phil Ansti, vastasi Grief nopeasti. Matkalla Toubi sedällä Gilbertelta uuteen kineaan ja pituusastetta etsimässä. Tämä on perämieheni, herra Gray, parempi merimies kuin minä, mutta kronometriinsä kimpaantunut tällä kertaa. Grief ei tietänyt itsekään, miksi valehteli, mutta se oli tullut äkillisenä päähänpistona. Hänellä oli näet epäselvä aavistus, että täällä oli jotakin vinossa, mutta hän ei keksinyt mitä. Svithin Hall oli lihava, pyöreäkasvoinen mies, jolla oli nauravat huulet ja naururypyt silmän nurkissa. Mutta Grief oli jo nuoruudessaan oppinut tuntemaan tämän tyypin epäluotettavuuden ja myös noiden sinisilmän petollisuuden, joiden pinnalla leikki pila, mikä peitti niiden todellisen taustan. Mitä te minun kokilleni teette, omanneko mennyt ja veisitte tämän, sanoi Hall parempi kun laskette hänet menemään jos illallista tahdotte Vaimoni on täällä ja hän on iloinen saadessaan kutsua teidät päivälliselle kuten hän sanoo Minä nähkääs olen vanhoillinen minun kotiväkeni kun söi päivällistä päivällä Ei pääse nuoruuden tottumuksista Haluatteko peseytyä Minun ainakin täytyy Katsokaas olen tehnyt työtä kuin koira sukellusjoukon mukana simpukan pyynnissä Kaipa sen haistoitte. Viides luku. Snow selitti häntä tarvittavan kuunarilla ja lähti. Paitsi vastenmielisyyttä istua samassa pöydässä sen miehen kanssa, joka hänet oli rosvonnut, oli välttämätöntä mennä takomaan Griefin valheet kanakkien päähän. Kello 11 Grief tuli kuunarille, jossa perämies odotti häntä. Jotakin täällä on tapahtumassa, täällä Svithin hallin saarella, sanoi Grief päätään pudistellen. En saa selville, mitä se on, mutta tunnen sen nahassani. Minkä näköinen on itse Svithin hall? Snow pudisti päätään. Tuo mies tuolla ei ole koskaan itse ostanut niitä hyllyllä olevia kirjoja, selitti Grief vakaumuksella. Eikä hän ole sitä valaistusta laitattanut. Kyllä hän koettaa olla päältäpäin silkoinen, mutta alta on karkea kuin kavioraspi. Liukas veijari hän on. Ja seuransa sitten, Watson ja Gorman nimeltään tulivat sinne teidän lähdettyänne, oikeita merikoiria, keskiikäisiä, arpisia perhanoita, likaisia kuin ruosteiset rautanaulat ja kahdesti niin vaarallisia, pirulaisia, joilla on revolverit vyössä, merkillisiä ne svithin hallin parhaat naapurit. Entä se nainen? Hän on lady. Tarkoitan mitä sanon. Tuntee koko joukon Etelä-Amerikan ja Kiinankin asioita espanjalaista rotua, puhuu luonnollista englannin kieltä. Matkustellu. Puhelimme härkätappeluista. On nähnyt niitä kuoikuilissa, Meksikossa, Sevillassa. Tuntuu myös tietävän yhtä ja toista hylkeen nahoista. Nyt minä mietin muutamia pykäliä. Hän harrastaa musiikkia. Kysyin soittaako hän. Asuvat palatsissa. Mutta miksi ei ole pianoa? Sitten nainen on sukkela ja eloisa ja mies vahtii hänen joka sanaansa. On kuin neuloilla ja yhtä mittaa puuttuu puheeseen saadakseen sitä johtaa. Oletteko koskaan kuullut, että Svithin Hall olisi naimisissa? En tiedä siitä mitään, vastasi perämies. Ei ole pistänyt päähäni sitä ajatella. Hän esitti naisen rouva hallina. Ja Uotson ja Gorman nimittivät häntä halliksi. Kaunis pari, ne miehet. En ymmärrä tästä mitään. Mitä aiotte tehdä? Roikutaan tässä nyt muutama päivä. Lueskelen joitakin kirjoja sieltä. Otatte ison maston alas ja tarkastatte paikat. Olemmehan olleet myrskyssä. Laittelette rikiä kuntoon. Aikaa kyllin. Kuudes luku. Seuraavana päivänä Kriefin epäluulot saivat uutta virikettä. Aikaisin aamulla hän asteli omia aikojaan yli saaren, sukeltajain parakeille. Olivat juuri veneisiin menossa hänen saapuessaan, ja häntä ihmetytti, että niitä kohdeltiin kuin vankeja. Kolme valkoista miestä siellä oli, ja jokaisella pyssy. Hall tervehti häntä kylläkin iloisesti, mutta Gorman ja Watson murisivat jörösti hyvän huomenensa. Hetkeä myöhemmin eräs kanakeista, kumartuessaan asettamaan airoaan, teki merkin Kriefille. Miehen naama oli tuttu, joku niistä tuhansista merimiehistä ja sukeltajista, jotka olivat olleet hänen palveluksessaan meren eri äärillä. Älä sano niille, kuka minä olen, sanoi Grief Tahitin kielellä. Oletko ollut laivoillani? Mies nyökäytti päätään ja avasi suunsa, mutta ennen kuin hän ennätti ääntäkään päästää, kuului suus kiinni. Sen sanoi Watson, joka asettui perätuhdolle. Anteeksi, sanoi Grief. Minun olisi pitänyt tietää. Oh, all right, keskeytti Hall. Niitä on vain kielletty lörpöttelemästä, ettei työ häiriintyisi. Täytyy pitää niitä kovassa kurissa, että saavat ylös simpukoita ruokansa edestä. Grief nyökkäsi ymmärtävästi. Tunnen ne kyllä, laiskoja sikoja. Kohdeltava kuin neekereitä, jos mieli saada niistä puolen päivän työ irti. Mitä te niille puhuitte, kysäisi korman järeästi kysyin, millainen on simpukansaanti ja kuinka syvälle on sukellettava. Paksulta niitä on, kävi Hall asiaan. Kymmenen sylen syvällä ollaan nyt. Aivan tuossa, vajaan sadan jardin päässä. Haluatteko tulla katsomaan? Puolen päivää Grief oli veneissä ja söi välipalan huvilassa. Iltapäivän oleskeli jouten, levähti isossa seurusteluhuoneessa, luki hiukan, jutteli puolen tuntia rouva hallin kanssa. Päivällisen jälkeen hän pelasi biljardia hänen miehensä kanssa. Sattumoisin ei hän ollut koskaan tavannut Svithin hallia, mutta tämän maine erinomaisena biljardinpelaajana oli kuuluisa levukalta honoluluun. Tämä mies ei kuitenkaan näyttänyt paljoakaan piittavan koko pelistä. Hänen vaimonsa sen sijaan piteli paljoa kätevämmin sauvaa. Palattuaan Toubisedälle Grief herätti Jackiakkien, kuvaili tälle parakkien aseman ja käski uiskentelemaan niiden lähimailla sekä pyrkimään puheisiin kanakkien kanssa. Kaksi tuntia mies viipyi. Pudisti päätään seistessään vettä valuen Griefin edessä kannella. Merkillinen paikka, ilmoitti hän. Valkoinen mies siellä koko aika. Iso pyssy. Vahtii, vahtii kello 12 tulla toinen valkoinen mies. Ottaa pyssy. Ensimmäinen mies mennä nukkumaan. Toinen mies vahtii. Ei hyvä tämä. Ei voi puhua kanakin kanssa. Minä tulla pois. Perhana, sanoi Grief Snowille tongalaisen mentyä laverilleen. Minä haistan nyt muutakin kuin simpukan hajua. Nuo miehet vahtivat kanakkejaan. Eikä se mies ole Svithin Hall enempää kuin minäkään. Snow vihelsi uuden aatoksen syttyessä. Arvaampa, hän huudahti. Ja minä sanon sen, jatkoi Grief. Arvaatte, että Emilial oli näiden kuunari. Juuri niin. Nämä mädättävät simpukoita, ja se oli hakemassa lisää sukeltajia, tai eväitä tai kumpiakin. Niin arvelen minäkin. Grief silmäsi kelloaan, ja alkoi laittautua levolle. Hän on merimies. Ne kolme ovat eivät ole saarelaisia. Outoja ovat näillä vesillä. Taskin Snow vihelsi. Ja Emilial on mennyt kaikkineen, hän sanoi. Me tiedämme sen. Ja he ovat täällä vankina, kunnes Svithin hol tulee. Silloin hän saa heidät käsiinsä simpukkoineen. Tai ne ottavat hänen kuunarinsa. Toivonpa niiden tekevän sen, mutisi Snow kostonhimoisesti. Jospa joku rosvoaisi hänetkin tahtoisin paulla heidän saappaissaan. Ottasin kaiken sen 60 000 edestä. Seitsemäs luku. Viikko kului, jonka lopussa Toubisetä taas oli merikunnossa. Sillä aikaa oli Grief poistanut kaikki epäluulot. Korman ja Watsonkin pitivät häntä sinä, miksi hän oli itsensä ilmoittanut. Koko viikon rukoili Grief heiltä saaren pituusastetta. Ette kai tahtone lähettää minua merelle eksyksiin, hän vihdoin sanoi. En saa suuntaa kronometrini avulla, jos ette ilmoita pituusastetta. Hol kieltäytyi nauraen. Olette liian hyvä merimies, herra Ansti, jotte te pääsisi uuteen Kineaan tai johonkin muuhun korkeaan maahan. Ja te olette myös niin hyvä merimies, sanoi Grief, että tiedätte minun voivan milloin tahansa löytää tälle saarelle tulemalla sen leveysastetta pitkin. Viimeisenä iltana Grief, tavaksi tulleen illallisen jälkeen, sai nähdäkseen heidän helmikokoelmansa. Rouva Hall oli innoissaan pyytänyt miestään näyttämään niitä, helyjä, ja kulutti puolisen tuntia niiden näyttelemiseen. Grief ihaili niitä vilpittömästi. Ihmetteli komeaa saalista. Lakuuni on ihan koskematon, selitti Hall. Näitte itse, että useimmat simpukat ovat isoja ja vanhoja. Hauskinta on, että olemme saaneet enimmät ja arvokkaimmat helmet eräästä pienestä poukamasta yhden viikon ajalla. Se oli pieni aarreaitta. Joka simpukka näytti olevan täysi, siemenhelmiä neljännes, tietenkin, mutta noista moitteettomista ovat useimmat siitä paikasta. Grief silmäili kokoelmaa ja arvioi helmet sadasta dollarista tuhanteen kappaleelta, paitsi suurimpia, joiden arvo meni aika lailla yli siitä kuinka kauniita ne ovat, huudahti rouva H. kumartuen niitä suutelemaan. Hetken kuluttua hän nousi sanoen hyvää yötä. Se merkitsee hyvästi, sanoi Grief tarttuen hänen käteensä. Me lähdemme aamun koitossa. Niinkö pian, hän huudahti, mutta hänen puolisonsa silmissä Grief näki tyytyväisen vilahduksen. Niin, jatkoi Grief. Alus on kunnossa taas mutta minä en saa teidän mieheltänne saaren pituusastetta, vaikka yhäkin toivon hänen heltyvän. Hol nauroi päätään pudistaen, ja, kun vaimonsa oli poistunut, ehdotti hän viimeistä iltalasia. He istuivat sen ääressä tupakoiden ja tarinoiden. Paljoksiko itsenne arvioitte, kysyi Grief viitaten helmikasaan. Mitähän ostajat antaisivat avoimilla markkinoilla? Oh, kaipa 780 000, sanoi Hall huolettomasti. Pelkäämpä, että arvioitte liian alhaiseksi. Tunnen hieman helmiasioita. Katsokaahan tuota isoa esimerkiksi. Se on täysin virheitön. Ei senttiäkään alle viiden tuhannen. Joku monimiljonääri maksaa siitä kaksin kerroin sen, kun kauppiat ovat kuorineet saaliinsa. Eikä huolta noista siemenhelmistäkään. Niitä soikeitahan on litroittain. Ovat juuri tulossa muotiin. Vuosivuodelta kohoaa niiden hinta. Hol katseli aarettaan tarkemmin ja laski ääneensä yhteen. Olette oikeassa, hän myönsi. Kyllä ne tuossa satasen tuhatta vastaavat. Ja paljoksiko arvioitte työkulunne, jatkoi Grief. Omanne ja miestenne sekä sukeltajain ajan. Viisi tuhatta kai siihen menee. Siis nettoa 95 tuhatta. Niillä main. Mutta miksi olette niin utelias? Niin, minä vain tässä. Grief pysähtyi ja tyhjensi lasinsa. Minä vain tässä mietin kohtuullista kauppaa. Mitä sanoisitte, jos antaisin teille ja koko väellenne matkan sydneyhin ja ne 5000 dollaria, tai sanotaan 7500? Te olette raataneet kovin. Lihasten leikahtamatta kävi toinen teräväksi. Hänen hilpeytensä sammui äkkiä kuin niistetyn kynttilän liekki. Ei näkynyt naurun jälkiä silmäin nurkissa, ja niiden syvyydestä katsoi miehen vaarallinen sielu. Hän puhui matalalla, pakotetulla äänellä. Mitä helvettiä te tällä kaikella tarkoitatte? Grief sytytti sammuneen sikarinsa. Miten tässä aloittaisin, hän sanoi. Tämä tilanne on hieman, tuota noin, hieman nolo, teille. Nähkääs, minä koetan olla kohtuullinen. Kuten sanoin, olette raataneet kovin. En halua ottaa noita helmiä takavarikkoon. Minä maksan aikanne ja vaivanne ja kulunne. Äkillinen älyäminen jäykisti toisen kasvot. Ja minä, kun luulin teidän olevan Euroopassa, hän mutisi. Toivo vilahti vielä hetkiseksi. Te kai laskette leikkiä. Mistä minä tiedän, että te olette Swithin Hall? Grief kohautti olkapäitään. Sellainen leikinlasku osoittaisi huonoa makua teidän vieraanvaraisuutenne jälkeen. Eikä ole oikein sopivaa sekään, että on kaksi Svithin hallia samalla saarella. Kun te siis olette Svithin hall, niin mikä perhana minä sitten olen? Tiedättekö senkin? En, vastasi Grief vapaasti. Mutta haluaisin tietää. Se ei kuulu teille. Niinpä niin. Eipä kuulu. Sitä paitsi tunnen kuunarinne, ja siitä hän kyllä saa nimenne tietää. Mikä sen nimi sitten on? Emili L. Oikein. Minä olen kapteeni Raffi, sen omistaja. Hylkeen pyytäjä. Olen kuullut puhuttavan. Mikä hitto teidät toi tänne minun arteilleni? Tarvitsin rahaa. Hylkeet lopussa. Ja muilla saarimailla on parempi poliisivartio. Mitä? sinne päin. Ja nyt taas asiaan, herra Hall. Minä voin panna toimeen pienen tappelun tapaisen. Mitä sen suhteen teette? Minkä jo sanoin? Paremminkin. Minkä arvioitte Emili 50 hinnaksi? Sillä on ollut paremmatkin päivät. Kymmenen tuhatta olisi jo vähän rosvousta. Kovassa meressä pelkään sen lähettävän painolastin läpi pohjan. On tehnyt sen kapteeni Raffi. Näin sen pohja pystyssä. Jos nyt arvioisimme sen sadaksi. Minä maksan 15 000 ja matkan. Älkääpäs liikuttako käsiänne. Grief nousi ja otti häneltä revolverin. Pieni varovaisuustoimenpide, kapteeni. Nyt lähdemme laivalleni. Tuon myöhemmin tiedon rouvalle ja saatan hänet luoksenne. Te käyttäydytte kohteliaasti, herra Hall, se täytyy myöntää, sanoi kapteeni Raffi, kun vene saapui Toubisedän kylkeen. Mutta varokaa Gormania ja Watsonia. Ne ovat hieman kovia sällejä. Ja sivumennen sanoen, olen luvannut vaimolleni neljä viisi helmeä, te olette tavannut hänet. Watson ja Gormankin suostuivat. Älkää siitä huolehtiko. Ne ovat hänen. Tekö siellä, herra Snow? täällä on naapuri, jonka otatte haltuunne, kapteeni Raffi. Minä menen maihin hänen vaimoaan hakemaan. Kahdeksas luku. David Griff istui kirjoittamassa kirjoituspöydän ääressä huvilan isossa huoneessa. Aamunkoitto sarasti ulkona. Oli ollut touhun yö. Rouva Raffi oli tarvinnut kaksi hermostunutta tuntia pakatakseen omansa ja kapteenin tavarat. Gorman oli tavattu nukuksissa, mutta Watson, joka vahti sukeltajia, yritti tappelua. Ei kuitenkaan päästy ampumiseen asti, sillä hän antautui, kun todistettiin, että on turha tapella vastaan. Toistaiseksi olivat hän ja Gorman kahleissa perämiehen kopissa. Rouva Raffi oli Griefin hytissä ja kapteeni Raffi oli kytketty kajuutan pöytään. Grief laittoi valmiiksi kirjelmän ja luki sen läpi. Svithin Hall saapa hänen laguunistaan otetuista helmistä arviolta. 100 000 dollaria. Summa 100 000 dollaria. Svithin Hall maksava. Herbert Snowille kaskaden lastista helmissä arviolta. 60 000 dollaria. Kapt. Raffylle helmien kokoamisesta. 7 500 dollaria. Kapt. Raffylle korvausta kuunari Emili Ällästä. Seitsemän ja puoli dollaria. Rouva Raffylle, hyvästä tahdosta, viisi helmeä, arva. 1100 dollaria. Matkasta sydneyhin, neljältä hengeltä. 480 dollaria. Lyijyvalkoisesta, jolla on maalattu kaksi svithin hallin venettä. 9 dollaria. Svithin hallille tasausta helmissä, kirjastopöydän laatikossa, arviolta. 23 411 dollaria. Summa 100 000 dollaria. Kuitataan. Grief pysähtyi ja lisäsi alle. Lisäksi lainattu Svithin hallilta kolme kirjaa Hudsonin Fyysillisten ilmiöiden lait, Zolan, Paris ja Mahanin Aasian pulmat nämä kirjat tai niiden täysi arvo David Griefin konttorista Sidnissä. Hän sammutti sähkövalon, otti kirjapinkan, sulki huolellisesti oven ja asteli veneensä luorantaan. Kuudes osa. Yö Kobotolla. Ensimmäinen luku. Kobotolla kauppamiehet astuvat maihin kuunareistaan ja viljelijät tulevat kaukaisilta, raoilta rannoilta, pukeutuvat kenkiin, valkoisiin housuihin ja muihin sivistyksen merkkeihin. Siellä on posti, siellä maksetaan laskut ja saadaan lehtiä, jotka eivät ole viittä viikkoa vanhempia, sillä tuo pienoinen, koralliriuttain ympäröimä saari on hyvä ankkuripaikka ja koko hajallisen saariston postikeskus. Elämä siellä on kuumeista, epäterveellistä ja kolkkoa, ja siellä ilmenee saaren kokoon nähden enemmän alkoholimyrkytystapauksia kuin missään muussa maailman paikassa. Kuvutu Salomonin saarilla voi kehua, että heillä ryypätään ryypyn väliajoillakin. Koboto ei kiellä sitä, mutta huomauttaa, että sen aikakirjoissa ei tällaisia väliaikoja ole. Tilastoilla se voi myös osoittaa tuonnin olevan päätä kohti paljoa suuremman. Kuvutus selittää tämän sanomalla, että Koboto harjoittaa laajempaa liikettä ja että siellä käy enemmän vieraita. Koboto vastaa, että sen vakinainen asujamisto on pienempi ja vieraat janoisempia. Ja riita jatkuu yhä, Pääasiassa siksi, että riitelijät eivät elä kyllin kauan lopettaakseen riitansa. Koboto ei ole iso. Saari on vain neljännesmailin läpimitaten ja sille on sijoitettu amiraliteetin kivihiiliasema, jossa joitakin hiilitonneja on ollut parikymmentä vuotta koskemattomina. Vielä on parakkeja mustille työläisille iso peltikattoinen varastohuone ja bangalo, jossa asuu saaren hoitaja ja parikonttoristia. He muodostavat valkoisen väestön. Keskimäärin on yksi näistä kolmesta aina kuumeessa. Työ on kovaa. Yhtiön politiikkana on pitää hyvänä liiketuttaviaan, kuten kilpasille yrittäneet yhtiöt ovat saaneet selville, ja liikkeenhoitajan kuten hänen konttoristiensakin tehtävänä on johtaa tarjoilua. Läpi vuoden tulee kaupankävijöitä kaukaisilta kuivilta merimatkoilta ja plantaasiherroja yhtä kaukaisilta ja kuivilta rannikoilta tuoden mukanaan mahtavan janon. Koboto on juomaveikkojen mekka, ja saatuaan mekastetuksi he menevät taas aluksilleen ja tiloilleen voimia kokoamaan. Hieman heikommat tarvitsevat kuusikin kuukautta vierailujen väliaikaa. Mutta liikkeenhoitaja ja konttoristit eivät mitään loma-aikoja tunne. He ovat paikoillaan, ja viikko viikolta monsuunin tai kakkoisen tuomina tulee kuunareita, joilla on lastina kookoslihaa, pähkinöitä, simpukankuoria, kiltikonnia ja janoa. Työ on kovaa Gobotolla ja palkka myös kaksinkertainen muihin asemiin verraten ja yhtiö valitsee tänne vain rohkeita ja pelottomia miehiä. Enempää ne eivät kestä kuin kaksi vuotta suunnilleen, sitten kuljetetaan niiden raadot Australiaan elävinä tai haudataan kuolleina saaren hietaan sen tuulen puolelle. Jonni Bassett, Goboton miltei legendamainen sankari, löi kaikki rekordit. Hän oli vankkaruumiinen kauppamies ja kesti seitsemän vuotta. Hänen konttoristinsa täyttivät tarkalleen hänen viimeisen toivomuksensa ja panivat hänen ruumiinsa rommitynnyriin, maksaen rommin palkastaan, ja lähettivät sen hänen kotiväelleen englantiin. Eipä silti, kyllä Kobotolla koetettiin olla kentlemanneja. Ja vaikka heissä jotakin vikaa olikin, niin kentlemanneja he olivat tai ainakin olivat olleet. Ja siksi oli Koboton kirjoittamaton laki, että kaikkien vieraiden oli puettava ylleen housut ja kengät vyöhysvaatteita ja paljaita sääriä ei suvaittu. Kun kapteeni Jensen, hurin merikarhuista, vaikka vanhaa newyorkilaista knickerbocker-sukua, tuli maihin puettuna miehustavyöhön ja aluspaitaan, vyössä kaksi revolveria ja väkipuukko, niin hänet pysäytettiin rannalle. Tämä tapahtui Jonni Bassettin päivinä, sillä hän oli tarkka etiketin mies. Kapteeni Jensen nousi veneensä kokkatuhdolle ja vakuutti, että hänen aluksessaan ei ole housuja. Ja kun hänet vihdoin laskettiin maihin, niin heti ensipäivänä Jonni Basset ystävällisesti, mutta varmasti vaati vieraansa pukeutumaan talosta saamiinsa housuihin. Tämä oli suuri ennakkopäätös. Seuraavina vuosina sitä ei koskaan rikottu. Valkoiset miehet ja housut kuuluivat yhteen. Nekerit vain alastomina juoksivat. Housut merkitsivät korkeampaa kastia. Toinen luku. Tänä yönä olivat asiat kuten muulloinkin, yhtä poikkeusta lukuunottamatta. Heitä oli seitsemän miestä, jotka loistavin silmin ja varmajalkaisina olivat viettäneet päivänsä skottilaisen viskin ja repäiseväin koktailien ääressä, ja nyt he istuutuivat aterialle. Jokainen oli puettu takkiin, housuihin ja kenkiin, Jerry McMurtry, liikkeenhoitaja, Eddy Little ja Jack Andrews, konttoristit, kapteeni Stapler – työläisten pestauslaivasta merrystä, Darby Shrileton, plantaasi herra Tito Itolta, Peter G., puoliverinen kiinalainen helmenostaja, jonka retket kulkivat Seilonilta Paumotusaarille, ja Alfred Deacon, vieras, joka oli tullut viime höyrylaivassa. Ensin tarjosivat mustat palvelijat viiniä niille, jotka sitä joivat, mutta pianpa kaikki siirtyivät takaisin skottilaiseen ja sodaan valaen syödessään ruokansa väkiviinalla, ennen kuin se meni heidän korvennettuihin mahoihinsa. Kahvin ääressä ollessaan he kuulivat ankkuriketjujen räminän, joka merkitsi laivan saapumista. David Grief, sanoi Peter G. Mistä te tiedätte, kysyi Diikon ylimielisesti ja ryhtyi heti halventamaan puolirotuisen tietoja. Luulette puijaavanne vierasta. Mutta olen minä purjehtinut itsekin, ja tuollainen laivan nimittäminen, kun sen purjeet vasta hämöttävät, tai omistajan muka tunteminen ankkurin äänestä on pelkkää hölynpölyä. Peter G. sytytti juuri savuketta, eikä vastannut. Jotkut nekerit tekevät siinä suhteessa ihmeitä, huomautti McMurtry säveästi. Tuo vieraan käytös huolestutti isäntää. Jo Peter G.'n tulosta asti oli Diikon osoittanut halua näykkiä tätä. Hän oli väittänyt kaikessa häntä vastaan ja ollut yleensä raaka. Ehkäpä se johtuu toisen kiinalaisverestä, oli Andrys arvellut. Deacon on australialainen, ja siellä eivät siedä värillisiä. Taitaa niin olla, oli McMurtry myöntänyt, mutta me emme voi sallia mitään nokittelua Peter G. laista miestä vastaan, joka on valkoisempi kuin kukaan valkea mies. Tässä suhteessa ei johtaja ollut ollenkaan väärässä. Peter G. oli harvinainen luomus, yhtä hyvä kuin mikä euroasialainen tahansa. Tosiaankin hänen suonissaan virtaava veri oli onnellinen yhtymä kiinalaisen virheitöntä jämeyttä ja isältä perittyä brittiläistä huolettomuutta ja häikäilemättömyyttä. Sitten hän oli saanut paremman sivistyksen kuin kukaan läsnäolevista, puhui paremmin englanninkieltä kuten useita muitakin kieliä ja tunsi sekä noudatti useampia heidän kentlemanni ihanteitaan kuin he itse. Lisäksi hän oli ylevämielinen. Ei harrastanut väkivaltaisuutta, vaikka olikin aikoinaan kyllä miehiä tappanut. Meteliä hän inhosi. Vältti sitä kuin ruttoa. Kapteeni Stapler astui auttamaan McMurtreyta, muistanpa, kun vaihdoin alusta ja tulin Altmaniin, niin tunsivat neikerit heti, että minä olin tulija. Minua ei odotettu, ei varsinkaan toisella aluksella. He sanoivat kauppamiehelle, että minä olin tulossa. Hän katsoi kiikarilla eikä uskonut. Mutta ne tiesivät. Sanoivat jäljestäpäin, että koko kuunarin olemuksesta he näkivät, että minä sitä johdin. Diikon ei ollut kuulevinaan, vaan kävi yhä helmenostajan kimppuun, kuinka te ankkurin äänestä voitte tuntea sen miehen, minkä nimen mainitsitte. Monet seikat vaikuttavat siihen arviointiin, vastasi Peter G. Vaikea selittää. Siihen tarvittaisiin kokonainen käsikirja. Sitähän minäkin, ilkkui Diikon. Selitys, mikä ei mitään selitä, on helppo. Kuka tulee Bridgiin, keskeytti Eddy Little, konttoristi, katsellen kysyvästi ympärilleen ja alkaen sekoittaa kortteja. Pelaattehan, Peter. Tottahan hän nyt, kerskailija, ehätti Diikon. Tämä humpuki alkaa kyllästyttää minua. Herra G, teette minulle palveluksen ja saatte itsenne parempaan valoon silmissäni, jos selitätte, miten tunsitte, kuka ankkurin laski. Sitten tulen kanssamme pikettiin. Minusta Bridge on parempi, vastasi Peter. Ja mitä siihen toiseen asiaan tulee, niin se oli äänestä päättäen pieni alus, ei pilliä, ei sireeniä. Se tuli likelle rantaa, isot jäävät kauemmaksi. Sitten on väylä mutkikas. Näillä mailla ei ole värväys eikä kauppakapteenia, joka uskaltaisi tulla pimeässä. Ei kukaan muukalainen ainakaan uskaltaisi. Kaksi poikkeusta oli. Mutta Margonvillen teloitutti Fidsisaarten korkea oikeus niin, että jäi vain David Grief. Yöllä tai päivällä, missä ilmassa tahansa hän sen tien kulkee. Tämän kaikki hyvin tuntevat. Jos nyt Grief olisi muualla, olisi sitä voinut yrittää joku hurjapää nuorukainen mutta minä en sellaista tunne, eikä kukaan muukaan. Sitten, David Grief on näillä vesillä, purjehtien kungalla, jonka on määrä pistäytyä täällä matkalla Karokaroon. Kolme päivää sitten puhuttelin David Griefiä Sandfly Passakella. Hän oli juuri sijoittamassa välittäjää uudelle kauppaasemalle. Hän ilmoitti menevänsä Babolle ja tulevansa sitten tänne. Hänellä on ollut riittävästi aikaa. Kuulen ankkurin rasahtavan. Kuka muu kuin David Grief olisi tulossa? Tunnen kungan kapteenin Donovanin ja tiedän, että hän ei tulisi väylästä pimeällä, jos ei omistaja olisi laivalla. Jonkun minuutin kuluttua astuu David Grief tuosta ovesta sisään ja sanoo, kuvutussa juodaan ryyppyjen välilläkin. Siitä lyön 50 puntaa vetoa. Diikon oli täksi kertaa nolattu. Tumma puna kohosi hänen kasvoilleen vastauksen saitte, nauroi ystävällisesti McMurtry. Ja minä panen hänen vetonsa lisäksi muutaman sovereiknin. Bridgea. Kuka rupeaa, kysyi kärsimättömästi Eddy Little. Käykää tänne, Peter. Te muut saatte pelata, sanoi Diikon. Me pelaamme hänen kanssaan pikettiä. Minä pelaan Bridgea mielummin, sanoi Peter G. suopeasti. Ettekö pelaa pikettiä? Helmenostaja nyökäytti päätään. No tulkaa sitten. Ehkä voin osoittaa ymmärtäväni peliä paremmin kuin ankkureita. Oh, vai niin? Alkoi McMurtry. Te voitte pelata Bridgeä, keskeytti Diikon. Me pelaamme pikettiä. Vastahakoisesti Peter G. taipui peliin, jonka tiesi tulevan ikäväksi. Yksi kerta vain, sanoi hän nostaessaan. Paljonko, kysyi Diikon. Peter G. kohautti olkapäitään. Kuinka tahdotte? Sata ylös, viisi puntaa peli. Peter G. suostui. Kaksinkertaisella panoksella kymmenen, tietysti. All right. Toisen pöydän ääressä pelattiin Bridgeä. Kapteeni Stapler, joka ei ollut kortinlyöjä, katseli ja täytteli pitkiä skottilaislaseja, jotka olivat kunkin oikealla puolella. McMurtry seurasi huonosti salatulla tarkkuudella pikettipöydän tapahtumia. Muitakin englantilaisia huoletti tuon australialaisen käytös, ja kaikki he pelkäsivät hänen tekevän jotakin varomatonta. Että hän kiihotti itseään tuota puoliveristä vastaan, ja että räjähdys voi tulla milloin tahansa, se oli kaikille selvillä. Toivonpa Peterin häviävän, sanoi McMurtry matalalla äänellä. Ei häviä, jos on hiukankin onnea, vastasi Andrews. Hän on piketissä ihan tietäjä. Olen kokenut. Diikonin ärtyisyys osoitti Peter Gen olevan voitolla. Australialainen käytteli lasiaan taajaan. Oli menettänyt ensi pelin ja oli juuri menettämässä toisen, kun ovi avautui ja David Griff astui sisään. Kuvutussa ryyppäävät ryppyjen välilläkin, hän lausui, ennen kuin tervehti isäntääkään. Hallo, Mac, Laivurillani on tuolla veneessä silkkipaita, kravatti ja tenniskengät, kaikki täydelliset, mutta hän pyytää, että lähettäisitte hänelle housut. Minun ovat liian pienet, mutta teidän sopivat. Hallo, Eddy. Kuinka voi nari nari? Liikkeelläkö, Jack? Ihme tapahtunut. Ei kukaan kuumeessa eikä kukaan huomattavan humalassa. Hän huoahti. Mutta onpa yö vasta alulla. Hallo, Peter. Saitteko sen ison ryöpyn niskaanne tuntia jälkeen lähtönne? Me saimme heittää toisen ankkurin. Sillä aikaa, kuin hänet esiteltiin Diikonille, lähetti Macmurtri pojan viemään housuja, ja, kun kapteeni Donovan hetken kuluttua astui sisään, oli hän moitteettomassa valkoisen miehen asussa, koboton mittojen mukaan. Diikon menetti toisen pelin, ja sisunpurkaus julisti sen maailmalle. Peter G. sytytti savukkeen ja oli rauhallinen. Mitä? Vai te luovutte pelistä, kun olette voitolla, ärsytti Deacon. Grief kohotti kulmakarvojaan kysyvästi ja McMurtry tulkitsi muristen tyytymättömyyttään. Johan se tuli täyteen, sanoi Peter G. Kolme siihen kuuluu. Minun työni. Tulkaa. Peter G. tuli ja kolmas peli alkoi. Pentu, sietää opetuksen, mutisi McMurtry Kriefille. Lopetetaan, pojat. Tekeepä mieleni pitää silmällä tuota nulikkaa. Jos hän käy kovin koppavaksi, heitän hänet rannalle, huolimatta yhtiön ohjeista. Kuka hän on, tiedusteli Kriif. Jäi viime höyrystä. Yhtiön määräys on kohdella häntä hyvin. Katselee plantaasin paikkaa rahoja sijoittaakseen. 10 tuhannen punnan paperi sillä on yhtiöltä. Päässään näkyy olevan Australia valkoisille. Luulee saavansa olla törkeä, kun on pintansa valkea ja isänsä oli ylisyyttäjä. Siksi nokkii Peteriä, joka taas viimeisenä rettelöön antautuu, kuten tiedätte. Piru vieköön yhtiön. En minä ole ruvennut tähän toimeen imettääkseni sen pankkitileillä varustettuja pentuja. Täyttäkää lasinne, Grief. Tuo mies on tuhannen tulimmainen. Ehkä vain nuori, huomautti Grief. Ei kestä päihtymystään, se on selvä. Isäntä osoitti ilmein inhoaan. Jos se kohottaa kätensä Peteria vastaan, niin minä pieksän hänet. Helmenostaja levitti kortit pöydälle ja nojasi taaksepäin. Oli voittanut kolmannen pelin. Silmäsi Eddy Litleen ja sanoi. Olen valmis tulemaan Bridgiin en minä toki peliä karttaisi, intoili Diikon. Vai niin? Minä en nyt välitä, sanoi Peter G. yhtä tyynenä kuin tavallisesti. Tulkaa vain peliin, penäsi Diikon. Vielä kerta. Ette voi viedä rahojani noin. Olen menettänyt 15 puntaa. Kaksinkertainen tai loppu. McMurtry aikoi keskeyttää, mutta Grief pidätti häntä silmin. Mutta vain sillä ehdolla, että se on viimeinen, sanoi Peter G-kokoilleen kortteja. Minun työni kai. Siis 15 puntaa. Joko maksatte minulle 30 tai tulee tasapeli. Niin on, poikani. Joko menee tasan tai minä maksan 30. Jokos kiihdytään, muistutti Grief vetäen esille tuolin. Toiset olivat myös sen pöydän ympärillä ja Diikonia kohtasi taas kova onni. Selvää oli myös, ettei hän sitä tyynesti kestänyt. Hän kiroili, noitui ja manasi järkähtämätöntä pelikumppaniaan. Vihdoin Peter G lopetti ennen kuin Deaconilla vielä oli 50 pistettä. Tämä tuijotti sanattomana vastapelaajaansa. Taisi tulla Pietti, sanoi Grief. Kaksinkertainen, myönsi Peter G. Ei sitä tarvitse minulle opettaa, kähisi Diikon. Olen opiskellut laskuottia olen teille maksava 55 puntaa. Luos on. Se tapa, millä hän heitti yhdeksän viiden punnan seteliä pöydälle, oli jo loukkaus itsessään. Peter G. oli sitäkin tyynempi, ei osoittanut pienintäkään hermostumisen merkkiä. Teillä on pirunmoinen onni, mutta te ette osaa korttia pelata, sen sanon, jatkoi Diikon. Kyllä minä voisin teille pelaamista opettaa. Puolirotuinen hymyili ja nyökkäsi myöntävästi kääriessään rahat kokoon. On muuan pelilaji, kasino, olettekohan siitä koskaan kuullut puhuttavan, lasten leikkiä. Olen nähnyt sitä pelattavan, mutisi puolirotuinen ystävällisesti. Vai niin, kahahti Diikon. Ehkäpä luulette osaavanne sitä pelatakin. Ei, enpä tietenkään. Ei taida olla päätä siihen. Se on miesten peliä, kasino, sanoi Grief innostuen. Minä pidän siitä paljon. Diikon ei ollut häntä huomaavinaan. Minä pelaan teitä vastaan kymmenen kinea peli, 31 pistettä, haastoi Diikon Peter Gelle. Ja näytän, kuinka vähän te kortinpelistä tiedätte. Tul pois. Ei kiitos, vastasi puoliverinen. Odottavat tuolla Bridgiin. Niin, tulkaa nyt mukaan, pyysi Eddy Little hartaasti. Tulkaa, että päästään alkuun. Vai pelkäätte pikkukasinoa, irvisteli Diikon. Kai oli rahamäärä liian korkea. Minä suostun pelaamaan pennyistä tai lanteista, jos haluatte. Tuon miehen käytös oli loukkaus heitä kaikkia vastaan. McMurtry ei voinut pidättäytyä kauempaa, vaan sanoi, lopettakaa jo Diikon. Kun hän ei tahdo pelata, niin jättäkää hänet rauhaan. Diikon kääntyi raivoisana isäntäänsä vastaan, mutta ennen kuin hän ennätti purkaa kiukkuaan, astui Grief esiin ja sanoi, haluaisin pelata kasinoa kanssamme. Mitä tiedätte siitä? Oh, en paljoa, mutta haluaisin opetella. Hyvä, mutta minä en aio antaa opetusta penneillä tänä yönä. Se on all right, vastasi Grief. Kyllä minä voin pelata miltei mistä summasta tahansa, järjen rajoissa tietysti. Diikon yritti iskeä tämän tunkeilijan maahan yhdellä iskulla. Pelaan satapuntaa pelin, jos teille sopii. Grief loisti riemusta. Mainiota, aloitetaan. Diikon hätkähti. Hän oli luullut murskaavansa kobotolaiskauppiaan heti tuollaisella esityksellä. Luetaanko tasalaskut, kysyi Grief. Andrews oli tuonut hänelle uuden pakan. Ei tietenkään, vastasi Diikon noloa peliä se. Sepä hyvä, en minäkään pidä nolosta pelistä. Vai ette, no sittenpä sanon jotakin. Pelataan 500 puntaa peli. Tässä sai Diikon kömmähtää, sillä Grief kortteja sekoittain sanoi, suostutaan. Padat ensin ulos, tietysti, sitten pikku ja iso kasino ja ässät Bridgen arvojärjestyksessä. Niinkö? olettepa te leikkisiä täällä, nauroi Deacon, mutta nauru oli väkinäistä. Mistä minä tiedän, saanko rahat? Yhtä vähän minä tiedän teistä. Mac, kuinka suuri on luottoni täällä? Niin suuri kuin ikinä haluatte, vastasi yhtiön edustaja. Te vastaatte siitä mieskohtaisesta, tiukkasi Deacon. Varmasti, vastasi Mac Murtri. Luottakaa siihen yhtiö hyväksyy hänen papereitansa teidän talletustodisteenne määrään ja yli sen. Ottakaa, sanoi Grief, asettaen kortit Deaconin eteen. Tämä viivytteli vielä ja katsoi epäröiden toisten kasvoihin. Kaikki nyökäyttivät päitään. Te olette kaikki minulle tuntemattomia, väitti Deacon. Mistä minä tiedän? Paperille kirjoitettu ei aina ole rahaa. Silloin Peter G. veti lehtiön taskustaan ja lainasi Murtreyltä säiliökynän. Sanoi, minä en ole ostanut vielä, niin että tilini on koskematon. Minä siirrän sen teille, Grief. 15 000. Tuossa. Diikon silmäsi paperiin sen mennessä hänen ohitseen ja sanoi, onko se hyvä. Yhtä hyvä kuin teidänkin, vastasi johtaja. Yhtiön paperit ovat aina hyvät. Diikon nosti, sai korttinsa ja asetti ne. Mutta Onni oli yhä vastainen ja hän hävisi. Uusi peli, sanoi hän. Ei sovittu siitä, kuinka monta, ettekä te voi jättää minua hävinneeksi. Grief sekoitti ja ojensi kortit. Pannaan peliin tuhat, sanoi Diikon, menetettyään toisen pelin. Ja kun oli mennyt ne kaksi puolituhantista samaa tietä, ehdotti hän kahta tuhatta. Sarja kohoaa nopeasti, muistutti McMurtry ja sai halveksuvan silmäyksen palkakseen. Mutta johtaja intti yhä, älkää kohottako tuossa tahdissa, jos ette tahdo olla hullu. Kuka tätä peliä pelaa, heitti Diikon isännälleen. Ja Griefille sanoi hän, olette saanut 2000. Panetteko 2000 peliin? Grief nyökkäsi ja neljäs peli alkoi. Diikon voitti tuollaisen pelin kohtuuttomuus oli kaikille selvä. Vaikka Deacon oli menettänyt kolme peliä neljästä, ei hän ollut menettänyt yhtään rahaa. Läpsenkin laskutavan mukaan hän aina voittaessaan sai menettämänsä rahat takaisin. Nyt hän näytti haluavan lopettaa, mutta Grief ojensi hänelle korttipakan. Mitä, huusi Deacon. Vieläkö haluatte? En ole vielä saanut mitään, heitti Grief siitä viisisatasestako ko aloitetaan. Häpeä äskeisen johdosta lienee aiheuttanut sen, että Diikon sanoi, ei, pannaan rahat. Ja sitten. Eikö 31 pistettä ole liian pitkä? Riittää kai 21, jollei ole teille liian nopeita. Siitähän tulee pieni sievä peli, suostui Grief. Taas uudistui sama temppu. Diikon menetti kaksi peliä, kohotti panoksen kaksinkertaiseksi ja pääsi tasalle taas. Mutta Grief oli kärsivällinen, vaikka sama uudistui usean kerran seuraavan tunnin aikana. Sitten tapahtui mitä hän odotti, Diikonin menestysten sarjat pitenivät. Tämä kahdisti panoksen neljän tuhanteen ja hävisi, kohotti kahdeksaan ja hävisi ja ehdotti sitten kuuttatoista. Grief pudisti päätään. Ette voi teillä on vain kymmenen tuhannen tili yhtiön kanssa. Tarkoitatteko, ette te anna minulle enää tilaisuutta, kysyi Diikon käheänä. Aiotteko jättää pelin saatuanne minulta kahdeksan tuhatta? Grief hymyili ja pudisti päätään. Se on rosvousta, selvää rosvousta, jatkoi Diikon. Te otatte rahani ettekä sitten suostu jatkamaan. Te olette väärässä. Minä olen aivan valmis tulemaan peliin kanssamme teillä on 2000 punnan edestä tilaisuutta vielä. Ne pelataan sitten, sanoi Deacon. Te nostatte. Veli pelattiin ääneti, lukuun ärsyttäviä huomautuksia ja kirouksia, joita Deacon heitteli. Ääneti katselijat täyttivät korkeita viskylasejaan ja maistelivat niistä. Grief ei välittänyt vastapelaajansa purkauksista, vaan keskitti huomionsa peliin. Hän pelasi tosissaan ja 52 korttia oli mielessä pidettävänä ja hän piti. Kun viimeistä jakoa oli päästy kaksi kolmannesta, laski hän kätensä. Kortit kiertävät minut pois, sanoi hän. Minulla on 27. Mutta jos erehdytte, uhkasi Diikon kasvot kalpeina ja vääntyneinä. Sitten lienen menettänyt. Luetaan. Grief ojensi hänelle pinkkansa, ja Deacon totesi laskelman värisevin sormin. Hän lykkäsi tuolinsa taaksepäin ja tyhjensi lasinsa. Hän katseli ympärillään olevien kasvoihin, joissa ei myötätuntoa ollut havaittavissa. Luulempa, että on lähdettävä ensi höyrylaivalla sydneyhin, sanoi hän, ja ensi kerran oli hänen puheensa tyyni ja kerskailematon. Grief sanoikin toisille jäljestäpäin, jos hän olisi ruikuttanut tai ulvonut, en olisi antanut hänelle sitä viime satsia. Mutta, kun hän otti lääkkeensä kuin mies, niin täytyi. Diikon silmäsi kelloonsa, teeskenteli väsynyttä haukotusta ja alkoi nousta. Odottakaas, sanoi Grief. Vieläkö haluatte yrittää? Toinen painui takaisin tuoliinsa, yritti puhua, mutta ei voinut, nuolaisi kuivia huuliaan ja nyökäytti päätään. Kapteeni Donovan purjehtii päivänkoitossa kungalla Karokaroon, aloitti Griff näennäisen huolettomasti. Karokaro on hietarengas meren keskellä ja siellä on joku tuhat kookospuita. Pandanus kasvaa siellä, mutta makeita perunoita ei voi kasvattaa eikä tarojuurta. Siellä on noin 800 alkuasukasta, kuningas ja kaksi pääministeriä, jotka kolme viimeksi mainittua ovat ainoat pukuja käyttävät siellä. Se on pieni Jumalan hylkäämä maailmankokka ja kerran vuodessa lähetän kuunarin sinne kobotosta. Juomavesi on suolan sekaista, mutta vanha Tom Batlo on siellä elelyt toista kymmentä vuotta. Hän on ainoa valkoinen mies siellä ja hänellä on venekuntana viisi Santa Krutsin poikaa, jotka menisivät tiehensä ja tappaisivat hänet, jos voisivat. Siksi heidät onkin sinne lähetetty. Mutta karata ne eivät voi. Hänellä on aina riittämiin visaisia juttuja plantaaseilta. Lähetyssarnaajia ei ole. Kaksi samoalaista opettajaa nuijittiinkin kuoliaksi rannalla, kun ne muutamia vuosia sitten sinne yrittivät. Ihmettelette kai, mihin tällä kaikella tähtään. Mutta kärsivällisyyttä. Kuten sanoin, lähtee kapteeni Donovan vuotuiselle matkalleen Karokaroon aamunkoitossa. Don on vanha ja käy voimattomaksi. Olin aikonut siirtää hänet Australiaan, mutta hän haluaa elää ja kuolla karokarolla, ja ensi vuonna kai se tapahtuukin. Hän on vanha jörö. Nyt on aika lähettää joku hänen työhönsä valmistumaan. Mitä hän te pitäisitte siitä toimesta? Kaksi vuotta olisi teidän oltava siellä. Älkää hän huoliko. Odottakaa, kunnes lopetan. Olette koko illan toistanut juttua siitä, että haluatte saada tilaisuuden koettaa. Ei se mitään koetusta ole, kun pelaa menemään omaisuutta, jota kootakseen ei ole hikeään vuodattanut. Minulle menettämänne summan olitte perinyt isältänne tai joltakin muulta, joka sen oli kaapinut kokoon. Mutta kaksi vuotta kaupanhoitajana Karokarolla, kas se olisi jotakin. Minä panen peliin teiltä voittamani kymmenen tuhatta teidän kahta vuottanne vastaan Karokarolla. Jos voitatte, on raha teidän. Jos häviätte, lähdette aamunkoitossa Karokarolle. Tätä voi sanoa tosi tilaisuudeksi. Pelataanko? Diikon ei voinut puhua. Hänen kurkussaan oli kuin iso möhkäle, mutta hänen päänsä nyökkäsi myöntävästi ja hän ojensi kättään kortteja kohti. Vielä yksi seikka lisäsi Grief. Voin parantaa ehtojakin. Jos häviätte, on kaksi vuottanne minun, tietysti ilman palkkaa. Mutta minä maksan palkan. Jos työnne tyydyttää, jos noudatatte ohjeita, niin maksan 5000 puntaa vuodessa näiltä vuosilta. Raha sijoitetaan yhtiöille maksettavaksi teille korkoineen, kun aika on täysi. Kelpaako? Se on liikaa teiltä, hänkytti Diikon. Tavallisestihan kaupanhoitaja saa 10-15 puntaa kuussa. No, koetetaan sitten, sanoi Grief. Mutta ennen kuin aloitamme, sanelen minä muutamia ohjeita. Nämä teidän on kerrattava joka aamu näiden kahden vuoden kuluessa, jos häviätte. Ne ovat tarkoitetut sielunne terveydeksi. Kun olette ne kerrannut seitsemänä satana ja kolmenakymmenenä karokaron päivänä, niin uskompa niiden pysyvän päässänne. Lainatkaahan kynäänne, Mac. Kas niin? Hän kirjoitti tasaisesti ja nopeasti jonkun minuutin ja luki sitten ääneensä seuraavaa. Minun on muistettava, että mies on yhtä hyvä kuin toinenkin, paitsi milloin hän pitää itseään parempana. Vaikka olisin kuinka juovuksissa, en saa lakata olemasta kentlemanni. Se on, minun on käyttäydyttävä ihmisiksi. Huom. Muutamien on paras olla juopumatta. Kun pelaan miesten peliä miesten seurassa, niin minun on pelattava kuin mies. Hyvä voimasana oikein ja harvoin käytettynä on varsin vaikuttava. Kovintaa ja kiroileminen pilaa kiroilemisen. Huom! Kiroileminen ei muuta korttien asemaa eikä vaikuta tuulen puhaltamiseen. Ei ole miehellä lupaa alentaa arvoansa. Kymmenen tuhatta puntaa eivät tuota sellaista oikeutta. Hänen alkaessaan lukea oli Diikon kalpea kiukusta sitten kohosi niskasta kasvoille punastus, joka loppua kohti kävi yhä tummemmaksi. Siinä on kaikki, sanoi Grief taittaessaan paperin kokoon ja asettaessaan sen pöydälle. Vieläkö olette valmis peliin? Minä olen sen ansainnut, mutisi diikon murtuneena. Olen ollut aasi. Herra G, ennen kuin tiedän, voitanko vai häviän, pyydän anteeksi. Ehkä oli viski tekijänä, en tiedä, mutta haaska minä olen, moukka, Tolvana, mitä nimiä kehnoudella on? Hän ojensi kätensä ja puolirotuinen puristi sitä iloisesti. Minä sanon, Grief, hän julisti, poika on all right. Peruttakaa se temppu ja unohtakaamme koko juttu. Grief aikoi ryhtyä väittelyyn, mutta Diikon huusi, ei sitä en salli. En minä peräänny. Jos on tullakseen karokaro, -karo, niin tulkoon. Ei siitä sen enempää. Oikein, sanoi Grief ja alkoi sekoittaa. Hän on oikea lajia menemään karokaroon, eikä se tee hänelle pahaa. Peli oli kiivas ja kireä. Kolme kertaa he tulivat tasalleen. Viidennen ja viimeisen pelin alkaessa Viikon tarvitsi kolme pistettä päästäkseen pois ja Grief neljä. Edellinen ei enää kiroillut eikä metelöinyt ja pelasikin parhaan pelinsä koko iltana. Saipa vielä molemmat mustat ässät ja herttaessänkin voitteko luetella käsissäni ole vain neljän kortin nimet, kysyi hän viime pelin lähetessä loppuaan. Grief nyökkäsi. Luetelkaa. Patasotilas, patakakkonen, hertta kymppi ja ruutuassa, vastasi Grief. Diikonin takana olevat ja hänen kortteihinsa katsovat eivät ilmettä muuttaneet. Mutta luettelo oli sattunut kohdalleen. Luulenpa, että pelaatte kasinoa paremmin kuin minä, myönsi Diikon minä voin luetella vain kolme teidän korteistanne, sotilas, ässä ja iso kasino. Väärin. Ei ole viittä ässää pelissä. Olette saanut kolme ja neljäs on kädessänne. Totta tosiaan, myönsi Diikon. Minähän sain ne kolme. Mutta minäpä saan kortit. Enkä muuta tarvitse. Minä annan teidän pelastaa pikkukasinon, Grief laski. Niin, ja S myös, ja sittenkin teen kortit ja sen ison kasinon. Pelatkaa. Kasniin ei kortteja, ja minä voitan, huudahti Diikon, kun pelasi viimeisen korttinsa. Minulla on pikku kasino ja neljä ässää. Vain iso kasino ja padat auttavat teidät kahteenkymmeneen. Grief pudisti päätään. Erehdys, pelkään minä. Ei ole, vakuutti Diikon varmasti. Minä laskin joka kortin, jonka sain. Siinä kyllä olin oikeassa. Minä olen kuudessa kolmatta kuten tekin. Laskekaa vielä, sanoi Grief. Huolella ja hitaasti, vapisevin sormin laski Diikon ottamansa kortit. Niitä oli viisi kolmatta. Hän ojensi kätensä, otti pöydältä Griefin kirjoittamat säännöt, taittoi paperin ja pisti sen taskuunsa. Sitten hän tyhjensi lasinsa ja nousi. Kapteeni Donovan katsoi kelloonsa, haukotteli ja nousi myös. Joko lähdette laivalle, kysyi Diikon. Kyllä, kuului vastaus. Mihin aikaan lähetän veneen teitä noutamaan? Minä lähden mukaanne. Otamme tavarani Billystä ohimennen. Piti lähtemäni sillä Babiin huomenna. Diikon puristi kaikkien käsiä saaden ilmeiset onnen toivotukset. Pelaako Tom Butler korttia, kysyi hän Kriefiltä erakkopeliä, kuului vastaus. No, minä opetan hänelle kaksoiserakkoa. Diikon kääntyi ovea kohti, missä kapteeni Donovan odotti, ja lisäsi huoten, ja pelkäämpä, että hän nylkee minua, jos pelaa niin kuin te muut saarelaiset. Seitsemäs osa. Auringon sulat. Ensimmäinen luku. Fituivan saari oli viimeinen riippumaton polyneesialainen alue Etelämerellä. Kolme seikkaa oli sen aiheuttanut. Ensimmäiseksi ja toiseksi sen erillisyys ja kansan sotaisuus. Mutta ne eivät sitä olisi pelastaneet, jollei olisi sattunut niin, että Japani, Ranska, Iso-Britannia, Saksa ja Yhdysvallat havaitsivat sen yhtä aikaa. Käyttäytyivät kuin katupojat lantista riidellessään. Näiden viiden vallan sotalaivat tunkeutuivat saaren satamaan samalla kertaa ja sota uhkasi. Aamiaisensa ääressä sai maailma lukea palstamäärin tietoja Fituivasta. Kuten eräs merimies siihen aikaan sanoi, joutuivat niiden kaikkien jalat samaan aikaan siihen kaukaloon. Ja niin pääsi Fituiva sillä kertaa yhteisholhouksestakin, ja kuningas tulifau, eli maan kielellä tui tulifau, jakoi edelleen alempaa ja ylempää oikeutta talossa, jonka hänelle oli Kalifornian punapuusta rakentanut synnyläinen kauppalaivuri. Ei ollut tui tulifau vain kuningas jokaista tuumaa myöten, vaan hän oli myöskin kuningas joka sekuntinaan. Kun hän oli hallinnut 58 vuotta ja viittä kuukautta, oli hän ainoastaan 58 vuotta ja kolme kuukautta vanha, se on hän oli hallinnut kuudetta miljoonaa sekuntia kauemmin kuin oli hengittänyt, sillä hänet oli kruunattu kaksi kuukautta ennen syntymäänsä. Hän oli kuninkaallinen kuningas, kuusi ja puoli jalkaa pitkä ja olematta erikoisen lihava hän painoi 320 naulaa. Mutta se ei ollut tavatonta Polyneesian kantakirjoissa. Sepeli, hänen kuningattarensa, oli kuusi jalkaa kolme tuumaa ja painoi 260 naulaa, kun taas tämän veli, Uiliami, joka komensi armeijaa pääministerin toimen välitöiksi, oli häntä tuumaa pitempi ja painoi puolensataa naulaa enemmän. Tui Tulifa oli iloinen sielu, aika syömäri ja juomari. Iloisia sieluja olivat hänen kansansakin jäsenet, paitsi vihassa, jolloin saattoivat heitellä kuolleita sikojakin päin niitä, joihin suuttuivat. Mutta tarpeen tullen he osasivat tapella kuin maorit, kuten nahassaan saivat tuntea merirosvomaiset santelipunkauppiat ja entisajan mustalinnut. Toinen luku. Griefin kuunari kantani oli sivuttanut sataman suun patsaskalliot kaksi tuntia sitten ja liukui satamaan nukahtavan tuulen viime vireillä. Ilta oli viileä, tähtikirkas ja laivaväki vetelehti odotellessaan etananvauhtinsa vievän heidät perille ankkuripaikkaan. Vilismi, päällysmies, nousi kanssista juhlapuvussa. Perämies vilkaisi hänen paitaansa, joka oli hienointa ja valkeinta silkkiä, ja irvisti. Tanssiinko heti, kysäisi Krief. Ei, sanoi perämies. On pihkaantunut taituaan. Johan nyt, intti vili. No sitten se on pihkaantunut sinuun, ja juttu on sama, nauroi perämies. Et ole puolta tuntia maissa, ennen kuin on kukka korvasi takana, seppele päässäsi ja taitua kainalossasi. Mustasukkainen, heitti smi. Itse ottaisit, jos saisit. Minulla ei ole tuollaista paitaa mutta lyönpä puoli kruunua vetoa, ettei sinulla ole tuota, kun tältä saarelta lähdetään. Ja jos ei taitua sitä saa, niin tui tulifausaa, varoitti Grief. Paras olisi olla näyttämättä hänelle tuota paitaa, tai se on mennyt. Niin onkin, yhtyi kapteeni boik käännähtäen tähyämästä rannan tulia. Viime käynnillä hän sakotti erästä kanakkimiestäni ottamalla vyön ja tuppiveitsen. Hän kääntyi perämieheen, saatte laskea ankkurin, mas. Ei kovin paljon kettinkiä. Ei näy tuulta nousevan, ja aamulla on muutettava koprakasojen luo. Hetkeä myöhemmin ankkuri putosi ratisten. Vene oli laskettu laivan vierelle, ja siihen astuivat rannalle menijät. Vaitsi kanakkeja, joilla oli kaikilla halumaihin, oli veneessä vain Grief ja smii. Pienen korallikivilaiturin päässä viimeksi mainittu mutisten jotakin selityksen tapaista erosi isännästään ja katosi palmukujalle. Grief lähti päinvastaiselle taholle vanhan lähetyskirkon ohi. Täällä rannan hautojen keskellä, ahuihin ja lavalavaan puettuina, kukitettuina ja seppeleissä, suuria fosforiloistoisia kukkia tukassa, tanssi nuorukaisia ja neitoja. Sitten hän kulki ohi Himinetalon, jossa vanhuksia istui pitkässä rivissä veisaamassa unohdettujen lähetyssarnaajien opettamia virsiä. Hän kulki myös ohi tulifaun palatsin, jossa valoista ja melusta päättäen tavalliset illatsut olivat käynnissä. Sillä Etelämeren iloisista saarista oli fituiva iloisin. Siellä juhlittiin syntymiä ja kuolemia, sekä kuolleita että syntymättömiä. Grief kulki kukkien ja saniaisten reunustamaa polkua. Ilma oli täynnä tuoksuja ja tähtiä tähystäessään näki mango, hedelmiä, komeita avokadopuita ja tupsuisia palmuja. Vähän väliä oli ruohotaloja. Ääniä ja naurua kuului läpi pimeän. Veden yllä ilmaisivat vilkkuvat tulet ja laulun kaiku, että kalastajat tulivat työstään. Vihdoin astui Grief pois polulta ja kompastui parin sikaan, jotka röhähtivät paheksumisensa hänelle. Avoimen oven kautta hän näki majaan, jossa kymmenkunnan maton muodostamalla kasalla istui kookas, vanhahko alkuasukas. Aika ajoin, hän koneellisesti raapaisi reittään kookskuiduista tehdyllä kärpäsläpsällä. Nenällä oli isot silmälasit, ja hän luki kirjaa, jonka Grief tiesi englanninkieliseksi raamatuksi. Mies oli Jeremia, hänen kauppa-asiamiehensä, profeetan mukaan nimensä saanut. Jeremia oli helakanvärisempi kuin fituivalaiset, sillä hän oli täysiverinen samoalainen. Lähetyssaarnaajan kouluttamana maallikko-opettajaksi oli hän palvellut hyvin läntisillä ihmissyöjäsaarilla. Palkinnoksi oli hänet lähetetty fituivan parateisiin, jossa kaikki olivat tai olivat olleet hyviä käännytettyjä. Hänen tehtävänään oli pakanuuteen takaisin taipuvain uskossa pitäminen. Mutta onnettomuudekseen oli Jeremia saanut liian hyvän kasvatuksen. Vankka Darwinin kirja, Mariseva Akka ja kaunis fituivalainen leski olivat saattaneet hänen uskonsa horjumaan. Itse asiassa ei hän ollut uskoa hylännyt. Darwinin vaikutus oli ollut vain henkisesti uuvuttava. Mitä varten yrittää ymmärtää tätä sangen monimutkaista ja pulmallista maailmaa, varsinkin kun oli naimisissa Marisevan Akan kanssa? Kun Jeremian työn tulokset alkoivat näyttää haikoilta, uhkasi johtokunta lähettää hänet takaisin saarille, ja hänen akkansa kieli kävi samassa suhteessa terävämmäksi. Tui Tulifa oli ystävällinen kuningas, jota kuningatar, milloin mies oli tavallista enemmän juovuksissa, kuului pieksävän. Valtiollisista syistä kuningatar oli kuninkaallista sukua ja hänen veljensä armeijan päällikkö, ei kuningas voinut hänestä erota, mutta Jeremialle hän saattoi antaa erokirjan ja heti tämä kävi käsiksi liike-elämään ja otti sydämensä valitun. Riippumattomana kauppiana hän epäonnistui, pääasiassa kuninkaan tuhoisan suojeluksen takia. Jos ei antanut iloiselle hallitsijalle luottoa, seurasi siitä takavarikko, jos taas antoi luottoa, seurasi varmasti vararikko. Rannalla viettämänsä joutilaan vuoden jälkeen tuli Jeremiasta Griefin asiamies, ja hän oli kymmentä vuotta kunnialla hoitanut tehtäviään, sillä Grief oli osoittautunut ensimmäiseksi, joka ei antanut luottoa kuninkaalle ja haki ulos saatavansa, jos jolloinkin antoi. Jeremia katsoi painavasti yli lasiensa sisään astuvaa isäntäänsä, pani painavasti merkin raamattunsa väliin ja nosti sen sivulle ja pudisti painavasti Griefin kättä. Olipa hyvä, että tulit persoonallisesti. Kuinka hitossa olisin muuten voinut tulla, nauroi Grief. Mutta Jeremia ei ollut leikkisällä tuulella eikä ollut huomaavinaan pilaa. Liikeasema saarella on sangen vakava, sanoi hän hyvin juhlallisesti, venyttäen monitavuisia sanoja. Minun tilikirjani osoittaa huonoa tulosta. Eikö kauppa käy? Päinvastoin. Mainiosti kävisi. Hyllyt tyhjinä. Mutta hänen silmänsä välähtivät ylpeästi. Mutta hyvä joukko on tallellakin varastossa, olen pitänyt sitä tarkasti lukossa. Oletko antanut tui tulifaulle liiaksi luottoa? Päinvastoin. Ei mitään luotonantoa. Ja kaikki vanhatkin velat on maksettu. Nyt en ymmärrä sinua, Jeremia, tunnusti Grief. Mitä kaikki tämä merkitsee? Tyhjät hyllyt, ei luottoa, tilit tasatut, varasto mitä? Jeremia ei vastannut. Mattojen reunan alta hän veti esille ison kassalaatikon. Kriif pani merkille, ettei se ollut lukittu. Samoalainen oli aina huolellisesti vartioinut rahalaatikkoa. Laatikko näytti olevan täynnä paperirahaa. Hän otti päällimmäisen ja ojensi sen. Tuossa on vastaus. Grief silmäsi varsin hyvin tehtyä seteliä. Fitulvan ensimmäinen kuninkaallinen pankki maksaa tästä vaadittaessa yhden punnan sterlinkiä, luki hän. Keskellä oli alkua sukasnaama. Alareunassa tui tulifaun nimikirjoitus ja sen vierellä Falualea, rahaston kansleri. Mikä piru tämä Falualea on, tiuskaisi Grief. Finchisaarten kieltä merkitsee auringon sulat. Niin juuri, se merkitsee auringon sulat. Tuollaisen nimen on se hävytön juonittelija ottanut. On tullut Fidjiltä kääntämään tämän saaren ylösalaisin, liikeasioissa tarkoitan. On kai niitä ovelia levukan poikia, arvaanma. Jeremia pudisti päätään vakavana. Ei, tämä on valkoinen mies ja roikale. Saavuttaakseen katalat tarkoituksensa on hän ottanut jalon ja kajahtavan fidsiläisen nimen ja vetänyt sen lokaan. Hän on juottanut tui tulifauta. Hän on juottanut häntä hyvin paljon. Hän on pitänyt häntä juovuksissa kaiken aikaa. Ja siitä palkaksi on hänestä tehty rahaministeri ynnä muuta. Ja hän on pannut näitä vääriä papereita liikkeelle ja pakottanut kansan ottamaan niitä vastaan. Hän on säätänyt varastoveron, kopraveron ja tupakkaveron. Sitten on satamamaksuja ja säännöttelyjä ja koko joukko muita veroja mutta kansaa ei ole verotettu, kauppiaita vain. Kun kopravero säädettiin, alensin minä ostohintaa vastaavassa määrässä. Silloin kansa alkoi murista, ja auringon sulat sääsi vanhan hinnan, kieltäen ketään sitä alentamasta. Minulle hän tuomitsi sakkoa kaksi puntaa ja viisi sikaa, hyvin tunnettua oli näet, että minulla oli viisi sikaa. Ne näette tilikirjoihin vietyinä. Hawkins, joka on Fulcrum-yhtiön asiamies, sai ensin maksaa sakkona sikoja, sitten viinaa, ja kun hän yhä edelleen piti suurta ääntä, tuli armeija ja poltti hänen varastonsa. Kun minä kieltäysin myymästä, sakotti auringon sulat minua jälleen ja uhkasi polttaa varaston, jos vielä niskoittelisin. Niin myin kaiken, mitä hyllyillä oli, ja tuossa on laatikko täynnä arvotonta paperia minä ottaisin hyvin pahakseni, jos te maksaisitte minun palkkani paperissa, mutta oikein se olisi, vallan oikein. Mitä on nyt tehtävä? Grief kohautti olkapäitään. Täytyy tavata ensin tämä auringon sulat ja tutkia tilanne. Sitten on paras tavata hänet pian, neuvoi Jeremia. Muutoin hän ennättää säätää koko joukon sakkoja teille. Niin hän haalii kokoon kaiken rahan koko valtakunnasta hänen halussaan onkin kaikki, paitsi mitä ovat maahan kaivaneet. Kolmas luku. Palatessaan samaa tietä Grief näki palatsin edustalla olevain lamppujen valossa lyhyen, pyylevän herrasmiehen, sileänämaisen, jäykistämättömän valkopukuun puetun. Oli juuri lähdössä, kukoistavan näköisenä hän astui, ja tutulta näytti hänen kylläinen käyntinsä. Grief tunsi hänet heti. Kymmenkunnassa Etelämeren satamassa hän oli tuon tavannut ennen. No, tavattiinpa taas, Cornelius Disi huudahti hän. Ja ihan itse Grief, kas perhana, kuului vastaus, kun kättä lyötiin. Jos tulette alukselle, on siellä iriläistä pulossa, lausui Grief. Cornelius veti hartiansa taapäin ja otti jäykän asennon. Ei käy nyt, herra Grief. Vanhat tavat jääneet. Hänen armollisen majesteettinsa kuningas tulifa rahaministerinä ja ylituomarina, paitsi milloin kuningas itse hoitelee oikeuden kalpaa. Grief vihelsi hämmästyneenä. Vai te se olette auringon sulat? Minä käytän maankielistä nimitystä, oikaisi toinen. Fulualea, jos suvaitsette. Kun en ole vanhoja hyviä aikoja unohtanut, on ikävä esiintyä viran puolesta. Mutta teidän on maksettava lailliset tullit kuten muidenkin kauppiaiden, joiden tarkoituksena on jaloilta polyneesialaisilta metsäläisiltä haalia voittoja, missä olinkaan. Niin, tehän olette rikkonut säännöksiä. Ehdoin tahdoin olette tullut vituivan satamaan auringonlaskun jälkeen sytyttämättä laitatulia. Älkää keskeyttäkö. Omin silmin näin. Josta rikkomuksesta suoritatte sakkoa viisi puntaa? Onko teillä viinaa? Se oli vakava rikos. Eipä ole sopivaa panna satamamme merimiesten henkiä alttiiksi jonkun öljyhiukkasen takia. Johan kysyin, onko teillä viinaa? Kysyn satamamestarina. Koko joukko velvollisuuksia on hartioillanne, irvisteli Grief. Valkoisen miehen taakka. Kaupparosvot ovat osanneet nylkeä tui tulifauta, hyvä sydämisintä hallitsijaa, joka Etelämeren valtaistuimilla on istunut ja kuninkaallisesta leilistä rommia särpinyt. Siksi minä, Cornelius, tai Fulualea, oikeammin, olen täällä oikeutta vartioimassa. Niin ikävä kuin onkin, täytyy minun satamamestarina langettaa teidät syylliseksi karanteenisäännösten rikkomiseen. Karanteeni. Sellainen on satamatohtorin määräys. Ei mitään kanssakäymistä väestön kanssa, ennen kuin laiva on hyväksytty. Ajatelkaa, kuinka onnetonta olisi, jos sallisimme tuottaa tänne tuhkuria tai hinkuyskää. Kukapa suojaa jaloa, luottavaa polyneesialaista? Minä, Fulualea, Auringon sulat, suoritan tätä tärkeää tehtävää. Kuka piru täällä on satamatohtorina? Minä, Fulualea. Teidän rikoksenne on vakava sakoksi määrätään viisi laatikkoa ensiluokkaista hollannin viinaa. Grief nauroi herttaisesti. Kompromissataan, Cornelius. Tulkaa kuunarille ryypylle. Auringon sulat hylkäsi tarjouksen ylvästi. Tämä on lahjomisyritys. Minulle ei tule mitään. Tyydyn suolaan leipäini. Ja miksi ette esittänyt laivapapereitanne? Tuulipäällikkönä minä määrään teille sakkoa viisi puntaa ja kaksi lisälaatikkoa viinaa. Kuulkaas nyt, Kornelius. Leikki aikanaan, mutta tämä menee liian pitkälle. Ei tämä ole mikään levuka. Minun tekisi mieleni kajauttaa teitä kuonoon. Ette te minua keritse. Auringon sulat astui taapäin levottomana. Älkää yrittäkö väkivaltaa, uhkasi hän. Oikein sanoitte, tämä ei ole levuka. Ja muistakaa myös, että tui tulifau ja kuninkaallinen armeija takanani voin teidät keritäkin. Te maksatte sakot heti, tai minä takavarikoin laivanne. Ette ole ensimmäinen. Tulihan se kiinalainen helmenostajakin, Peter G. Livahti satamaan rikkoen kaikkia säännöksiä ja nosti metelin muutamista pikkusakoista. Ei, ei luvannut maksaa, mutta sitähän saa nyt rannikolla miettiä. Ette kai tarkoita kyllä minä tarkoitan. Korkean virkani nimessä minä takavarikoin hänen kuunarinsa. Viides osa kuninkaallisesta armeijasta on nyt sitä vartioimassa. Se myydään jonakin päivänä tällä viikolla. Siinä on kymmenen tonnia simpukankuoria ja miksen minä voisi myydä sitä teille viinasta. Voin luvata pilkkahinnalla. Kuinka paljon teillä sitä olikaan? Vieläkö enemmän te sitä haluaisitte? Miksen? Tui tulifa on tarpeeksi. Loma-aikansa tässä täytyy touhuta hänen varastojaan täydentäen, sillä hän käyttelee niitä varsin vapaasti. Koko joukko päälliköitä Maleksimassa ympärillään. Ikävää tämmöinen. Aiotteko maksaa sakot, herra Grief, vai onko ryhdyttävä tepsivämpiin toimenpiteisiin? Grief käännähti kärsimättömästi kantapäillään. Te olette päissänne, Cornelius. Ajatelkaa ja tulkaa järkiinne vanhat rähjäysajat ovat menneet näiltäkin meriltä. Ette voi moisia temppuja enää tehdä. Jos on aikomuksenne mennä aluksellenne, niin säästän teiltä sen vaivan. Minä tunnen tuon lajin. Aavistin niskoittelunne. Ja ryhdyin sen johdosta toimenpiteisiin. Rannalla tapaatte miehenne. Alus on takavarikoitu. Grief käännähti, vielä puoliksi uskoen, että toinen puhui leikkiä. Fulualea vetäytyi taas taapäin säikähtyneenä. Pimeässä ilmestyi hänen vierelleen iso mies. Sinäkö siellä, Williami, sanoi Fulualea. Täällä on toinen merirosvo. Ole apunani vankan kätesi voimalla, jättiläisveljeni. Terve, Williami, sanoi Grief. Mistä alkaen hallitsee Fitu levukalainen veden vietävä? Hän sanoo, että minun alukseni on otettu takavarikkoon. Onko totta? Totta on, kumisi uiliamin syvästä rinnasta. Vieläkö teillä on sellaisia silkkipaitoja, kuin oli vilis meillä? Tui tulifau haluaisi sellaisen. On kuullut siitä puhuttavan. Kaikki keskeytti fulualeja, paidat ja kuunarit, ne kuuluvat kuninkaalle. Rohkeastihan te kahmitte, Cornelius, mutisi Grief. Tämähän on selvää merirosvousta. Te kaappasitte alukseni antamatta minulle tilaisuutta, tilaisuutta. Vastikään hän te kieltäydyitte maksamasta sakkojanne. Mutta silloinhan se jo oli kaapattu. Niin olikin. Enkö minä tiennyt, että te kieltäytyisitte? Selvä peli eikä mitään vääryyttä tehtynä. Oikeus, se kirkas tähti, jonka hohtavan alttarin ääressä Cornelius Disi, eli Fulualea, oikeammin, aina palvoo. Laittakaapa luunne täältä tai lähetän palatsikaartin kimppuunne. Williami, tämä on hurja mies. Kutsu kaarti. Williami puhalsi pilliä, joka kookosrihmassa riippui hänen paljalla rinnallaan. Grief tavoitti kiukkuisesti Korneliusta, mutta tämä livahti Williamin kookkaan olemuksen taa. Toistakymmentä polyneesialaista, seitsemättä jalkaa mitaltaan, tuli juosten palatsitietä ja asettui komentajansa taakse. Saatte mennä, herra kauppias, määräsi Cornelius. Kohtauksemme on päättynyt. Huomenna käsittelemme oikeudessa tätä juttuanne. Te tulette täsmälleen kello 10 palatsiin vastaamaan syytöksiin väkivallasta, loukkaavasta ja rikollisesta puheesta, hyökkäyksestä ylintä virkamiestä vastaan tarkoituksella haavoittaa, ruhjoa ja rampauttaa karanteenirikoksesta, satamasäännösten rikkomisesta ja törkeästä tulipetoksesta aamulla, hyvä herra, aamulla istutaan oikeutta, silloin kuin leipähedelmä putoaa. Ja herra armahtakoon teidän sieluanne. Neljäs luku. Ennen oikeuden istunnon alkua pääsivät Grief ja Peter G. tui tulifaun puheille. Kuningas lojui puolenkymmenen päällikön seurassa matoilla avokaadopuitten varjossa palatsin puistossa. Vaikka oli aikainen aamu, olivat palatsitytöt jo täydessä toimessa kaadellen viinaryttyjä. Kuningas ilmaisi ilonsa nähdessään vanhan ystävänsä Davidin ja oli pahoillaan, että oli joutunut riitaan uusien määräysten takia. Mutta hän vältti visusti keskustelua niistä asioista. Kaikki kiristyksen alaisiksi joutuneiden kauppiaiden vastalauseet hän huhtoi alas tarjoamalla viinaa. Ottakaa ryppy, kuului hänen yhä uudistuva vastauksensa, vaikka kerran häneltä pääsi huomautus, että auringon sulat oli ihmeellinen mies eivät olleet palatsin asiat olleet koskaan niin hyvällä kannalla. Ei koskaan ollut niin paljon rahaa ollut valtiorahastossa, eikä niin paljon viinaa liikkeellä. Hyvin olen mielistynyt tähän fulualeaan, päätti hän. Ottakaa ryyppy. Täytyy päästä irti tästä ryypyttelemisestä, kuiskasi Grief Peter Gelle, tai olemme pian käkinä mekin. Tietysti tässä voidaan syyttää murhapoltosta, harhaoppisuudesta, kaatuvataudista tai mistä vain, ja täytyy olla täydellä järjellään. Heidän lähtiessään kuninkaan kartanoista näki Grief vilahdukselta Sepelin, kuningattaren. Sepeli silmäili sivulta päin kuninkaallista puolisoaan ja tämän ryppytovereita, ja hänen kasvojensa ilmeen nähtyään Grief oli menettelytavasta selvillä. Mitä tehtävissä olikaan, tämän kautta se oli tapahtuva. Suuren palatsin toisessa kulmauksessa istui Cornelius oikeutta. Hän oli aloittanut aikaisin, koskaan Griefin ja Petergen tullessa oli Vilismin asia jo päätöksessä. Läsnä oli myös koko kuninkaallinen armeija, paitsi mitä oli takavarikoituja aluksia vartioimassa. Astukoon vastaaja esille, sanoi Cornelius, ja kuulkoon tuomioistuimen kohtuullisen ja oikean tuomion hänen asemassaan olevalle miehelle sopimattomasta käytöksestä. Vastaaja selittää, ettei hänellä ole rahaa. Hyvä. Ikävä kyllä, ei meillä ole vankilaa. Sen takia ja vastaajan köyhyyden johdosta päättää oikeus, että hän sakkonaan suorittakoon valkoisen silkkipaidan, samanlaisen kuin on hänen yllään juuri nyt. Kornelius viittasi muutamille sotilaille, jotka johtivat merimiehen puuntaa, ja kun hän sieltä palasi, oli mainittu vaatekappale hänen yltään kadonnut ja hän istahti Kriefin viereen mistä olit syytettynä, kysyi Grief. Hitto vie, jos tiedän. Mitä rikoksia te olette tehnyt? Seuraava juttu, sanoi Cornelius kaikkein ylilaillisimmalla äänellään. David Grief, vastaaja, nouskaa se isomaan. Oikeus on tutkinut asiaa ja lausuu seuraavan tuomion, suu kiinni, ärjäisi hän, kun Grief yritti keskeyttää. Ei ole oikeuden tarkoituksena laskea ylimääräistä kuormaa vastaajan hartioille ja oikeus käyttää tilaisuutta varoittaakseen vastaajaa sopimattomasta käytöksestä. Avoimesta ja julkisesta satamasäännösten rikkomisesta, karanteenin laiminlyömisestä ja laivausmääräysten huomioonottamattomuudesta julistetaan täten hänen kuunarinsa Karitani takavarikoiduksi ja myydään Fituivan hallituksen laskuun julkisella huutokaupalla kymmenen päivän kuluttua tästä päivästä kaikki ne varustuksineen ja lasteineen. Mieskohtaisista rikoksista, väkivaltaisesta käytöksestä ja katumetelistä sekä maan lakien julkeasta halveksimisestä vastaa ja vetäköön sakkoa 100 puntaa ja 15 laatikkoa viinaa. En kysy teiltä, onko teillä mitään sanottavaa. Mutta tahdotteko maksaa? Se on kysymys. Grief pudisti päätään. Sillä välin jatkoi Cornelius, olette julistettu vangituksi. Ei ole vankilaa, mihin teidät sulkisi. Vielä on oikeuden tietoon tullut, että aikaisin tänä aamuna on vastaaja omavaltaisesti ja laittomasti lähettänyt kanakkimiehensä kalastamaan aamiaiseksi. Tämä on tunkeutumista Fituivan kalastajaväen oikeuksien alalle. Kotimaista tuotantoa on suojattava. Tätä rikosta oikeus pitää erittäin vakavana, ja jos sitä vielä yritetään uusia, niin rikkoja ja hänen kaikki toverinsa tuomitaan pakkotyöhön tämän kaupungin katujen parempaan kuntoon saattamiseksi. Oikeuden istunto on päättynyt. Heidän lähtiessään palatsista Peter G. nyhjäisi kriefiä kylkeen, että tämä katsoisi, kuinka tui tulifau rötkötti matolla ja merimiehen silkkipaita vyötti hänen lihavuuttaan. Viides luku. Selvä juttu, sanoi Peter G. heidän neuvotellessaan Jeremian talossa. Disi on saanut kootuksi melkein kaiken rahan. Pitäessään kuningasta jatkuvasti päihtyneenä, hän kaappaa meidän aluksemme niin pian kuin saa asiansa kuntoon, hän pistää pilit pussiin ja lähtee joko teidän laivallanne tai minun. Hän on katalaolento, selitti Jeremia, vaikeni puhdistaakseen lasejaan ja jatkoi sitten, hän on roikale ja kiristäjä. Häntä pitäisi iskeä kuolleella sijalla. Oikein sanottu, sanoi Grief. Häntä on iskettävä kuolleella sijalla. Jeremia, enpä hämmästyisi, jos te olisitte se mies, joka häntä läimäyttää sillä kuolleella sijalla. Valitkaakin hyvin kuollut. Tui tulifauon rantavarastossa, avauttamassa skottilaislaatikkoani. Minäpä pistän sillä aikaa palatsissa punomassa keittiöpolitiikkaa kuningattaren kanssa. Laittakaa te hyllyillenne tavaraa varastosta. Minä myyn teille, Hawkins. Lähtekää kaikki kauppaamaan, myykää paperista vain minä korvaan tappiot. Jollen erehdy, on täällä kolmen päivän kuluessa kansankokous tai vallankumous. Te, Jeremia, lähetätte lähettejä ympäri saaren kalastajille ja maanviljelijöille sekä vuorten vuohimetsästäjillekin ilmoittamaan, että kolmen päivän päästä on kokous. Entä sotilaat, kysyy Jeremia. Minä pidän niistä huolen. Eivät ole saaneet kahden kuun palkkaa. Sitä paitsi Uiliami on kuningattaren veli älkää panko paljoa kerrallaan. Niin pian kuin sotilaat tulevat paperirahoineen, lakatkaa myymästä. Silloin ne polttavat varastot, sanoi Jeremia. Polttakoot. Kuningas tuli maksaa, jos polttavat. Maksaako hän paidastanikin, kysyi Vilismi. Se on teidän keskinäinen asianne, vastasi Kriif. Paita alkaa jo revetä selästä, valitti mies huomasin sen, kun hän ei vielä ollut sitä pitänyt yllään kymmentä minuuttia. Ja minä, kun maksoin siitä kolmekymmentä sillinkiä ja kerran vain sain pitää päälläni. Kuudes luku. Oikein puhut, David, sanoi kuningatar Sepeli. Tämä fulualea on tuonut hulluuden mukanaan ja tui tulifau hukkuu viinaan. Jos hän ei hyväksy suurta kansankokousta, niin pieksän häntä. Häntä on helppo pieksää, kun hän on päissään. Hän kohotti nyrkkinsä, ja niin suuret olivat hänen Amazonisuhteensa, ja sellainen hänen ilmeensä, että Grief ymmärsi kokouksen tulevan kutsutuksi. Siinä määrin oli Fituivan kieli samoan kielen tapaista, että hän puhui sitä kuin alkuasukas. Ja sinä, Uiliami, sanoi hän, olet huomauttanut, että sotilaat ovat vaatineet rahaa sekä kieltäytyneet ottamasta Fulualean tarjoamia papereita. Käske heidän ottaa paperia ja pidä huolta, että saavat palkkansa huomenna. Miksi rettelöidä? Vastusti Uiliami. Kuningas on hurmaavassa humalassa. Paljon rahaa on rahastossa. Ja minä olen tyytyväinen. Talossani on kaksi laatikkoa viinaa ja paljon tavaraa Havkinsin varastosta. Mikä sika sinä olet, veljeni? Räjähti kuningatar. Eikö David ole puhunut? Eikö sinulla ole korvia? Kun viinat ja tavarat ovat sinulta kuluneet eikä tule enää kauppiaita satamaan, ja auringon sulat on purjehtinut levukaan vieden mennessään kaiken rahan fituivalta, mitä silloin teet? Ja rahaa on vain kulta, ja hopea paperi on pelkkää paperia. Minä sanon sinulle, että kansa napisee. Ei ole kalaa palatsissa. Jamsijuuret ja makeat perunat näyttävät kadonneen maasta, sillä niitä ei tule vuorelaiset eivät ole lähettäneet yhtään villivuotta viikkoon. Vaikka auringon sulat pakottaa kauppiaita ostamaan kopraa vanhaan hintaan, ei kansa myy, sillä eivät halua paperirahaa. Tänäänkin olen lähettänyt lähettejä 20 taloon. Ei ole munia. Onko auringon sulat tukkinut kanat? En tiedä. Tiedän vain, että munia ei ole. Hyvä se, että ne, jotka paljon juovat, syövät vähän, sillä muutoin olisi palatsissa nälkä. Sano sotilaillesi, että ottavat palkkansa. Ottakoot sen paperirahassa. Ja muista, varoitti Grief, että vaikka kaupoissa myydään tavaraa, niin sotilaiden tullessa papereineen niitä ei oteta vastaan. Ja kolmen päivän päästä on kansankokous, ja auringon sulat on oleva niin kuollut kuin kuollut sika on. Seitsemäs luku kokouspäivänä oli saaren kansa kokoontunut pääkaupunkiin. Kanooteilla ja veneillä, jalan ja aasinselässä olivat saaren 5000 asukasta tulleet. Välipäivinä oli tapahtunut yhtä ja toista. Ensiksikin oli kauppiaiden tyhjiltä hyllyiltä myyty paljon tavaraa. Mutta kun sotilaat tulivat, ei heille myyty, vaan käskettiin pyytämään fulualealta rahaa. Eikö niissä papereissa sanota, selittivät kauppiaat, että niistä maksetaan vaadittaessa rahaa? Vain Williamin vankka auktoriteetti oli estänyt varastojen polttamisen. Yksi Kriefin koprakasoista meni kyllä savuna ilmaan, ja Jeremia kirjoitti sen kuninkaan tilille. Jeremia itseään oli myös ahdisteltu ja töykitty ja hänen silmälasinsa rikottu. Vilismin rystysistä oli nahka poissa sotilaat olivat toinen toisensa jälkeen asettaneet leukansa sen eteen. Kapteeni Boyk oli saanut samanlaisia muistoja. Peter G. oli päässyt vahingoittumattomana, koska hänen nyrkkinsä tielle oli osunut leipävasuja eikä nyrkkejä. Tui tulifau, sepeli vierellään ja ympärillään päälliköt, istui kokouksen esimiehenä palatsin aitauksessa. Hänen oikea silmänsä ja leukansa olivat turvoksissa, kuin nekin olisivat tehneet tuttavuutta jonkun nyrkkien kanssa palatsissa kuiskailtiin, että sepeli oli pannut toimeen perhekohtauksen. Kuningas oli ainakin selvänä, ja hänen rasvansa pullotti elottomana vilismiin silkkipaidassa. Hirveä jano häntä vaivasi, ja hänelle tarjottiin yhtenään tuoreita juomapähkinöitä. Aitauksen ulkopuolella, sotaväen vartiota pitäessä, olivat kansanjoukot. Vain alipäälliköt, kylätytöt, hienosto ja puhujat virkaapulaisineen oli päästetty aitaukseen. Kornelius Disi, kuten suositun ja korkea-arvoisen virkamiehen sopi, istui lähellä kuningasta. Kuningattaren vasemmalla puolella, Korneliusta vastapäätä ja edustamainsa valkoisten kauppiaiden ympäröimänä, istui Jeremia. Laseitta hän tirkisteli likinäköisesti rahaministeriin päin. Vuoronsa puhuivat tuulenpuoleisen kylän puhuja, tuulen alapuolen puhuja ja vuorikylien puhujat, kukin alempiarvoisten puhujain ja päällikköjen kannattamina. Heidän puheensa koski samaa asiaa. He napisivat paperirahan takia. Liikeelämä oli lamassa. Ei enää savustettu kokskopraa. Kansa oli epäluuloista. Niin pitkälle oli tultu, että jokainen halusi maksaa velkansa, mutta kukaan ei huolinut maksusta. Velanantajat välttivät velallista. Raha oli huonossa arvossa. Hinnat kohosivat ja tavaraa oli vähän kolminkertaisen hinnan sai maksaa kanasta. Tulevaisuus näytti pimeältä. Merkkejä ja enteitä alkoi näkyä. Rotat uhkasivat. Sato oli huono. Omenat olivat pieniä. Paras tuulirannan avokaado oli salaperäisesti menettänyt lehteensä. Mango, hedelmät olivat mauttomat. Mato söi taimet. Kalat olivat paenneet ja paljon tiikerihaikaloja oli tullut rannoille vilihanhet olivat lentäneet pääsemättömille vuorille. Tarojuuresta tehty voi oli hapantunut kitkeräksi. Vuoristossa kuultiin salaperäisiä ääniä, aaveet liikkuivat öisin, muuan punapunan nainen oli isketty sanattomaksi ja viisialkainen vuohi oli syntynyt Eihon kylässä. Ja että kaikki tämä oli johtunut Fulualean oudosta rahasta, se oli kyläkokousten vankka vakaumus. Williami puhui armeijan puolesta hänen miehensä olivat tyytymättömiä ja kapinallisia. Vaikka kauppiaita oli kuninkaallisella määräyksellä käsketty ottamaan vastaan seteleitä, niin he kieltäytyivät. Hän ei osannut sanoa, mutta siltä näytti, kuin Fulualean oudolla rahalla olisi osansa tässä. Jeremia esiintyi sitten kauppamiesten puhujana. Kun hän nousi, nähtiin, että hänen jalkainsa välissä oli iso ruokavasu. Hän puhui kauppiaiden tuomista kankaista, niiden moninaisuudesta, kauneudesta ja kestävyydestä, joka ilmeisesti voitti Fituivalaisten tapan, mikä oli rapeaa ja haurasta. Ei kukaan enää sitä käyttänyt. Mutta vain sitä oli ollut ennen kuin kauppiaat tulivat. Ja sitten oli sääskiverkkoa, jota sai pilahinnalla, mutta jota Fituivalainen Kutoja ei tuhanteen vuoteen osaisi valmistaa. Vielä puhui hän pyssyjen, kirveiden ja teräksisten ongenkoukkujen verrattomista ominaisuuksista sekä neuloista, langasta ja puuvillaisesta kalastusrihmasta, eikä unohtanut valkoisia jauhoja eikä paloilyä. Hän puhui pitkään ja laveasti, todisti ensiksi ja toiseksi ja lisäksi vielä osoitti mitä merkitsi järjestys ja sivistys. Hän väitti, että kauppias on sivistyksen edustaja ja että häntä on turvattava, koska hän muutoin ei tulekaan lännessä päin oli saaria, joilla kauppiaat olivat turvatta. Mikä oli seuraus? Kauppiaita ei käynyt, ja kansa eli kuin villit elukat. Ei ollut vaatteita, ei silkkipaitoja, tällöin hän muljautti merkitsevästi kuninkaaseen päin, ja ihmiset söivät toisiaan. Nämä auringon sulkain paperit eivät olleet rahaa. Kauppiaat tietävät, mikä on rahaa, eivätkä sitä halua. Jos Fituiva yhä vaatii, että sitä oli otettava, niin he lähtevät eivätkä koskaan palaa. Ja sitten Fituivalaiset, jotka olivat unohtaneet tapan valmistuksen, saivat juosta pitkin saartaan alastomina ja syödä toisiaan. Paljon muutakin hän puhui, puhui täyden tunnin todistellen ja aina palaten siihen, millaisia saarelaiset olisivat, jos kauppiat lakkaisivat tulemasta. Ja sinä päivänä päätti hän, millä nimellä mainitaan Fituivalaisia maailmassa. Kaikanak, ihmissyöjä, on oleva heidän nimensä. Kaikanak. Kaikanak. Tui Tulifau puhui lyhyesti. Asia oli esitetty, sanoi hän, kansan, armeijan ja kauppiaiden kannalta. Nyt oli aika auringon sulkain esittää asia puolestaan. Ei voitu kieltää, että hän oli saanut ihmeitä aikaan rahajärjestelmällään. Monasti on hän minulle selittänyt, miten se toimii, päätti Tui Tulifau. Se on hyvin yksinkertainen selitys. Ja nyt hän on sen esittävä teille. Tämä on valkoisten kauppiaiden juonia, sanoi Kornelius. Jeremia puhui oikein valkoisten jauhojen ja öljyn siunauksista. Eivät fituivalaiset halua tulla kaikanakeiksi. Fituiva haluaa sivistystä, yhä enemmän ja enemmän sivistystä. Siitä oli kysymys, ja hän käski heidän seurata tarkoin hänen todisteluaan paperiraha oli korkeamman sivistyksen tunnusmerkkejä. Siksi hän, auringon sulat, oli sen maahan tuonut. Ja siksi sitä kauppiaat vastustivat. He eivät tahtoneet, että fituiva sivistyisi. Miksi he tulivat yli Aavan valtameren tavaroineen fituivalle? Hän, auringon sulat, oli sanova sen. Hän oli sanova sen päin silmiä heille tässä kansankokouksen edessä. Näiden kauppiaiden maissa oli kansa niin sivistynyttä, ettei se antanut heidän kiskoa niin suuria voittoja, kuin he fituivalaisilta kiskoivat. Jos nämä sivistyisivät, niin loppuisi kauppiaiden kaupanteko. Silloin saattaisi jokainen fituivalainen tulla kauppiaksi, jos halusi. Siksi valkoiset kauppiat taistelivat paperirahaa vastaan, jonka hän, auringon sulat, oli tuonut. Miksi oli hänen nimensä auringon sulat? Siksi, että hän oli valon tuoja tuolta pilven takaisista maista. Paperiraha oli valoa. Valkoisten kauppiaiden rosvoukset eivät voisi menestyä valossa. Siksi he taistelivat valoa vastaan. Hän tahtoi todistaa sen fituivan hyvälle kansalle ja hän tahtoi todistaa vastustajiensa suulla. Oli hyvin tunnettu asia, että korkean sivistyksen maissa oli käytännössä paperiraha. Ja hän kysyi Jeremialta, eikö ollut niin. Jeremia ei vastannut. Te näette, jatkoi Cornelius, hän ei vastaa. Hän ei voi kieltää totuutta. Englanti, Ranska, Saksa, Amerikka, kaikki suuret papalangimaat ovat panneet toimeen paperirahajärjestelmän. Se toimii. Vuosisadasta vuosisataan se toimii. Minä haastan sinut, Jeremia, rehellisenä miehenä, joka kerran olit harrastyön miesherran viinamäessä, minä haastan sinut vastaamaan, voitko väittää, ettei suurten papalangimaiden rahajärjestelmä toimi. Jeremia ei voinut kieltää, ja hänen sormensa hypistelivät hermostuneesti vasua, joka oli hänen polviensa välissä. Te näette, että niin on kuin sanoin, jatkoi Kornelius. Jeremia myöntää sen. Siksi minä kysyn teiltä, koko fituivan kansalta, miksi, jos se järjestelmä on hyvä papalangimaille, se ei olisi hyvä fituivalle. Ei ole tämä järjestelmä sama, huusi Jeremia. Auringon sulkain paperi on erilainen kuin suurten maiden paperi. Että Cornelius oli tältä varalta varustautunut, oli ilmeistä. Hän kohotti näkyville fituivalaisen setelin, jonka kaikki tunsivat. Mikä tämä on, hän kysyi. Paperia, pelkkää paperia, oli Jeremian vastaus. Entä tämä? Cornelius kohotti näkyville Englannin pankin setelin. Tämä on englantilaista paperirahaa, hän selitti kokoukselle ojentaen sen Jeremian tarkastettavaksi. Eikö ole totta, että tämä paperi on Englannin rahaa? Jeremia nyökkäsi myöntäen. Sinä sanoit, että fituivan raha on pelkkää paperia. Entä tämä Englannin raha? Mitäs tämä on? Vastaa rehellisenä miehenä. Kaikki odottavat sinun vastaustasi, Jeremia. Se on, se on, tapaili ällistynyt Jeremia sekä änkytti ja sammalsi avuttoman näköisenä. Kaikkien kasvoilla oli ilme, joka sanoi, että he olivat tulleet vakuutetuiksi. Kuningas taputti ihastuneena käsiään ja mutisi, selvää, hyvin selvää. Te näette, hän myöntää sen itse. Voitonvarmuus soi Desin äänessä ja näkyi hänen asennostaan. Hän ei tiedä niillä eroa olevan. Eikä eroa olekaan. Tämä on rahan arvo. Tämä on raha itse. Sillä välin Grief kuiskaili Jeremian korvaan ja tämä nyökäytti päätään ja alkoi puhua. Mutta hyvin tunnettu asia kaikille papalangeille on, että Englannin hallitus maksaa kovaa rahaa setelistään. Desin voitto oli nyt täydellinen. Hän kohotti ylös Fituivalaisen setelin. Eikö tähänkin ole niin kirjoitettu? Taskin Grief kuiskaili. Ettäkö Fituiva myös maksaa kovaa rahaa? kysyi Jeremia. Niin on kirjoitettu. Kolmannen kerran Grief kuiskasi. Vaadittaessa kysyi Jeremia. Vaadittaessa vakuutti Cornelius. Siinä tapauksessa minä vaadin kovaa rahaa nyt, sanoi Jeremia ja veti pienen setelipinkan vyönsä alta. Kornelius silmäili sitä pikaisesti arvioiden. Hyvä, minä suoritan siitä kovaa rahaa. Paljonko? Ja me näemme, kuinka järjestelmä toimii, julisti kuningas ottaen osaa ministerinsä voittoon. Te kuulitte kaikki. Hän antaa kovaa rahaa nyt, huusi Jeremia kuuluvasti kansalle. Samalla hän upotti molemmat kätensä vasuunsa ja veti sieltä esille koko joukon setelipinkkoja. Hänen kohottaessaan vasunsa kantta levisi yli omituinen lemu. Minulla on tässä, julisti Jeremia, 1083 puntaa, 12 sillinkiä ja kuusi pennyä. Ja tähän pussiin saa panna rahat. Kornelius säpsähti. Hän ei ollut odottanut sellaista summaa, ja joka taholla pitkin kokousta näkivät hänen hätääntyneet silmänsä päälliköiden ja puhujain vetävän esille setelipinkkoja. Armeija, kädessään kahden kuun palkat, alkoi painua kokouksen keskustaa kohti, ja joka taholta tulvi kansaa seteleineen aitaukseen. Vai olette te järjestänyt pankkipaneikin, sanoi hän moittien Kriefille. Tässä olisi pussi, mihin pistää sitä rahaa, toisti Jeremia. Täytyy lykätä nyt, sanoi Cornelius epätoivoisesti. Ei nyt ole pankkiaika. Jeremia silmäsi seteleihin. Ei näissä puhuta mitään pankkiajasta. Sanotaan vaadittaessa, ja nyt minä vaadin. Anna niiden tulla huomenna, oitui Tulifau, vetosi Cornelius kuninkaaseen. Huomenna ne saavat. Tui Tulifau alkoi miettiä asiaa, mutta hänen puolisonsa silmäsi häneen ja tämän voimakas käsivarsi jännittyi Nyrkin puristuessa. Tui Tulifau koetti olla sitä huomaamatta, mutta ei voinut. Hän yskähteli hermostuneena. Me tahdomme nähdä sen järjestelmän toimivan, ratkaisi hän. Kansa on tullut kaukaa. Vaaditko minua maksamaan nämä hyvät rahat pois, mutisi Disi hiljaa kuninkaalle. Sepeli kuuli sen ja ärähti niin kiukkuisesti, että kuningas säikähti ja vetäytyi vaistomaisesti poispäin hänestä. Älä unohda sikaa, kuiskasi Grief Jeremialle, joka nousi. Käskevällä kädenliikkeellä hän tyynnytti äänten nousevan kohun. Vanha ja kunniakas Fitu Ivan tapa oli, sanoi hän, että kun joku todistettiin ilkityöntekijäksi, hänen raajansa lyötiin nuijalla poikki ja hänet pantiin matalaan veteen haikalain ruuaksi ikävä kyllä tämä tapa on nyt poissa käytännöstä. Mutta onpa meillä toinen vanha ja kunniallinen tapa. Kaikki sen tunnette. Kun joku on todistettu varkaaksi ja valehtelijaksi, on häntä lyötävä kuolleella sijalla. Hän pisti oikean kätensä vasuun, ja silmälasien puutteesta huolimatta löytyi sieltä pian kuollut sika, joka kiiti suoraa päätä Desin kaulaa kohti. Ja sellaisella voimalla sattui heitto, että hän kaatui istuvasta asennosta kyljelleen. Ennen kuin hän pääsi ylös, oli sepeli 160 naulan painoiselle naiselle odottamattoman nopeasti iskenyt hänen kimppuunsa. Toisella kädellä hän kahmaisi miestä kauluksesta kiinni ja toisella sieppasi sian sekä antoi hänelle hyvän saunan koko kuningaskunnan ääneensä osoittaessa suosiotaan. Tui tulifaulla ei ollut muuta neuvoa kuin pitää hyvää naamaa suosikkiaan löylytettäessä ja hänen lihakasansa röhötti taapäin matoilla hytkyen valtavan naurun pinteissä. Kun Sepeli heitti sekä sijan että miehen, otti tuulen puolen puhuja raadon käsiinsä. Kornelius oli kavahtanut käpälilleen ja alkanut juosta, mutta pakaroille sattunut raato sai hänet kompastumaan. Kansa ja armeija yhtyivät nyt riemuiten leikkiin. Mihin rahaministeri kääntyikään, joka taholta iski häntä sijan raato. Hän loikki kuin säikähtynyt jänis avokadojen ja palmujen keskellä. Käsin ei häneen koskettu, ja hänen vainojansa väistyivät hänen edestään. Mutta yhä he ahdistivat, ja koko ajan lenteli sika niin nopeasti kuin kädet sen ennättivät siepata. Kun ajo häipyi rantatien mutkantaa, johti Grief kauppiaat kuninkaalliseen rahastoon, ja päivä oli loppuun kulunut, kun viimeinen fituivalainen seteli oli vaihdettu kovaan rahaan. Kahdeksas luku. Hämärän pehmoisen viileyden levitessä yli maan meloi mies viidakosta kantania kohti. Ruuhi oli hylätty ja vuotava kaukalo, ja hän pysähtyi vähän väliä sitä tilkitsemään. Kanakkimerimiehet virnistelivät iloisesti hänen saapuessaan aluksen vierelle ja vaivalloisesti noustessaan yli laidan. Hän oli liassa ja loassa ja näytti olevan puolipökerryksissä. Saisinko puhutella teitä, herra Grief, sanoi hän surullisena ja nöyrästi. Istukaa tuulen alle ja kauemmaksi, vastasi Grief. Vielä kauemmaksi. No niin. Kornelius istahti laivan laidalle ja piteli päätään molemmin käsin. Niinpä kyllä, sanoi hän. Minä haisen niin kuin äskeinen taistelutanner. Päätäni särkee armottomasti. Niskani on kuin poikki. Kaulanikama poissa sijoiltaan. Hampaat irrallaan suussa. Korvissani surisevat ampiaiset olen ollut kuin maanjäristyksessä ja rutossa, ja taivaasta on satanut sikoja. Hän huokasi ja kurkkunsa korisi. Kauheat ovat kuoleman näyt. Eivät runoilijat ole osanneet sellaista uneksia. Joutua rottain syötäväksi, kiehua öljyssä tai roikkua villihevosten hännässä, ei se olisi hauskaa. Mutta joutua sianraadolla kuoliaksi piestyksi. Hän värisi kauhusta. Se käy yli inhimillisen mielikuvituksen. Kapteeni Boik niisti nenänsä kuuluvasti, siirsi telttatuolinsa kauemmaksi ja istahti taas. Te kai matkustatte Japaniin, herra Grief, jatkoi Cornelius. Ja kaksi pyyntöä minä haluaisin teille esittää, että pääsisin mukaan ja että saisin sitä vanhaa skottilaista ryypyn, jonka hylkäsin sinä iltana kuin maihin tulitte. Grief löi kätensä yhteen ja käski mustan kokkipojan tuoda saippua ja pyyhkeitä menkää keulaan ja puhdistautukaa ensin, sanoi hän. Poika tuo housut ja paidan. Mutta ennen kuin meette, selittäkääpäs, kuinka rahastossa oli enemmän rahaa kuin oli teidän liikkeelle panemianne seteleitä. Minulla oli omaa rahaa ryhtyessäni tähän seikkailuun. Me olemme päättäneet panna odotusrahat ja tappiot tui tulifaun maksettaviksi, sanoi Grief. Erotuksen saatte takaisin. Mutta kymmenen sillinkiä vedetään pois, mitä varten? Luuletteko kuolleita sikoja kasvavan puussa? Kymmenen sillinkiä siitä kuolleesta sijasta on viety kirjoihin. Kornelius kumarsi myöntyvästi ja sanoi väristen, olen kiitollinen siitä, ettei se ollut 15 eikä 20 shillingin sika. Kahdeksas osa. Parlain helmet. Ensimmäinen luku. Peräsimessä oleva kanakki kiersi ratastaan nopeasti ja malahini puski suoraan tuulen silmään ja kohosi tasakölilleen. Iso purje tyhjeni, sen reivinuorat rapsuttivat ja puomiköydet siirtyivät ja pian se kallistui toiselle kyljelleen tuulen täyttäessä purjeen jälleen. Vaikka aamu oli aikainen ja tuuli olivat kannella oleskelevat viisi valkoista miestä vähissä pukimissa. David Grief ja hänen englantilainen vieraansa Gregory Mulhall olivat vielä yöpukimissa, paljaat jalat pistettyinä kiinalaisiin työtohveleihin. Kapteeni ja perämies olivat ohkaisissa aluspaidoissa ja purjekangashousuissa, päällysmiehen pitäessä käsivarrella aluspaitaansa, jota ei näyttänyt välittävän vetää päälleen. Hiki helmeli hänen otsallaan, ja hän näytti tarjoavan paljasta rintaansa kuin janoissaan tuulelle, joka ei antanut viileyttä. Painostavaapa on näin tuuliseksi, selitti hän. Ja mitä se tekee lännessä? Sitä en jaksa käsittää, jatkoi Grief ylimalkaista tarinoimista. Ei se pitkää aikaa kestä eikä ole kauan ollutkaan siellä, sanoi Herman, hollantilainen perämies. Koko yön on vain kiertänyt kaikkia suuntia, viisi minuuttia siellä, kymmenen täällä, tunnin jossakin päin ja neljänneksen toisaalla. Jotakin on tekeillä, tekeillä on, vaakkui kapteeni Warfield levittäen partaansa molempain käsien sormilla turhaan antaakseen viileyttä kaulalleen. Vuorokauden on ilma ollut hulluna. Ei ole ollut oikeata pasadia kolmeen viikkoon. Sekaisin kaikki. Ilmapuntari hypähteli illalla auringon laskiessa, ja samoin taaskin, vaikka sanovat, ettei se merkitse mitään. Vaikkapa vain, mutta minulla on ennakkoluuloni käy hermoille, nähkääs. Niin se juonitteli silloin, kun menetimme Lancasterin. Olin laivapoikana vasta, mutta hyvin sen muistan. Aivan uusi nelimastoinen teräsalus, ensi matkallaan. Ukon sydämen se mursi. Oli ollut 40 vuotta sillä yhtiöllä. Kovin hupeni mies ja kuoli seuraavana vuonna. Tuulesta ja aikaisesta huolimatta oli helle tukahduttava. Luuli kuiski vilpoisuutta, mutta ei antanut sitä. Olisi saattanut puhaltaa saharasta, paitsi että oli niin märkää. Ei sumua, ei huurua, ei merkkiäkään, mutta etäisyys teki sellaisen vaikutuksen. Ei ollut oikein pilviäkään, mutta taivaan peitti kuin ohut verho, jonka läpi ei aurinko jaksanut paistaa. Valmiit, komensi kapteeni hitaan terävästi. Ruskeat kanakkimerimiehet, miehusvyö pukunaan, siirtyivät velton nopeasti köysien ääreen. Tuuleen. Peräsin mies käänsi rattaansa ilman innostusta, ja malahini kääntyi kauniisti tuuleen. Hitto vieköön, tämä on komea, kehui mulhal. Enpä tietänyt teidän Etelämeren kauppiaiden purjehtivan jahdeilla. Tämä on Gloucesterin kalastaja alkujaan, selitti Grief, ne ovat kaikki jahteja rungon ja purjeiden puolesta. Mutta tästä hän pääsisi suoraan sisään, miksi ette anna mennä, arvosteli englantilainen. Koettakaapa, kapteeni Warfield, kehoitti Grief. Näytetään miltä lakuunin suu tuntuu pakovedellä. Tiukasti tuuleen, käski kapteeni. Tiukasti tuuleen, kertasi kanakki hellittäen puolen puolaväliä. Malahini oli juuri kapean aukon kohdalla, joka johti isoon, soikeaan lakuuniin riutta oli kuin kolmesta muodostumassa olevasta yhteen kyhätty ilman väliseiniä. Kokospalmuja kasvoi ryhmissä saarella, mutta paikoitellen oli hiekka liian alavaa niille, ja näillä kohdin näkyi puiden lomitse lakuunin tyyni pinta kuin laikahteleva kuvastin. Useita neljomaileja oli vettä lakuunissa, ja koko massa purkautui tämän ainoan aukon kautta ulos, jossa sen takia olikin kuin virran ryöppy. Sen kuohuihin sattuessaan heilahti malahini joka kerta tolaltaan ja painautui kulkuväylältä sivuun. Pääsi jo pistäymään syvälle, kun pistävät korallikarit pakottivat kääntymään. Toisella puolen tempasi virta sen mennessään ja kiidätti merelle takaisin. Nyt taitaa olla aika koetella sitä uutta ja kallista konetta, virnisteli Grief hyväntahtoisesti. Kone oli kipeä kohta kapteenille. Hän oli sitä ruinannut niin kauan, että oli saanut Kriefin suostumaan. Kyllä se vielä itsensä maksaa, vastasi kapteeni. Odottakaahan vain. Grief osoitti pientä kutteria, joka pyrki heidän perässään saarelle. Panempa vetoa viiden frangin kappaleen, että tuo pieni nuhiva menee edellämme sisään. Varmasti, myönsi kapteeni. Sillä on voimakas kone. Me olemme kuin linjalaiva sen rinnalla, eikä ole kuin 40 hevosvoimaa. Sillä on kymmenen ja on tuollainen kaukalo. Se voisi luistaa yli helvetin vahdon, mutta eipä se sittenkään tätä virtaa voita. Kymmenen solmua se nyt tekee. Ja kymmenen solmun vauhdilla Malahini kallistellen kiiti merelle. Puolessa tunnissa tuo helpottaa, sitten päästään, sanoi kapteeni Warfield vähän ärtyneenä, kuten näkyi seuraavista sanoista ei hänellä ole oikeutta sitä parla yksi nimittää. Se on amiraliteetin kartoissa ja ranskalaisissa hikihoho. Bougainville sen löysi ja nimitti alkuasukkaiden lailla. Mitäpä nimestä, sanoi päällysmies, käyttäen tilaisuutta puheen ajaksi vielä viivytellä paitansa ylle vetämistä. Tuossa se nyt on viivytellä paitansa ylle vetämistä. Luossa se nyt on nokkamme edessä ja ukko on siellä helmineen kuka ne helmet on nähnyt, tiedusti Herman katsoen kutakin vuoroonsa. Tunnettu juttu, vastasi päällysmies. Lisäsi sitten peränpitäjän kääntyen, taihotauri, mitäs tiedät parlain helmistä. Kanakki, mielissään ja itsetietoisena, alkoi puhua. Minun veli kaivaa parlaylle monta kuukautta. Paljon puhuu helmi. Hikihoho hyvä helmipaikka eivätkä helmenostajat ole koskaan saaneet häntä helmistään luopumaan, selitti kapteeni. Kerrotaan, että hatullinen hänellä niitä oli Armandea varten, kun hän purjehti Tahitille, jatkoi päällysmies puhetta. Siitä on 15 vuotta, ja hän on siitä saakka yhä kartuttanut varastoaan, simpukoita on kasannut myös. Niitä on satoja tonneja. Lakuuni lienee nyt puhtaaksi pyydystetty. Ehkäpä sen takia on kuuluttanut huutokaupan. Jos hän todella myy, tulee tästä vuoden suurin helmikauppa paumotulla, sanoi Grief. No mutta mikä tämä vanha rantamaleksia on, kysyi kuumasta ja muusta ärtyneenä kapteeni. Mikä se helmijuttu on? Miksi siitä niin salaperäisesti puhutaan? Hikihoho on parlain, vastasi päällysmies. Hänellä on suuri helmivarasto, säästetty vuosien vieressä, ja viikkoja sitten hän lähetti sanan, että myy ne huomenna katsokaahan noita kuunarinmastoja lakuunin puolella. Kahdeksan niitä näkyy, sanoi Herman. Mitä tekemistä niillä olisi mokomalla riutalla, jatkoi päällysmies. Ei siellä ole kuunarinlastia kopraa vuodessa. Ne ovat kaikki tulleet huutokauppaa varten. Ja siksi tuo nuhivan pahainenkin tuolla aaltoja vastaan tappelee, vaikken tiedä mitä sekin aikoo ostaa. Nari, Herrin! Puoliverinen Englannin juutalainen omistaa sen ja muuta hänellä ei olekaan paitsi julkeutta, velkoja ja viskylaskuja. Hänellä on velkaa niin paljon, ettei ole papeetessa yhtään kauppiasta, jonka etu ei olisi kytketty hänen menestykseensä. Ne jättävät hänelle väliin jotakin kaupattavaa. Täytyy ja se sitä pystyssä pitää. Minä en ole kenellekään velkaa. Mikä on siitä seuraus? Jos kaadun kouristuksissa maahan, niin saan siihen kuolla. Eivät menettäisi mitään. Mutta Nari Herring, jos hän sattuisi. Parastaan tekisivät. Liian paljon on hänessä rahaa kiinni, että antaisivat hänen kuolla. Kotiinsa veisivät ja käsin hoitelisivat. Sen sanon, että laskujensa kunniallisesta maksamisesta ei ole mitään hyötyä. Mitä tällä närien jutulla on tekemistä tämän asian kanssa? kysyi tiukasti englantilainen. Kääntyen Griefiin hän sanoi, mitä lorua tämä helmijuttu on? Kertokaa Kertokaahan alusta. Saatte auttaa minua, varoitti Grief toisia aloittain. Vanha parlai on originaali. Sen verran kuin minä olen häntä nähnyt, on hän vähän hassahtava. Mutta juttu on seuraava, hän on täysverinen ranskalainen sanoo tulleensa Pariisista. Puhetapansa on aivan pariisilaista. Tuli jo entispäivinä. Teki kauppaa ja kaikkea mitä muuta tehtiin. Niin joutui hikihoholle. Tuli kauppaa tekemään silloin, kun se oli pääasia. Satakunta paumotulaisrääsyä eleli saarella. Meni naimisiin kuningattaren kanssa maan tapa. Kun tämä kuoli, oli kaikki hänen kohtasi rokko ja jäljelle jäi kymmenkunta. Hän teetti niillä työtä ja ruokki ne ja oli kuningas. Ennen kuolemaansa antoi kuningatar hengen tyttärelle. Armande. Kolmen vanhana hänet lähetettiin papeeten luostariin. Seitsemän kahdeksan ikäisenä lähetti isä hänet Ranskaan. Alatte ymmärtää asemaa. Ylhäisen paras luostari ei ollut liian hyvä Paumotulaissaaren kuninkaan ja kapitalistin tyttärelle, eikä Ranskan maassa pidetä värirajaa selvillä. Häntä kasvatettiin prinsessana ja hän oppi käyttäytymään sellaisena. Hän luuli myös olevansa täysivalkoinen eikä aavistanut onnettomuutta. Nyt tulee tragedia. Ukko oli aina ollut vähän kaistapäinen ja oli näytellyt itsevaltiasta hikihoholla niin kauan, että ei ymmärtänyt, mitä vikaa olisi kuninkaassa tai prinsessassakaan. Kun Armande oli 18, kutsui ukko tytön kotiin. Hänellä oli rahaa kauhat ja kaukalot täynnä, kuten Janke Bill sanoisi. Rakennutti hikihohoon komean päärakennuksen ja hienon bänalon papeiteen. Ja olisi hän päänsä pitänyt, huolimatta papeeten kanoista ja mörkölleistä, jollei sattunut hirmumyrsky. Sinä samana vuonna kaimanu, huhi sortui ja yksitoista sataa hukkui. Toiset nyökkäsivät, ja kapteeni sanoi, olin mak silloin, ja maihin se meni kaikki ne väkineen neljännes mailin kookoslehtoon tai ohai joka lienee myrskyiltä suojatuimpia satamia. Vel, well, jatkoi Grief. Parlaiukko joutui siihen ryöppyyn helmikappoineen, ja tuli papeeteen kolme viikkoa liian myöhään. Hänen täytyi korjauttaa kuunarinsa, ja rakennuttaa puolimailia tietä, että sai sen vesille. Ja kaiken aikaa oli Armande papeetessa. Kukaan ei käynyt häntä tervehtimässä. Ranskalaisen tavan mukaan hän kävi tuliaiskäynneillä kuvernöörin ja satamalääkärin luona. Ne ottivat vastaan, mutta niiden eukkokanat eivät olleet kotona, eivätkä ne vasta menneet. Tyttö oli niin julistettu säädön ulkopuolelle, ettei ollut koskaan osannut moista uneksiakaan. Ja näin hienolla tavalla ne saattoivat siitä hänelle tiedon. Ranskalaisella risteilijällä oli iloinen luutnantti. Hän menetti tytölle sydämensä, mutta ei päätään. Voitte arvata, minkä vaikutuksen tämä kaikki teki nuoreen neitoseen, joka oli hieno, kaunis, kasvatettu kuin ylimys, parhaalla ranskalaisella tavalla, mitä rahalla voi ostaa. Ja voitte ymmärtää lopunkin. Hän kohautti olkapäitään. Bangalossa oli japanilainen palvelija. Hän näki. Sanoi, että niin kävi kuin Samureen tosihengessä. Otti tikarin, ei mitään hätäilyä, ei iskua, ei kiirettä kuolemaan, otti tikarin, asetti kärjen tarkasti sydäntä kohti ja molemmin käsin, hitaasti ja varmasti, painoi. Ukko Parlai saapui sitten helmineen. Yksi ainoa niistä maksoi 60 000. Peter G. näki sen ja sanoo tarjonneensa niin paljon. Ukko meni vähäksi aikaa sekaisin. Panivat pakkopaitaan klubissa pariksi päivää. Vaimonsa setä, vanha paumotulainen, auttoi hänet vapaaksi, selitti päällysmies. Ja sitten alkoi ukko tehdä tiliä, jatkoi Grief. Ampui kolme luotia siihen luutnantti Luljukseen. Ja se oli sairaana kolme kuukautta, tiesi kapteenikin. Heitti viinilasin kuvernöörin naamaan, taisteli kaksintaistelun tohtorin kanssa, pieksi palvelijat, tuhosi sairaalan, ruhjoi kaksi kylkiluuta ja solisluun sairaanhoitajalta ja pääsi pakoon, peräytyi kuunarilleen revolveri kummassakin kädessä, uhaten poliisipäällikköä ja santarmeja sekä purjehti hikihohoon. Eikä sittenmin ole sieltä lähtenyt. Päällysmies nyökkäsi. Siitä on jo 15 vuotta. Eikä hän ole jalallaan maalle astunut. Ja on lisännyt helmiään, sanoi kapteeni. Vanha hullu. Ihan pintaani karmii. Ihan kuin suomalainen. Mitä se merkitsee? kysyi Mulhal. Noituu ilmoja vain, uskovat alkuasukkaat. Kysykää taihotaurilta. Hei, taihotauri, vanha parlai tietää ilmat. Suuri ilmapiru olla, vastasi kanakki. Tiedän. Tahto iso tuuli, iso tuuli tulla. Ei tahto tuuli, ei tulla tuuli. Vanha velho siis, sanoi Mulhal ei ole onni ne helmet, juorusi tai hotauri päätään merkitsevästi väännellen. Sanoo myydä helmet. Paljo tulla kuunari. Hän tekee iso ilma, kaikki kuolla, kas. Kaikki meidän miehet sano niin. Tuulispäiden aika on parhaillaan, sanoi kapteeni Jörösti. Eivät ole aivan kaukana oikeasta. Jotakin nyt on tekeillä, ja paremmalta tuntuisi nahassani, jos malahini olisi tuhannen mailin päässä täältä. Ukko on tosiaankin hieman hullu, päätti Grief. Olen koettanut päästä hänen katsantotapansa perille. Se on, HM, hieman sekava. 18 vuoden aikana hän keskitti kaiken Armanden ympärille. Nytkin hän vielä on puolet ajastaan siinä uskossa, että Armande ei vielä ole palannut Ranskasta. Siksi hän on säilyttänyt helmensä. Ja valkoisia hän vihaa kaiken aikansa. Hän ei koskaan unohda, että ne tappoivat tytön, vaikka hän aikaajoin ajoin unohtaakin, että tyttö on kuollut. Hei! Missä tuuli on? Purjeet lekottelivat vapaina ja kapteeni murahteli tyytymättömänä. Luulen lakatessa kävi helle yhäkin sietämättömämmäksi. Hiki purkautui esille heidän kasvoistaan ja vuoronsa he hengähtivät syvään, vaistomaisesti, enemmän ilmaa ahmaistakseen. Tuossa tulee taas kahdeksan pisteen veto. Purje yli. Hei! Kanakit juoksivat täyttämään kapteenin käskyä ja viisi minuuttia kuunari oli aivan väylän suussa ja voittikin virtaa hieman. Sitten puuska hellitti ja tuuli kääntyi entiselle tolalleen niin, että taas oli puolta vaihdettava. Tuossa se nuhiva taas tulee, sanoi Grief. On saanut koneensa kuntoon. Onko kunnossa, kysyi kapteeni portugalilaiselta puoliveriseltä, jonka pää ja hartiat pistivät esille kapeasta luukusta kajutan oven lähellä. Kyllä, vastasi poika pyyhkien kasvojaan rasvaisella räysyllä. An mennä sitten. Koneen käyttäjä katosi koppiinsa ja hetken päästä kuului sieltä moottorin sylkytystä. Mutta kuunari ei jaksanut pysyä edellä. Pieni kutteri teki kolme jalkaa heidän kahta jalkaansa kohti ja oli pian pyrkimässä edelle. Vain alkuasukkaita oli kannella, ja perää pitävä mies heilautti heille pilkallisesti jäähyväisiksi kättään. Se on Nari Herring, kertoi Grief Mulhallille. Tuo iso mies rattaan ääressä, uskaliain ja häikäilemättömin roikalle paumotulla. Viisi minuuttia myöhemmin kuului Nuhivan kannelta sen oman miehistön riemuhuuto. Kone oli mennyt rikki ja alus jätätti. Malahinin merimiehet juoksivat laidalle ja hurrasivat ohi Luuli oli kääntämässä pikkukutteria, joka luhampaissa kääntyi menemään pakoveden suuntaan. Kyllä se tuntuu kone olevan, tunnusti Grief, kun laguuni aukeni heidän eteensä ja he suuntasivat kulun ankkuripaikalle. Kapteeni Warfield oli ilmeisesti hyvillään, vaikka hän vain murahtelikin, vielä se itsensä maksaa, älkää huoliko. Malahini kulki pienen laivaston keskivaiheille ennen kuin sai tilaisuuden kääntyä ankkuriin. Tuos on Isaacs dollyllä, esitteli Grief kättään tervehdykseksi heilauttaen. Ja Peter G. Robertalla. Eipä pysyisi poissa tämänlaisesta helmikaupasta. Ja tuolla on Frantzini kaktuksella. Ukko parlaisaa hintansa eivät ole vielä konettaan korjanneet, mörisi iloisesti kapteeni Warfield katsellen väylälle päin, josta puiden takaa näkyivät nuhivan purjeet. Toinen luku. Parlain talo oli kaksikerroksinen rakennus, Kalifornian laudoista rakennettu, katto kalvanoitua peltiä. Pienellä riutalla se oli niin muodottoman suuri, että näytti oudolta kasvannaiselta. Malahinin väki kävi kohteliaisuusvierailulla heti ankkuriin päästyä. Muitakin kapteeneja ja ostajia oli isossa huoneessa tutkimassa huomenna huutokaupalla myytäviä helmiä. Paumotulaispalvelijat, hikihohon synnynnäisiä ja omistajan sukulaisia kaatoivat viskiä ja absinttia laseihin. Ja joukossa liikuskeli parlai itsekin lörpötellen ja irvistellen, ollen kerran niin komean miehen kuihtunut raunio enää. Silmät olivat syvällä päässä ja kuumeiset posket syvillä kuopilla. Tukka näytti tuleen takkuina esille ja parta riippui tupsuna. Hitto vie, mutisi mulhal. Pitkäsäärinen Napoleon kolmas, mutta leivottuna, poltettuna ja kartena vain. Jopa on hintelä. Eipä ihme, että päätään noin kääntelee. Täytyyhän pitää tasapainoa. Tulee tuuli, oli ukon tervehdys Kriefille. Annattepa arvon helmille, kun tällaisena päivänä tulitte niitä noutamaan. Manalaan niitä hakemaan kannattaisi mennä, nauroi Grief iloisesti ja katsahti pöytään, missä tavara oli. Jotkut ovat jo sen matkan niiden takia tehneet, kotkotti parlai. Katsokaapas tuota. Hän osoitti isoa, puhdasta, pähkinän kokoista helmeä, joka oli erillään säämiskä Tarjosivat 60 000 tahitilla. Yhtä paljon tarjoavat huomenna, jos ei tuuli heitä vie sen löysi serkkuni, naimisen kautta serkkuni. Alkuasukas, nähkääs. Oli myös varas. Kätki sen. Se oli minun. Toinen serkku, olemme täällä kaikki sukua, tappoi hänet sen takia ja pakeni kutterilla Noonaulle. Ajoin takaa, mutta on päällikkö oli hänet jo sen takia tappanut. Ohoi, tuolla pöydällä on kuolleita edustettuna. Otetaanpas lasi, kapteeni. En muista nähneeni. Olette tulokassa saarilla. Kapteeni Robinson Robertolta esitteli Grief. Sillä välin oli mulhal puristanut kättä Peter G:n kanssa. En ikänäni ole nähnyt näin paljon helmiä, sanoi hän. En minäkään yhtä aikaa, myönsi Peter G. Minkä arvoisiksi nuo arvaisi? 560 000 puntaa meille ostajille. Pariisissa hän kohautti olkapäitään ja nosti silmäluomensa osoittain siten summan arvaamattomuutta. Mulhal pyyhkieli hikeä silmistään. Kaikki hikosivat ja huohottivat kovin. Ei ollut jäätä juomain mukana ja ne oli nieltävä haaleina. Niin, niin, kotkotteli parlai. Monta kuollutta on tuossa pöydällä. Tunnen nuo helmet, joka ikisen. Katsokaas noita kolmea mainiosti yhteen sopivat, vai mitä? Muuan sukeltaja pääsiäissaarilta haki ne minulle viikon aikana. Seuraavalla viikolla vei hai häneltä käsivarren. Veren myrkytys teki lopun. Ja tuo isomuodoton, jos siitä huomenna saan 20 frangia, olen iloinen, 22 syltä syvältä se on tuotu. Mies oli ralatongalta, löi kaikki sukellusennätykset. Toisen kaksi kolmatta syltä syvältä. Ja samalla pakahtuivat hänen keuhkonsa, tai hän sai kouristuksen, kuoli kahden tunnin kuluttua. Kuoli kiljuen. Mailien päähän se kuului. Oli voimakkain alkuasukas, minkä olen nähnyt. Puolikymmentä sukeltajistani on kuollut kouristukseen. Ja useampia on kuoleva, useampia on kuoleva. Mitä siinä vaakutte, parlai, sanoi muuan kapteeneista. Ei nyt tuolta tule. Jos olisin voimakas mies, en saisi koukkua irti kyllin pian lähteäkseni, piipitti ukko vanhuksen Jos olisin nuori mies, viinin maku vielä suussani. Mutta ette lähdette. Kaikki jäätte. Enkä neuvoisi lähtemäänkään, jos luulisin teidän aikovan. Et saa korppeja lähtemään haaskalta. Ottakaa ryypyt, uljaat merimiehet. Vel, well, vel, well, mitä ihminen uskaltaakaan pienten osteripisarain vuoksi. Tuossa ne ovat, kalleudet, huutokauppa huomenna, täsmälleen kymmeneltä. Ukko parlai myy loppuun ja korppikotkat ovat koossa. Ukko oli aikoinaan voimakkaampi mies kuin yksikään heistä, mutta näkee vielä useinpain heidän kuolemansa. Se taitaa olla vanha kierosälli, kuiskasi Malahinin päällysmies Peter Gelle. Mitä sitten jos tuuleekin, sanoi Dollin kapteeni. Ei hikihohoa koskaan ole puhtaaksi vienyt. Sitä enemmän syytä pelätä, että nyt menee, vastasi kapteeni Warfield. Enpä luottaisi siihen. Kukas vakkuu nyt, varoitti Grief. Enpä halusta menettäisi sitä uutta konetta ennen kuin se on itsensä maksanut, vastasi kapteeni Warfield jurosti. Parlai asteli ihmeen ketteränä huoneessa olevan joukon keskusta itse ilmapuntarin luo. Katsokaahan, uljaat merimiehet, hän huudahti innokkaasti. Lähin mies katsahti lasiin. Hänen kasvoillaan näkyi heti tehdyn havainnon vaikutus. Pudonnut kymmenen. Siinä hänen ainoat sanansa, mutta kaikki kasvot kävivät huolestuneiksi ja jokainen näytti aikovan rientää katsomaan. Kuulkaa, komensi parlai. Hiljaisuuden tultua kuului ulkorannan veden kohina kuin entistä kovempana. Uhkaavana, Hyökyaltoja, sanoi joku, ja kaikki kokoontuivat ikkunain ääreen. Harvojen kookosten lomitse he katselivat merelle. Sarjana syöksyivät hyökyrivit korallirantoja vasten. Muutaman minuutin ajan he katselivat harvinaista näytelmää ja puhelivat matalin äänin, ja niiden hetkien aikana kävi kaikille selväksi, että aaltojen koko yhä kasvoi. Tuo aaltojen kohoileminen kuolemantyvenessä oli kammottava, ja tiedottomasti alenivat äänet hiljaisiksi vanha parlai säikytti heidät äkillisellä vaakkunallaan. Vielä on aika päästä vesille, uljaat merimiehet. Menkää veneen yli lakuunin. All right, vanha mies, sanoi Darling, kaktuksen nuori perämies. Etelään päin on tuuli. Me emme siitä saa pihaustakaan. Helpotuksen henkäys kävi läpi huoneen. Keskustelu alkoi taas, ja puhe kävi äänekkäämmäksi useat ostajat palasivat pöydän ääreenkin helmiä arvioimaan. Parlain kimakka kotkotus kävi kovemmaksi. Hyvä on, hän rohkaisi. Vaikka maailmanloppu olisi käsissä, niin kauppaa te teette. Me ostamme nämä huomenna siitä huolimattakin, vakuutti Isaaks. Sen kaupan teette sitten helvetissä. Epäuskoisen naurun hohotus säästi Ukon puhetta. Hän kääntyi kiukkuisena Darlingin päin milloin ovat teidän kaltaiset lapset oppineet myrskyn merkkejä tuntemaan? Ja kuka se mies on, joka on pannut merkille tuulispäiden suunnan paumotulla? Minä purjehdin näillä vesillä ennen kuin vanhinkaan teistä oli henkeään vetäissyt. Minä tiedän. Itänpäin tekevät tuuliaiset niin laajan kaaren, että jälki on kuin suora viiva. Länteen tekevät äkkimutkan. Muistelkaa karttojanne kuinka tapahtui, kun 91 hirmumyrsky vei aurin ja hiolaun. Kaari, poikani, kaari. Tunnin, kahden, ehkä kolmenkin päästä tulee tuuli. Kuulkaas tuota. Vavahdus väräytti koko riutan perusteita. Talo liikahti. Alkuasukaspalvelijat, pullot käsissään, painuivat kokoon kuin turvaa etsien ja tuijottivat kauhuisin katseen ulos, missä valtava hyökyalto huhteli kaukana maalla olevaa koprakasaa. Parlai katsoi ilmapuntariin ja virnisteli vierailleen. Kapteeni Warfield astui katsomaan. 26.75 luki hän. Taas laskenut viisi lisää. Hyvä Jumala. Tuo vanha perkele on oikeassa tulee se, ja minä lähden laivalle. Pimeäksi vetää, kuiskasi isaaks. Jupiter auta, niin on kuin näyttämöllä, sanoi Mulhal Griefille, kelloan katsoen. Kello on kymmenen aamupäivällä, ja on pimeä kuin hämärissä. Valot himmenevät, ja murhenäytelmä alkaa. Missä on ääniään vaimentava musiikki? Vastaukseksi järkäytti taloa, ja riuttaa toinen jättiläishyöky kuin pakokauhun vallassa juoksivat kaikki ovelle. Valjussa valossa näyttivät heidän kasvonsa aavemaisilta. Isaks huohotti kuin hengenahdistuksen helteen painon alla. Mihinkäs kiire, ivaili parlai poistuvia vieraitaan, ottakaahan lähtöryyppy, uljaat miehet. Kukaan ei häntä huomannut. Heidän lähtiessään simpukan kuoripolkua painaltamaan rantaa kohti pisti hän päänsä ulos ovesta ja huusi, älkää unohtako, herrat, että kello kymmenen täsmälleen huomisaamuna vanha parlai myhelmensä. Kolmas luku. Rannalla oli alkanut outo näytelmä. Vene toisensa jälkeen kiskaistiin kiivaasti vesille ja ne painoivat suoraa päätä aluksiaan kohti. Yhä pimeämmäksi oli käynyt ilma. Tyyni oli yhä painostava, ja hiekka vavahteli heidän jalkainsa alla hyökyjen törmätessä ulkorjuttaa vasten. Nariherring asteli jouten hiekalla. Hän naureskeli kapteenien ja kauppiaiden kiirettä. Lähellä olivat kolme hänen omaa kanakkiansa ja taihotauri. Veneeseen ja airokäteen komensi kapteeni Warfield viimeksi mainittua. Taihotauri läheni kaartaen Nariherringin ja hänen kanakkiensa katsellessa 40 jalan päästä. En ole enää palveluksessanne, kapteeni, sanoi taihotauri röyhkeästi ja ääneen. Mutta hänen kasvonsa pettivät ja katumuksen vilahdus näkyi kasvoilla. Erottakaa minut, kapteeni, pyysi hän nopeasti kasvojensa taas ilmaistessa jotakin. Kapteeni otti onkeensa ja kävi toimeen. Hän kohotti äänensä ja nyrkkinsä. Mene tuohon veneeseen tai minä kolistan sinusta seitsemän kelloa ulos. Kanakki vetäytyi taaksepäin ja Grief astui väliin tyynnyttämään kapteeniaan. Minä menen nuhivalle, sanoi Taihotauri liittyen toiseen sakkiin. Tule takaisin tänne, uhkasi kapteeni. Hän on vapaa mies, kapteeni, sanoi Nari Herring. Hän on ollut minulla ennenkin ja tulee nyt takaisin. Tulkaa pois, täytyy mennä alukselle, sanoi Grief. Tulee pimeä. Kapteeni myöntyi, mutta veneen edetessä hän heristi perässä seisoen nyrkkiän rannalle päin. Tästä teemme vielä tiliä, Nari, hän huusi. Olette ainoa mies Sakista, joka varastaa toisten miehiä. Hän istahti ja mutisi, mikä hän sille taihotaurille tuli. Jotakin hän hankitsi, mutta mitä. Neljäs luku. Veneen tullessa Malahinin viereen he kohtasivat Hermannin huolestuneen katseen. Pohja putoo ilmapuntarista, ilmoitti hän. Kyllä nyt tulee tuuli. Heitin tyrpurin ankkurin. Heitetään isokin, komensi kapteeni Warfield astuen johtamaan. Ja vetäkää hän tämä vene kannelle, sitokaa se kiinni pohja ylöspäin. Kaikkien kuunarien kannella oli kiireistä touhua. Ankkuriketjut kalisivat, toinen toisensa jälkeen ne vetivät ensin sisään, sitten heittivät toisen ankkurin. Ne, joilla kuten Malahinilla oli kolmas ankkuri, varustautuivat sen heittämään, kun näkyisi mistä päin tuuli tulisi. Hyökyaltojen möyrinä kasvoi yhä, vaikka lakuuni oli peilikirkas. Elon merkkiäkään ei rannalla, missä parlain talo kohosi hiekasta. Veneet, kopra ja simpukan kuorikasat näyttivät oman onnensa nojaan jätetyiltä. Kahdesta sentistä minä nostaisin ankkurit ja lähtisin, sanoi Grief. Tekisin sen joka tapauksessa, jos olisi avoin meri. Mutta nuo pohjoisen ja idän riutat sulkevat meidät pussiin. Täällä on sittenkin parempi mahdollisuus selvitä. Mitä tuumaatte, kapteeni? Olen samaa mieltä, vaikka laguuni ei olekaan mikään myllylampi tuulenpitoa varten. Ihmettelenpä mistä päin se aikoo tulla. Hallo. Tuolla menee jo yksi parlain koprakasoista. He näkivät ruohopeitteisen kasan kohoavan ja hajoavan samalla kuin hyökyaalto nuolaisi hiekan sen harjalta sileäksi ja syöksyi eteenpäin lakuuniin. Yli pärskähti, huudahti mulhal. Siinä on alkua kyllä. Taas tulee. Ja kasanjätteet lentelivät nyt rantahiekalle. Kolmas aalto työnsi niitä eteenpäin lakuunia kohti. Jos tulisi tuuli, olisi viileämpi, mutisi herman. Ei voi hengittää. Kuuma on. Olen kuiva kuin uuni. Hän iski auki kookospähkinän isolla puukollaan ja tyhjensi sisällyksen suuhunsa. Toiset seurasivat esimerkkiä, pysähtyen sitten taas katsomaan erään parlain simpukkakasan menoa. Ilmapuntari osoitti nyt 29.50. Ollaan aika lähellä alimman paineen keskustaa, sanoi Grief reippaasti. En ole koskaan mennyt tuuliaisen silmän läpi ennen. Siitä tulee kokemus lisää teillekin, mulhal. Ja ilmapuntarin kiireestä päättäen tulee siitä iso kylläkin. Kapteeni mörisi ja kaikkien silmät kääntyivät häneen päin. Hän katseli kaukolaseella pitkin lakuun ja kaakkoon. Tuolta se tulee, sanoi hän hiljaisesti. Ei tarvittu enää laseja ilmiön näkemiseksi. Oudonkirjava kelmu näytti vedetyn yli lakuunin. Sen rinnalla, yhtä nopeana, kulki palmujen kumarus rannalla ja lentävien lehtien ryöppy. Tuulen etupäässä oli terävä nauha tummaa, tuulista vettä. Sen edellä joitakin tuulen heittämiä täpliä. Sen takana näytti olevan neljännesmailin laajuinen palstatyyntä. Sitten seurasi tumma, tuuliväreinen aaltoliike ja sen takana kuohui lakuuni valkoisessa vahdossa. Mikä tuo tyyni paikka on, kysyi Mulhal. Tyyntä se on, vastasi kapteeni. Mutta se kiitää yhtä nopeasti kuin tuulikin. Sen täytyy, sillä muutoin sen tuuli valtaisi. Tuo on kaksipäinen. Savailissa näin kerran tuollaisen. Räiskis. Iski ensin. Sitten aivan tyyni. Sitten toinen isku. Hei, pitäkää kiinni nyt. Tässä se tulee. Katsokaa Robertaa lähinnä tuulen puolella oleva Roberta ajautui löysin kahleen kylki edellä kuin korsi. Sitten sen ketjut kiristyivät, ja retkahtain se pysähtyi tuuleen kääntyen. Kuunari kuunarin jälkeen, malahini muiden mukana, kiiti nyt tuulen käsissä ja pysähtyi ankkuriketjujensa mitan päähän. Mulhal ja useat kanakit eivät pysyneet jaloillaan, kun tempaus tuli. Ja sitten tuuli loppui. Kiitävä tyyni paikka oli heidän kohdallaan. Grief sytytti tulitikun ja suojaamaton liekki paloi lekottaen tyynessä ilmassa. Hämärä oli hyvin tumma. Yhä alemma laskenut pilvi näytti nyt olevan aivan meren yllä. Toisen tuuliaisen tullen kiristyivät jo Robertan ketjut ja sitten aluksen toisensa jälkeen nopeassa tahdissa. Valkoinen meri kuohui pieninä sylkyryöppyinä. Malahinin kansi värisi miesten jalkain alla. Kiristetyt purjenuorat taputtivat taajaan mastoja, ja kuin väkevän käden pudistamana alkoi koko riki hurjasti rummuttaa. Oli mahdoton hengittää tuuleen päin seisten. Mulhal, joka oli kyykyllään toisten mukana kajutan takana, havaitsi tämän. Hänen keuhkonsa pakkautuivat äkkiä niin täyteen ilmaa, että hän oli vähällä tukehtua, ennen kuin pääsi käännähtämään selin. Uskomatonta, hän änkytti, mutta kukaan ei kuullut. Herman ja useita kanakeita mateli keulaa kohti heittämään kolmatta ankkuria ulos. Grief nyhjäisi kapteenia kylkeen ja osoitti Robertoa. Se painautui heitä kohti. Warfield painoi huulensa Griefin korvaan ja huusi, me ajaudumme myös. Grief juoksi peräsinrattaaseen ja käänsi sen nopeasti ohjaten Malahinia satamaa kohti. Kolmas ankkuri piti ja Roberta meni ohitse perä edellä kymmenkunnan jardin päässä. He heilauttivat kättään Peter Gelle ja Robinsonille, jotka miehineen olivat keulassa touhuissaan. Ne iskevät ketjut poikki, huusi Grief. Yrittävät ulos. Täytyy. Ankkurit liukuvat. Me pysymme nyt, kuului huuto vastaan. Tuolla menee tattus. Misiä kohti. Se tekee niistä selvän. Misi olisi pysynyt, mutta kun tuli lisäksi kaktuksen paino, oli se liikaa, ja toisiinsa tarttuneet kuunarit liukuivat edelleen kuohuvaa vedenpintaa pitkin. Miesten nähtiin niillä iskevän ja riuhtovan saadakseen ne erilleen. Roberta, ankkureistaan päässeenä, tervakangas nokassa, kiiti väylää kohti, joka oli lakuunin luoteispäässä. He näkivät sen pääsevän sinne ja kiitävän merelle mutta Misi ja Tattus eivät selvinneet toisistaan, vaan ajautuivat rannalle puolen mailin päähän väylän suusta. Tuuli vain kiihtyi ja kiihtyi yhä. Sen täyttä painoa vasten oleminen vaati täydet miehen voimat ja muutaman minuutin vastatuuleen konttaaminen kannella väsytti miehen tyyten. Herman ja Kanakit olivat alinomaa touhussa sitoen köysiä ja köyttäen yhä uusia peitteitä purjeiden turvaksi. Tuuli repeli heidän ohuita paitojaan hajalle. He liikkuivat hitaasti, kuin ruumiinsa olisivat painaneet tonneja, koskaan hellittämättä kätensä otetta, ennen kuin toinen oli tanakasti kiinni. Köyden vapaapää pysyi vaakasuorana ilmassa, ja, kun mutka läiskähti, lensi pää irralleen. Mulhal viittasi rannalle. Ruohopeitteiset kasat olivat kadonneet, ja parlain talo huojui kuin juopunut. Kun tuuli puhalsi pitkin saarta, olivat mailimäärät kookospuita olleet talon turvana mutta yli rysähtävät hyökyalot kaivoivat pois sen perusteita ja repivät sitä kappaleiksi. Se oli jo hiekkavallin laidalla ja sen loppu näytti olevan käsissä. Siellä täällä oli ihmisiä, jotka olivat sitoneet itsensä kokospuihin kiinni. Puut eivät heiluneet eivät reutoneet. Tuulen kaareksi painamina ne pysyivät siinä asennossa ja värisivät. Niiden alla hiekalla kuohui hyökyjen valkoinen ryöppy iso aalto hyökyi jo pitkin lakuuniakin. Sillä oli kymmenen mailin matkalla hyvä tila kohota, ja kuunarit keikauttivat peränsä ja sukelsivat siihen. Malahinin emäpuu oli jonkun kerran vilahtanut näkyviin, ja laitoja myöten täyttyi kansi vedellä. Nyt on koneenne aika, huusi Grief, ja kapteeni kapusi konehuoneen luukulle antaen touhuissaan komennuksiaan. Koneen käydessä täyttä vauhtia käyttäytyi Malahini paremmin. Se kyllä edelleen ryyppäsi laineet kannelleen, mutta sen ankkurit eivät temponeet niin kiukkuisesti. Mutta eipä saanut kone ankkuriketjuja hellittämään. Sen 40 hevosvoimaa saattoivat parhaimmillaan vain keventää ankkuriketjujen kiristystä. Mutta yhä kiihtyi tuuli. Pieni nuhiva, joka oli lähellä ja likempänä rantaa, kone yhä epäkunnossa ja kapteeni maissa, näytti olevan lujilla. Se syöksyi niin syvälle veteen, että he ihmettelivät, vieläkö se sieltä selviää. Kello kolmen aikaan iltapäivällä se jäi aallon alle niin pitkäksi aikaa, ettei ennättänyt ylös, ennen kuin toinen sen peitti, ja se jäi pohjaan. Mulhal katsoi Griefiin. Paikat pettäneet, huusi tämä. Kapteeni Vorfel viittasi Winifrediin, pieneen kuunariin, joka heidän ulkopuolellaan sukelteli ja tempoili, ja huusi Griefin korvaan. Sanat tulivat väliaikain päästä tuulen vihurien lomassa. Vanha mätä. Ankkurit pitää. Mutta pysyykö koossa? Vanha kuin. Tunnin kuluttua Herman osoitti sitä. Keula oli mennyt, ankkurit repineet kölin irti. Se kääntyi kyljelleen, kellahti ja painui päälleen sekä alkoi ajautua tuulen mukana. Jäljellä oli vain viisi alusta ja vain malahinilla oli kone. Peläten Nuhivan tai Winifredin kohtaloa kaksi niistä seurasi Robertan esimerkkiä iskien ketjut poikki ja laskien ulkoväylää kohti. Doli ensin, mutta sen tervapurje meni riakaleiksi, ja se murskautui riutan rantaavasten lähelle misiä ja tattusta. Antamatta tämän peloittaa itseään irroittautui Moana, ja sai saman kohtalon. Hyvä kone tämä, vai mitä, huusi kapteeni Warfield herralleen. Greif ojensi kätensä ja puristi kapteenin kouraa. Se maksaa itseään, huusi hän takaisin. Tuuli kiertää etelän puolelle ja asemamme taitaa helpottaa. Hitaasti ja säännöllisesti, mutta yhä kiihtyen tuuli kiersi etelään ja luunaiseen, kunnes jäljellä olevat kolme kuunaria osoittivat suoraan rantaa kohti. Parlain talon raunio painautui lakuuniin, heitä kohti. Malahinin ohi kulkien se iski paparaan, joka oli neljännes mailin päässä. Sen keulapuolella syntyi aika touhu, ja neljännes tunnin kuluttua meni talo edelleen, mutta vieden mukanaan paparan etumaston ja keulapuun. Rannan puolella heistä oli tahaa, solakka ja jahtimainen alus, mutta liian painavilla mastolaitoksilla varustettu. Sen ankkurit pitivät yhä, mutta kapteeni koetti vähentää tuulen painoa katkaisuttamalla mastot. Onpa se hyvä kone, onnitteli Grief kapteeniaan. Se vielä meille tikkumme pelastaa. Kapteeni pudisti päätään epäilevästi. Lagunin allokko kyllä aleni tuulen kääntyessä, mutta he alkoivat tuntea ulkomeren hyökyjen painoa niiden syöksyessä yli riutan. Monta puuta ei enää ollut jäljellä. Toisista oli jäänyt kanto, toiset olivat tempautuneet irti juurineen. Erään puun, jossa kolme henkeä roikkui, he näkivät katkeavan keskipaikalta ja kiitävän tuulen mukana lakuuniin. Kaksi erkani siitä uiden tahaahan. Pian sen jälkeen, hämärän tullessa, toinen niistä heittäytyi mereen ja ui malahinia kohti valkoisena kuohuvassa aallokossa. Taihotauri, sanoi Grief. Nyt saadaan uutisia. Kanakki tarttui keulapuun nuorien, kiipesi yli laidan ja mateli peräpuolelle sai aikaa hengähtää ja sitten hän kajutan suojassa katkonaisin sanoin ja enimmäkseen merkein kertoi tarinansa. Nari, kirottu rosvo, tahtoo varastaa, helmet, tappaa parlain, mies tappaa parlain, ei tiedä kuka, kolme kanakkia, nari ja minä, viisi hernettä, hattu. Nari sanoi yksi herne musta, ei tiedä, se tappaa parlain. Nari kirrottu valehtelija, koprakasa, pimeä, kaikki saa musta herne, iso tuuli, ei tilaisuutta, kaikki puuhun, ei niillä helmillä onnea, minähän sanoin ei onnea. Missä parlai Huusi Grief? Puussa kolme hänen kanakkia samassa puussa. Nari ja kanakki toisessa puussa. Minun puu puhalsi helvettiin, tulin tänne. Missä helmet ovat? Puussa parla Ehkä Nari saa ne. Grief kertoi korvaan huutain Kullekin Taihotaurin tarinan. Kapteeni Warfield oli etenkin kiihtynyt. Hän kiristeli hampaitaan. Herman toi alhaalta lyhdyn, joka heti sammui. Kompassilamppu paloi sentään monien yritysten jälkeen. Mainio yötuuli ulvoi Grief kapteenin korvaan. Ja yhä. Parantaa. Paljonko on? Sata mailia tunnissa, 200, en tiedä, kovemmin kuin koskaan olen nähnyt yli riutan syöksyvät hyökyalot kohottivat yhä korkeammalle lakuunin merenkäynnin. Hirmumyrsky oli ryöpyttänyt liikkeelle meren sadat legioonat ja ne voittivat pakovedenkin. Ja heti, kun vuoksi tuli, kohosivat aallot huomattavasti. Kuu ja tuuli kokosivat etelämeren vedet hikihohon riutan kimppuun. Kapteeni palasi konehuoneesta tuoden tiedon, että koneen käyttäjä oli pyörtynyt. Ei voi keskeyttää koneen käyntiä, päätti hän avuttomasti. All right, sanoi Grief. Tuokaa hänet kannelle. Minä menen tilalle. Konehuoneen luukku oli tukittu ja pääsy sinne avattu tukajuutasta. Kuuma ja kaasuhöyryt olivat tukahduttavat. Grief tutki nopeasti koneen ja pienen huoneen sisustuksen. Sitten hän sammutti lampun, paitsi mitä näki sikarin hehkulla, joita loppumattomasti poltteli, sytyttäen ne kajuutassa. Vaikka olikin tyynimielinen, alkoi hän pian odottaa vaikutuksia siitä, että oli tungettuna pieneen huoneeseen konehirviön kanssa, joka jyskytti ja nyyhki ja änkytti pimeässä. Alastomana miehustaan asti, rasvan ja öljyn vallassa, aluksen kallistellessa saatuja haavoja ja mustelmia täynnä, pääkaasujen hajun huumaamana hän teki työtä, tuntimääriä hoitain ja hyväillen, kiroten ja siunaten konetta ja kaikkia sen osia. Sytyttäjä alkoi pettää. Polttoaine ei ollut hyvää. Ja sylinterit alkoivat liiaksi kuumeta. Kajuutassa pidetyssä neuvottelussa puoliverinen koneen käyttäjä pyysi ja rukoili, että pysäytettäisiin kone puoleksi tunniksi, täytyisi jäähdyttää ja puhdistaa. Kapteeni vastusti. Koneen käyttäjä vannoi, että se pysähtyy kuitenkin ja kokonaan. Grief, tuijottavin silmin, rasvassa ja haavoissa, kiljui ja komensi. Mulhal, päällysmies ja Herman pantiin siivilöimään kasoliinia. Konehuoneen lattiaan hakattiin reikä ja kanakki ammensi sieltä vettä sylintereille Kriefin alinomaa rasvatessa koneen käyntiosia. En tietänyt teidän olevan kasoliinin tuntijan, ihmetteli kapteeni, kun Grief tuli kajuuttaan hengittämään vähemmin myrkyllistä ilmaa. Minä oin kasoliinissa, purki hän hampaitten salomitse. Minä syön sitä. Mitä muita käyttötapoja hän sille olisi keksinyt, siitä ei saatu tietoa, sillä samassa miehet ja kasoliinit lennähtivät keulanpuoleista seinää vasten Malahinin sukeltaessa syvälle. Useita minuutteja he pystyyn pääsemättä kieriskelivät ympärinsä, lentäen seinästä seinään. Suurten hyökyjen käsissä alus ryski ja ritisi ja käyttäytyi hurjasti vedenpainon alla. Grief pysytteli konekopissaan ja kapteeni odotti tilaisuutta päästäkseen kannelle. Puolen tunnin kuluttua hän vasta pääsi. Vene mennyt, raportteerasi hän. Kaikki mennyt paitsi kansi ja luukut. Ja jos ei kone olisi ollut käynnissä, olisimme menneet mekin. Pitäkää käynnissä vain. Puolen yön aikaan olivat koneen käyttäjän pää ja keuhkot sen verran höyryistä puhdistuneet, että hän voi astua Griefin tilalle, joka meni kannelle päätään ja keuhkojaan selvittämään. Hän liittyi kajutan turvissa pysyttelevään joukkoon. Se oli ainoa suojaisa paikka, ja yhtenä kasana siinä oltiin, köysillä vielä kytkettyinä. Jotkut olivat kapteenin kutsusta pistäytyneet kajuutassa, mutta paineet sieltä höyryjen takia. Malahini sukelsi vähän väliä, ja he hengittivät ilmaa ja pärskettä ja vettä. Saittepa ilman, mulhal, huusi Grief vieraansa korvaan. Tämä kurkkuan kakistellen voi vain nyökäyttää päätään. Laitarejat olivat ennättäneet tyhjentää vettä kannelta. Kuunari ryyppäsi sitä toisen laidan yli ja sitten toisen, aluksen sukeltaessa vesi keulasta sisään tullen syöksyi yli kajuutan ja sen suojassa olevain sekä meni menojaan yli perälaidan. Mulhal näki hänet ensin ja osoitti Kriefille, nariherrin kyykisteli siinä, mihin lampun himmeä valosattui. sattui. Oli aivan alaston, vain paljas veitsi vyön alla kapteeni Warfield irroitti siteensä ja kömpi toisten yli hänen luokseen. Hänen lampun valossa välähtävät kasvonsa olivat kiukkuiset. Näkivät hänen puhuvan. Hän osoitti yli laidan. Nari ymmärsi. Hänen valkoiset hampaansa paljastuivat iloiseen ja ivalliseen nauruun ja hän nousi, komea mies. Se on murhaa, huusi Mulhall Griefille. Hän on murhannut parlain. Hetken oli kansisyvennys vedestä tyhjänä ja malahini kohosi tasakölilleen. Nari yritti kävellä laitaa pitkin, mutta tuuli heitti hänet alas. Hän tavoitti käsin, haparoi ja katosi pimeään, ja kaikki tiesivät hänen menneen yli laidan. Malahini sukelsi syvälle, ja heidän selvittyään vesihuhteesta huusi Grief mulhallin korvaan, ei se huku. On tahitin kalamies. Ui yli lakuunin ja nousee riutalle, jos on riuttaa enää viisi minuuttia myöhemmin, heidän taas sukeltaessaan, tupsahti heidän niskaansa ruumiskasa. He pysäyttivät sen ja veden mentyä tutkivat. Parlai makasi siinä selällään kaksi kanakkiserkkuaan vierellään. Kaikki alastomina ja verisinä. Yhden kanakin käsivarsi riippui katkenneena. Toisen päässä oli iso verihaava. Nariko tämän teki, kysyi mulhal. Grief pudisti päätään ei sen he ovat saaneet iskiessään alusta vasten. Yhtäkkiä jokin pysähtyi ja he jäivät ällistyttävään epävarmuuteen. Oli vaikea käsittää, ettei ollut tuulta. Kuin miekalla lyötynä se oli katkaistu. Kuunari keikkuili yhä ja taas he voivat kuulla ankkuriketjujen tempoilun. Ja ensi kerran kuulivat he veden roiskunan kannelta. Koneen käyttäjä pysäytti propelin ja seisautti koneen olemme kuolleessa keskuksessa, sanoi Grief. Hetken. Se tulee taas niin kovana kuin koskaan. Hän katsoi ilmapuntariin. Luki 29.32. Ei voinut hän hetkessä hillitä huutamaan tottunutta ääntään, vaan puhui niin, että toisten korvia vihloi. Kaikki kylkilut poikki, sanoi päällysmies, tunnustellen parlain kylkiä. Hengittää yhä, mutta menoa se on. Vanhus korisi, liikautti toista kättään ja avasi silmänsä. Niissä välähti tuntemisen ilme. Uljat herrat, hän kuiskasi. Älkää unohtako, huutokauppa, kello kymmenen, helvetissä. Hänen silmänsä sulkeutuivat. Mutta hän voitti hajoittavat voimat vielä hetkeksi voidakseen päästää vaakkuvan Ivanaurun. Taas pääsivät hirmuhenget raivoamaan. Tuuli vinkui jälleen ja Malahini lähti kovasti kalistuen kylki edellä liukumaan, kunnes ankkuriketjut kiristyivät ja se järähtäen pysähtyi melkein pystyyn kohoten. Kone pantiin käymään jälleen. Luoteessa huusi kapteeni kriefille, kun tämä tuli kannelle. Siirtyi kahdeksan piirua kuin ammuttu. Nari ei nyt pääse yli lakuunin. Sitten hän tulee tänne takaisin. Viides luku. Myrskykeskuksen mentyä alkoi ilmapuntari kohota. Yhtä nopeasti heikkeni tuuli. Kun se oli enää vain ulvovana vihurina, kohosi kone paikoiltaan, eroitti pohjalevynsä 40 hevosvoiman viime ponnistuksella ja kallistui kyljelleen. Vesisuihku kohdistui siihen ja höyry kohosi pilvenä. Koneen käyttäjä valitti suruaan, mutta Grief heitti koneen jätteisiin hyväilevän katseen ja meni kajuuttaan puuvillan öhdällä kuivaamaan rasvoja pinnaltaan. Aurinko oli korkealla, kun hän tuli kannelle ommeltuaan kiinni yhden kanakin päähaavan ja pantuaan sijoilleen toisen käsivarren. Malahini oli aivan lähellä rantaa. Keulassa oli Herman miehistön kanssa selvittelemässä ankkuriketjuja. Papara ja Taha olivat menneet, ja kapteeni tutki laseella riutan toista laitaa. Ei tikkuakaan jäljellä niistä, sanoi hän. Niin käy, kun ei ole koneita on tietenkin heittänyt ne yli ennen kuin iso tuulenvaihdos tapahtui. Rannikolla, missä Parlain talo oli ollut, ei ollut sen merkkiäkään. 300 jardin alueella, mistä meri oli hyökynyt, ei ollut puunkantoakaan. Kauempana oli joitakin palmuja ja eripituisia kantoja. Yhden elävän palmun latvassa sanoi Taihotauri näkevänsä jotakin elävää. Malahinilla ei ollut veneitä, ja he seurasivat silmin häntä hänen uidessaan rannalle ja astellessaan puun luo. Kun hän palasi, auttoi hän yli laidan nuoren tytön, joka oli kuulunut parlain huonekuntaan. Ensinnä tyttö ojensi kovin rytistetyn kopan. Siinä oli kissanpoikia, kaikki kuolleita, paitsi yksi, joka vikisi ja ojenteli käpäliään. Hallo, sanoi Mulhal. Kukas tuolla on? Pitkin rantaa kävellen tuli mies. Hän asteli vapaasti kuin aamukävelyllään. Kapteeni Warfield kiristeli hampaitaan. Mies oli Nari Herring. Hallo, kapteeni, huusi Nari laivan kohdalle päästyään. Saanko tulla aamiaiselle? Kapteenin kasvot ja niska alkoivat paisua käyden purppuranpunaisiksi. Hän yritti puhua, mutta ääni kähisi vain. Kahdesta sentistä, kahdesta sentistä. Sai hän sammalletuksi.